Tervetuloa tähän dataosuuskuntahankkeen webinaariin. Tässä on aiheena tuo datahyödyntäminen maatiloilla. Ja tässä nyt vuodenvaihteessa kävi niin, että EU sai vihdoin aikaiseksi julkaista tuon datasäädöksen, mikä sitten 1,5 vuoden siirtymäajalla, jos nyt oikein muistan, niin velvoittaa yrityksiä sallimaan tämän datakaupan käynnin ja datan hyödyntämisen vähän laajemmin. Nykyisellään se on mahdollista, niin laitettiin sitten tällainen webinaari pystymiin ja herätellään viljelijöitä vähän tähän datahyödyntämiseen maatilan sisällä. Ja sitten marraskuussa olisi tulossa tällainen toinen webinaari, mihin on sitten enemmän tästä datakaupan käynnistä sun muusta, kun se data siirtyy sinne tilan ulkopuolelle. Joo, tapahtumaohjelma on tällainen, että mä pidän avauspuheenvuoro, sitten vähän esittelen hanketta ja viljelijäkyselyn tuloksia. Sitten Pesosen Liisa tulee puhumaan tuosta, että miten se datatalous muuttaa maataloutta. Olli-Pekka Ruponen puhuu sitten datankeräyksestä kasvitiloilla ja sitten Korkeamäen Arto kotieläintiloista. Ja sen jälkeen on Aution Teemu datan käsittelystä ja sitten pidetään lounastauko 1,5 tuntia. Ja sen jälkeen on vuorossa Katajan Jyrkin puheenvuoro maatilan kyberturvasta ja sitten loppuhuipennuksena niin Similän Esan datan arvopuheenvuoro. Ja sen jälkeen on loppukeskustelu ja tilaisuus päättyy. Joo, lyhyesti tästä dataosuuskuntahankkeesta. Eli tämän hankkeen koko nimihän on lisäarvoa maatilayritykselle datasta ja sen hallinnasta. Dataosuuskunnan merkitys ja konseptin luominen yhteistyössä maatilayritysten kanssa. Ja lyhennetään näinkin pitkä nimimuoto dataosuuskunta. Ja tässä on päätoteuttajana Luonnonvarakeskus eli LUKE ja Seinäjoen ammattikorkeakoulu, eli missä minä olen, niin on sitten osatoteuttajana tässä. Ja projektipäällikkönä Luonnonvarakeskuksen päässä toimii Terhi Latvala ja minä olen sitten täällä Seankin päässä. Ja tämän hankkeen tavoitteena on valmistella viljelijäverkostoja ja viljelijöitä yleensä tähän tulevaa digivihreään siirtymään ja luoda perustaa tälle maatilayritysten digitaaliselle datalla toimivalle liiketoiminnalle ja sitten luoda vähän pohjaa siihen liittyvälle koulutukselle ja neuvonnalle. No, mitäs hyötyä tässä sitten on, niin maatalousyritysten toimintaedellytykset paranee sen digitalisaation avulla ja maatalousyrittäjillä on matalampi kynnys yhteistyöhön ja saa valmiudet toimia datataloudessa tasapuolisina kumppaneina sitten muiden ruokaketjun toimijoiden kanssa. Ja meillä tutkimusorganisaatiolla on sitten myös parempi ymmärrys, mitä kehitystarpeita maatilayrityksillä on tähän digitalisaatio- ja datatalouteen. Ja tietysti kaikkihan tähtää tähän ilmastonmuutoksen hillintään nykyään. Niin sekin on tuolla mainittu. Ja tämä hankehan niin tuo kestää tämän vuoden loppuun asti. Ja tämähän on tosiaan tuo Manner-Suomen maaseudun kehittämisrahastohanke Hämeen ELY-keskuksen kautta rahoitus tullut. Ja kokonaisbudjetti vajaa 300 000 ja siitä se EU-osuus sellainen runsaat 100 000 euroa. No, mitä tässä on sitten tehty, niin tämä koostuu 4 työpaketista. Ensimmäinen oli tämä maatalousyrittäjäverkoston aktivointihankkeeseen, eli haettiin näitä maatalousyrittäjiä ja erilaisia verkostoja ja osuuskuntia, joiden kanssa sitten alettiin miettimään näitä dataosuuskuntamallia, että minkälainen se liiketoimintamalli voisi olla sitten. Siinä pyrittiin sitten huomioimaan erilaiset tuotantosuunnat ja muutenkin tätä tilojen erilaisuutta. Ja siinä sitten haastateltiin myös ruokaketju eri asiantuntijoita ihan alkutuotannon neuvonnasta ja alkutuotteista tuonne kaupan päähän asti. Ja kaikkia siitä väliltä konekauppiaita myöten, niin että mitä heillä on mielipiteitä tähän datataloushommaan ja miten dataosuuskunta tulisi toimia. Ja toisessa työpaketissa tosiaan sitten rakennettiin näitä digitalouden toimintamallia, eli näitä liiketoimintamalleja tälle dataosuuskunnalle. Ja sitten kolmas työpaketti on tämä maatalousyrittäjäverkoston koulutus, mihin tämäkin
webinaari kuuluu. Eli tässä on kaksi webinaaria, tämä, mikä keskittyy tähän maatilan sisällä tapahtuvaan datan hallintaan ja keräämiseen, ja sitten se toinen, mikä tulikin mainittua marraskuussa, on sitten siihen, kun se data siirtyy sieltä maatilalta sen ulkopuolelle. Ja sitten lisäksi syksyllä järjestetään myös tällaisia lyhyempiä, ehkä tunnin mittaisia teematreffejä tuolta AgriHub-alustan kautta, että käydään sitten vähän niin tarkemmin asioita läpi, mutta siitä ei ole vielä alustava runko valmiina, että katsotaan mitä sinne saadaan sisällöksi. Sitten tämä kaikkiaan huipentuu tähän dataosuuskunnan käsikirjaan, ja tämä on myös samalla hankkeen loppuraportti, ja mehän niin tuo, siinä on tarkoituksena, että on sitten sellaisia yleisohjeita ja vinkkejä tällaisia, että miten tämä dataosuuskunnan voisi perustaa. Että se ei tule olemaan mikään kaiken kattava käsikirja, mutta että kumminkin, että pääsette alkuun, että kuka sitä haluaa ruveta perustamaan. Ja hankkeen tiedotushan tapahtuu pääasiassa AgriHubin kautta, ja sieltä aika moni on kiitettävästi löytänyt tämän tapahtumailmoituksen, kun teitä on 37 paikalla. Luonnonvarakeskuksen ja Seinäjoen ammattikorkeakoululla on omat projektisivut näille hankkeille, ja sieltä löytyy sitten enemmänkin tietoa näistä, mitä täällä on saatu aikaiseksi. Sieltä löytyy muun muassa menneiden webinaarien ja koulutusten YouTube-tallenteet. Ja kaikista helpoitenhan tämä löytyy, nämä projektisivut, kun googlettaa vaan suoraan dataosuuskunta, niin siitä tulee heti ensimmäisenä molemmat. Ei ole sen vaikeampaa. Joo, sitten tämä viljelijäkysely, eli tässä maaliskuussa hanke teetti tällaisen anonyymin kyselyn viljelijöille, jota MTK menestyksekkäästi levitti. Siinä oli tarkoituksena vähän kartoittaa tämä hankkeen tarpeesi, että minkälainen se viljelijöiden dataosaaminen on ja minkälaista se digitalisaatio on siellä tiloilla, että kun siitä ei oikein ainakaan meikäläisellä minkäänlaista kuvaa ollut, että minkälainen se on suuremmassa kuvassa, niin tämä oli ihan koin tarpeelliseksi tällaisen tehdä. Ja siinä sitten kyseltiin kaikkia, että miten sitä dataa kerätään ja miten sitä hyödynnetään ja mitä haasteita sen datan osalta koettiin tiloilla olevan ja miten se merkitys nähdään nyt ja tulevaisuudessa. Ja taustatietoja siinä sitten kysyttiin kuntaa, sukupuolta, ikää, koulutusastetta ja tuotantosuuntaa. Ja siitä sitten sen mukaiset hehtaarit tai eläinmäärät, jos oli kotieläintila. Ja vastauksia tuli ihan kiitettävästi 101 kappaletta. Niistä suurin osa oli kasvintuotantotiloja. Sitten oli kotieläintiloja ja sekatiloja. Ja sitten aika lailla painottu tänne länsirannikon puolelle nuo vastausväärät Pohjois-Pohjanmaalla. Ja Vilja-Aitan alue ja Etelä-Pohjanmaa oli sitten suurimpia vastausmääriä löytyi sieltä. Ja ikähaarukkahan tässä oli, että aika pitkälle tuo 30-70 vuoteen asti niin oli tasaisesti edustettuna. Ja koulutusastekin oli, että ammattikoulua ja opistotasoa oli yli puolet vastaajista ja sitten oli melkein neljäsosa oli myös ylempää korkeakoulua. No mitä tästä tuli sitten tästä datasta, niin täällähän kyseltiin vähän kaiken näköisiä, että mitä kaikkia kerääjä saa laittaa ruksiruutuun, siellä oli säätä, viljavuusanalyysiä, eläimiin liittyvää ja niin poispäin. Joo, tosiaan kasviviljelytiloja keskikoo oli noin 80 hehtaaria ja siinä oli haitari aika iso, samoin kotieläintiloja koossa, mutta siinä oli sitten meille tuplat tuo hehtaarilukema ja noin 200 päätä oli, tai eläinyksikkö oli tuo keskikoko ja sekatiloja oli sitten vaan, niitä oli niin vähän, mutta niin siinäkin oli haitaria 70-380 hehtaaria, keskikoko 220 ja eläinyksikkö oli 250 keskimäärin. Ja näistä datalähteistä niin tuo kasviviljelytiloilla oli keskimäärin alle 4 datalähdettä käytös. Hajonta oli suurta, joillakin oli, niin ei ollut yhtään käytössä. Kotieläintiloilla oli sitten
tuplat melkein 7,5 ja siinäkin oli aika suurta hajontaa ja sekatiloilla oli eniten käytössä. Ja, niin tässä ei ollut mikään tilan kokoinen tai vastaava, niin ei ollut mitenkään vaikuttanut merkittävästi siihen keräysmääriin tai datalähteiden määrään. Että kasviviljelytiloilla oli sää, viljavuusanalyysi, sadon laatuun liittyvät tiedot, taloustiedot ja myyntihinta. Ne suurimmat ja kotieläintiloilla oli samat, mutta lisäksi sitten eläinten ruokintaan, eläinten aktiivisuuteen, eläinterveyteen liittyvä tieto. Sen nyt ymmärtää, koska sehän on se tuotannon iso osa. Niin. Mutta se yllätti, että harva käytti noita kasvustoantureita. Ja sitten avoimin vastauksiin oli laitettu paljon noita energiankulutusta, viljan kuivausta, lanta-analyysiä, maidon laatua. Ja oli siellä videovalvontalaitteistostakin saatiin dataa. Ja nuoremmat viljelijät ymmärrettävästi keräs enemmän dataa, oli kiinnostuneempia. Ja sitten myös naiset oli kiinnostuneempia näistä taloustiedosta ja sitten tuotantoon liittyvästä laadusta. Esimerkiksi nyt vaikka sadonlaatu ja maidonlaatu. Ja eläimiin liittyvästä datasta myös ja naisia, niin siinä kotieläin puolella olikin huomattavasti tai suhteessa enemmän kuin miehiä. No, kyllä se datan keräys edelleen tapahtuu aika lailla kynällä ja paperilla ja sitten totta kai menee suoraan ohjelmistoonkin suuri osa datasta. Ja kyllä se eniten kausittain kerättiin sitä dataa, että tuolla tunneittain päivittäin oli sitten tätä automaattista dataa, muun muassa säädataa ja eläimiin liittyvää dataa. Ja kuukausittain ja kausittain oli laitettu avoimiin polttoaineen kulutustaloustietoja, satomäärää ja laatua. Ja sitten no se data tallennetaan sinne tietokoneelle tai pilvipalveluun kynällä ja paperille suurin osa. Ja näissä ei ollut mitään eroa tuotantosuuntien tai tilan kokojen välillä. Ja sitten sitä dataa analysoitiin pääasia sitten, mutta sitä myös lähetettiin eteenpäin tai se siirtyi automaattisesti tilan ulkopuolelle aika usein. Ja tässä oli, että kasviviljelytiloilla niin oli eniten, että vastaukset ei tehdä mitään. No mitenkäs sitten se data koettiin, onko sitä mitään hyötyä, niin noin puolet koki, että siitä saadaan hyötyä. Siellä oli vastauksia, että tehostaa toimintaa, tuottavuutta. Ja tässä sitten paljon oli sitä, että se niin auttaa viljely- ja ruokinnan suunnittelua, minkä avulla sitten saadaan parempi sato tai eläinten kasvuja. Sen kautta sitten parempaa taloudellista tulosta. Ja paljon oli myös vastaukset, että eläinterveys paranee ja eläinvalintaa pystytään tekemään sillä datan avulla. Ja sitten oli vastauksia paljon, että pystyy seuraamaan paremmin toiminnan muutoksia niin kuin pitkälläkin aikavälillä vuosien saatossa. No, samalla lailla melkein puolet, 43% koki haasteita tässä datan käytössä. Ja siinä oli ihan selkeä, että kerääminen ja analysointi vie aikaa ja resurssia, että ei koeta, että siihen on aikaa kunnolla ja perehtyä ja naputella niitä numeroita sinne eri ohjelmistoista. Ja sekin koettiin, että ohjelmat ei pelaa yhteen, että se on sitten tosi vaikeakin se eri ohjelmien ja eri datojen yhteensovittaminen. Ja se justiin, että sitä on niin monessa paikkaa, niin ei osata tai ymmärretä sitä. Ymmärretään, niin kuin, että kuinka se saisi järkevästi koottua sieltä. Ja oli paljon justiin sitä, että ei tiedetä mihin keskittyä justiin, kun sitä on niin monessa paikkaa, että ei tiedetä mikä siinä on enää oleellista. Ja se oli suuri epäilys, että onko sillä sitä taloudellista hyötyä. Joku sanoi ihan suoraan, että siitä on saatu taloudellista hyötyä, mutta suurimmalla osalla oli, että ei ole tietoa. No sitten hyvin tunnuttiin olevan perillä tästä kyber- ja tietoturvariskeistä ja siihen oli varauduttu lähinnä varmuuskopioilla ja virustorjunnalla. Tietysti paremminkin siihen voisi varautua. Mutta sitten tämä oli aika pieni määrä, että kahdelle oli tapahtunut, tai ainakin tiesi, että oli tapahtunut tietomurto tai kyberhyökkäys. Siihen oli syynä ollut ulkopuolista toimintaa, niin se ei ollut tilalla itsestään. Eli siihenkin kannattaa varautua, että se omasta toiminnosta riippumatta niin voi myös tapahtua se hyökkäystä, vaikka jos kuinka suojattu, niin pitäkää niitä varmuuskopioita, että saatte sitten tiedot talteen sieltä, kun
kaikki järjestelmät jumittuu. Ja sitten tässä tuli myös, että puolet jakaa tilan tuottamaa dataa ulkopuolisille. Siitä ei sinällään koettu mitään varsinaista hyötyä, että suoraan, että se on justiin, että joku muu hoitaa sen datan käsittely sun muuta, niin se oli se suurin hyöty, mutta ei sen kummempaa tullut vastauksissa. Ja, mutta sitten tässä koettiin, kun se jaetaan ulkopuolisille, että miten se yksityisyyden suoja ja data päätyminen vai sallitulle toimijoille, ettei se vuoda ulkopuoliselle, niin sen varmistaminen koettiin hankalaksi. Ja siinäkin noin 40% oli nähnyt näissä sopimuksissa, kun jaetaan sitä dataa sinne ulkopuolisille. Tai sitten kun laitteistot kerää sitä automaattisesti sitä tietoa, että sopimuksessa on näkynyt, että kohta että dataa kerätään ja sitä jaetaan myös ulkopuolisille toimijoille. No mitäs sitten se tulevaisuus, niin 40% ei ole suunnitellut tai halua kerätä jotain tiettyä dataa. Sitä siinä kysyttiin, että jotain tiettyä dataa nimenomaan niin lähitulevaisuudessa. Ja se oli kotieläintilolla ja kasvintuotantotilolla molemmilla, että satokartoitus oli se yleisin vastaus, mitä haluttaisiin kerätä. Sitten siellä myös korostuu nuo säätaloustiedot ja ylipäätänsä se, että saataisiin sitä niin käsin kirjaamista tai Excelin kirjaamista vähennettyä, että se tapahtuisi automaattisesti. Ja tässä datan keräämisen ja käyttämisen työkalus haluttiin tai koettiin, että oli paljon kehitettävää ja paranneltavaa. Ja me lähes kaikki vastaukset oli, että ei ole helppokäyttöisiä ohjelmistot sekä tietokoneella että mobiilisovelluksilla. Ja tietojen yhdistäminen on vaikeaa, kaikki pitää prosessoida itse, ettei sieltä tule mitään suoraa raporttia pihalle. Ja sitten se, että ei ole koulutuksia aiheeseen, niin sitä ei osata tehdäkään. Mutta tähän nyt toivottavasti, kun tämä digitalisaatio nyt ottaa oikein kunnolla tulta alle ja näitä laitteistoja alkaa olla nousta kuin sieniä sateella, niin tähän koulutuksessakin tulisi muutosta. Ja toivottavasti tulee meidänkin ammattikorkeakoulu jossain vaiheessa koulutuksia tähän aiheeseen, että tulevaisuuden osaajat sitten osaa käyttää niitä. Joo, siinä oli lyhyesti ja yhteenvetona siitä kyselystä, että datan käytössä oli hyvin paljon hajontaa. Nuoremmat viljelijät käytti sitä dataa enemmän ja niillä oli myös kiinnostusta siihen. Ja nuoremmat oli myös korkeammin koulutettuja, että voi olla, että sitäkin kautta tulee valmiuksia paremmin käyttää sitä dataa ja analysoida sitä. Ja tuotantosuuntien välillä ei ollut merkittäviä eroja ja datan hyötykäyttö tulee luultavasti yleistymään kyselyn mielipiteiden perusteella. Ja luultavasti siinä, että kun laitteet yleistyy, niin kustannukset pienenee ja kun se tarjota lisääntyy, niin se on sitten helpompi valita tilalle sopiva laitteisto. Ja toivottavasti nämä ohjelmistokin nyt paranee, että se olisi oikeasti mielekästäkin sitten se datan käsittely. Ja datan käytössä tosiaan koettiin haasteita, että vaatii koulutusta ja parempia ohjelmia. Meni jo yliajalle, mutta niin kiitoksia. Siinä oli lyhyesti tuo viljelijäkyselyn anti, että ei läheskään kaikkia kerinyt käydä. Se oli niin laaja kysely, mutta niin multa voi kysellä lisää sitten, niin jos haluaa tietää. Joo, kiitoksia. Siinä oli mun puheenvuoro. Sitten olisi tuo Pesosen Liisa tulisi kertomaan, että mitenkäs se datatalous vaikuttaa tähän maatalouteen. Joo, kiitoksia kutsusta. Aina on ilo aina näistä asioista pakista. Ja mulle annettiin tämmöinen otsikko, että miten datatalous muuttaa maataloutta, niin täytyy sanoa, että tämä nyt menee sille kantille, että toimin tässä enemmänkin ennustajaeukkona, mutta en kovin vahvasti sellaiseksikaan ryhdy. Ja enemmänkin tässä ajattelin, että kerron, että mitä on juuri nyt tapahtumassa ja ehkä miksikin sitä on tapahtumassa. Ja enemmänkin sitä, että mitä tarjoumaa tästä nyt tulee, mihin niin maatilayrittäjät kuin kaikki tässä maatilayritysten yhteistyö
kumppanit, maatalouden toimijat voisivat tarttua. Ja loppukädessä se on että miten se muuttaa, miten tämä uusi datatalous muuttaa maataloutta, niin on ihan meistä kaikista toimijoista kiinni, miten aktiivisimme olemme ja mihin suuntaan me tätä halutaan tätä asiaa kehittää. Eli ensin, että no missä me mennään? Ja jos me puhutaan datataloudesta, niin me kyllä jo elämme sitä, ollaan eletty jo pitkän aikaa ja hyvin pitkällekin oikeastaan digitalisoitunut jo meidän maatalous ja meidän ruokajärjestelmät, ruokaketjut. Ja sitten, että millä ehdoilla me nyt sitten kehitämme tätä eteenpäin, ollaanko me tyytyväisiä, annetaanko niin kuin kehityksen mennä vai ruvetaanko me aktiivisesti kaikki tätä osaltamme kehittämään ja ideoimaan, niin sillä on kyllä sitten vaikutusta siihen, että miten tämä pystyy tämä meidän toimiala sitten kaikkiin haasteisiin, epävarmuuksiin, ruoan kasvavaan kysyntään ja niin poispäin sitten vastaamaan. Et kyllä tämä sellainen vauhdittaja ja tiettyjen mahdollisuuksien luoja tämä data ja datatalous tässä on, että kyllä tämän datatalouden mahdollisuudet kannattaa tässä niinku opiskella ja kääntää niinku tämä asia parhaan päin. Ja nyt meillä sitten on tällä hetkellä tilanne, missä ollaan datataloudessa, ollaan hyvinkin tämmöisessä keskittyneessä tilanteessa, että meidän ruokajärjestelmän ruokaketjut on aika lailla keskittyneitä, mutta niin se on oikeastaan tämä kehitys niin kuin maailmanlaajuisesti. Ja se on digimaailmassa erityisesti niin kuin tapahtunut ilmiö. Ja täällä taustalla on sitten tämä nykyinen datatalous, mikä perustuu niin sanottuun alustatalouteen, joka on niin kuin auttanut siihen ja niin kuin ruokkinut sitä, että ne tiettyjen alustojen omistajien ja alustoille kertyy kaikki data, ja taas nämä alustan omistajat on pystynyt sitä dataa hyödyntämään, esimerkiksi tekoälyn hyödyntämisiä, sillä tavalla koukuttamaan tavallaan lisää niitä asiakkaita, jäseniä siihen, ja samalla on tarjonta kaventunut, ja silloin ollaan jo sit aika monopolistisissakin asetelmissa, jolloin sitten lopulta huomaa siellä asiakkaat, että eihän täällä olekaan enää valinnanvaraa, ja niinpä se sitten se kehitys tapahtuu niin kuin heidän ehdoillaan, kellä se valta on päässyt keskittymään. Mutta tämä on ihan tyypillistä, tässä ei ole ketään syyttää, että tämä on tämmöinen markkinalainalaisuudet, jotka tässä on niin kuin toteutuneet. Mutta nyt sitten kuitenkin EU:ssa ollaan tähän havahduttu ja tämmöinen EU-datastrategia, olikohan se nyt kevät 2019, kun se oli, julkaistiin. Ja nyt on ajateltu sitten, että no tämä nyt pitää tehdä tähän nyt joku muutos, että tämä ei nyt toteudu oikeastaan eurooppalaisten arvojen mukaan tämmöisen demokraattisena tasa-arvoisena. Ja me ei oikeastaan pystytä nyt hyödyntämään tätä datataloutta näihin meidän haasteisiin esimerkiksi. Ja haluttiin tehdä eri lailla, että valta keskittyy digijäteille. Jos annetaan jatkuu, niin kohta kaikki viljelijät on Amazonen tai Googlen niin kuin franchise-viljelijöitä tai jotain. Niin kuin yksi skenaario on suunnilleen tällainen. Tai toisaalta, mitä on tapahtunut tuolla tietyissä autoritäärisissä maissa, että kaikki keskittyy sitten tämmöisten tiettyjen harvaan vallan alle niin kuin hallinnollisesti. Kumpaakaan tällaista kehityssuuntaa nyt Eurooppa sitten ei halua. Ja tähän on tehty sitten paljon lainsäädäntöä, uutta digilainsäädäntöä, mikä alkaa tulla voimaan jo 1,5 vuoden kuluessa viimeisetkin siitä. Ja tuotu semmoinen lainsäädännöllä turvattu sitä, että paitsi että meillä on ollut GDPR aikaisemmin, joka on turvannut henkilöiden yksityisyyden suojan ja data-itsemääräämisoikeuden, niin nyt myös organisaatioille, yrityksille annetaan samankaltaiset oikeudet. Ja tämän lisäksi on, että vain lainsäädäntö niin on alettu myös panostaa paljon tällaisiin yhteisesti kehitettyihin. Puhutaan data-avaruuksista, jotka on tällaista, luodaan tällaista luottamusympäristöä datan jakamiseen tämmöisessä
niin kuin hajautetusti. Datat saa olla siellä, missä ne on, mutta luodaan tällaiset hyvin ketterät mekanismit vaihtaa, yhdistellä datoja näiden palveluiden välillä, ja että siellä se on turvallinen ympäristö, siellä kaikki tunnistautuu, tiedetään mitä tehdään, mihin tarkoitukseen data käytetään, ja kaikki datan jakaminen tapahtuu luvitetusti. Et ensin tehdään uusi jako lainsäädännön mukaan, kellekin tässä datat kuuluu ja määräysvalta, ja sitten sitä aletaan luvan kanssa sitten käyttää. Tämä on tämmöinen askel tämmöisestä nykyisestä alustataloudesta nyt eteenpäin, että nämä alustat pysyvät tässä data-avaruudessa. Niitä ei ole tarkoitus minnekään sen kummemmin hajottaa, vaan ehkä tuodaan siihen mukaan nyt sitten enemmän muitakin toimijoita. Ja hetkinen nyt tuonne päin. Tässä on nyt tämmöinen lista. Tämä on tuolta meidän VM-sivuilta näistä erilaisista digidatalainsäädäntökuvioista, mitä on menossa. Ja tosiaan tuo datasäädös tuolla keskellä Data Act, niin tämä taitaa olla viimeisin, mikä tässä nyt tulee voimaan. Ja sekin tulee jo, nyt puhutaan siitä, että se tulee syyskuussa 2025 voimaan. Eli semmoinen 1,5 vuotta on aikaa. Ja maatilayritysten kannalta tässä on ehkä tämä datasäädös ja sen lisäksi tuo datahallinta-asetus tärkeimmät. Datasäädös antaa nyt nämä uudet oikeudet. Esimerkiksi siellä hyvin selkeästi sanotaan, että Internet of Things, IoT-raakadata kuuluu käyttäjälle, sen hallinta. Se tuo mukanaan myös vastuuta siitä datasta, että tämä pitää niin kuin tiedostaa. Sitten datahallinta-asetus taas kuvailee, millainen tällainen datan välityspalvelu on, mitä se saa tehdä, mitä se ei saa tehdä. Että se on luotettava, plus sitten vielä julkiselle sektorille se tuo määrittelee se, että miten julkista dataa sitten laitetaan tarjolle. Ja viljelijöille varmaan vielä tuo avoimen datan direktiivi siltä osin, että siellä puhutaan näistä arvokkaista tietoaineistoista, high value datasets, joita koskee maatalouden osalta sitten esimerkiksi lohkorajat ja noin lajitiedot, mistä viljely- peltorekisteritiedoista, että niitä sitten jaetaan jatkossa niin kuin avoimena. Tämä on niin kuin hyvä tiedosta. Nämä kaikki muut sitten on enemmänkin sellaista, mikä varmentaa ja tekee sitä varsinaista digipalvelua nyt sitten oikeudenmukaisemmiksi ja sille, että eri puolilla Eurooppaa, niin kaikilla toimijoilla on samanlaiset kilpailusäännöt. Että tässä periaatteessa tehdään ja toteutetaan hyvin vahvasti. Puhutaan yhteisestä eurooppalaisesta digimarkkinasta, mutta koska se digidata on kaikessa tuotannossa, niin kiertotaloudessa, tuotepassien mukana kaikessa materiaalivirrassa, niin kyllähän me tässä yhteistä eurooppalaista markkinaa niin kuin rakennetaan samalla. Että tämä on hyvä tiedostaa, että tämä on aika iso juttu, mikä tässä nyt on menossa. Ja, eli tässä on aika lailla mullistus tapahtumassa. Halutaan antaa niin kuin digidatavaltaa, niin kuin laittaa uusia uomia sille, että tämmöinen tietty reiluus tässä meidän datataloudessa lähtisi toteutumaan. Ja erityisesti ruokajärjestelmien osalta siellä on niin kuin mainittu tämä, että tämä alkutuottajien aseman parantaminen olisi tässä niin kuin yhtenä tähtäimenä. Ja sitten yhtenä kehityskulkuna on hyvä tunnistaa tämä digitaalinen kompassi, joka on Euroopan laajuisesti tehty tiekartta digitaalisuuden kehittämisestä, digitalisaation kehittämisestä vuoteen 2030, ja Suomi teki oman digikompassinsa ihan etuajassa, mutta tämä koskee yhtä lailla myös niin kuin maataloutta. Ja täällä on huomattavaa, että täällä on 4 osa-aluetta, on nämä infrastruktuurit, sitten mitä tämä tarkoittaa yrityksille, julkisille palveluille ja osaamiselle. Ja jos tuota infrastruktuuria katsoo, niin noiden, täällä on tietysti kyberturvallisuus suomalaisena osaamisena nostettu, 6G-verkkojen rakentaminen ja datatalouden osalta tänne on tuotu nämä niin sanotut pehmeät infrat, eli nämä data-avaruudet ja myös maatalous ja ruokatuotannon data-avaruus siellä mainittu. Ja hyvin tärkeänä on tämä PK-yritysten digikyvykkyinen nostaminen sinne, oliko se nyt 80% PK-yrityksistä. Mä katson, että maatilat digikyvykkyyksineen on täällä tässä joukossa mukana. Ja
tämän teknologisen uudistumisen ajurina täällä sitten on tekoäly. Suomi on kvanttilaskennassa. Meillä on Lumi-kvanttitietokone niin kuin etuajassa, etukenossa menossa ja muutenkin tämmöiset autonomiset koneet. Eli maataloudelle tarkoittaisi vielä peltorobottien niiden yleistyminen ja erilaiset tämmöiset datakohtaannot ja sillä tavalla niin kuin automatisoituminen myös datan käsittelyssä. Ja digivihreää siirtymää kovin tällä niin kuin ajetaan läpi, että yritykset ottaisi tämän, myös tämä kestävyysajattelun tähän mukaan. Nykyään puhutaan sitten puhtaasta siirtymästä, mutta ehkä me maataloudessa vielä tuosta vihreästä siirtymästä halutaan puhua. Sitten julkiset palvelut, meillä olisi 100-prosenttisesti ne olisi sitten digipalveluina. Ja täällä puhutaan erityisesti tällaisista elämäntapahtumien tai liiketoimintatapahtumien digitalisointi ja automatisointi. Esimerkiksi kaikki tämä, mitä tapahtuu sukupolvenvaihdoksen yhteydessä tai rakennusinvestoinnissa, niin voisi olla sellaisia, mitkä on keskitetysti yhden luukun periaatteella. Mutta tähän on tullut toiveita yrittäjiltä, että ihan arkipäivän byrokratia niin kuin tarvitsisi myös niin kuin automatisoida ja sujuvoittaa, tehdä käytettävämmäksi. Siihen kuluu aivan turhan paljon aikaa. Ja kaikkia koskee se, niin kuin tuossa kuultiin Jussinkin alustuksessa, niin se osaaminen. Että tämä ei tule meille päälle kaatamalla, tämä pitää osata ottaa ja oikeasti ottaa se asenne, että tätä pitää lähteä nyt opiskelemaan myös tiettyyn. Että siinä tulee niin paljon meille kaikille uusia asioita, niin ihan ottaa aina se hetki ja perehtyy. Eli tämä digiosaaminen on kauttaalta yksi asia, mikä on tässä. No mitä tämä tarkoittaa sitten maatiloille ja sitten lopulta, että no miten se nyt sitten voisi muuttaa maataloutta. Eli maatiloille tämä nyt tarkoittaa sitä, että tässä aktivoituminen on tärkeää, niin kuin tuossa dataosuuskuntahankekin on nyt aloittanut tätä. Joo, että tästä täytyy nyt se uudet oikeudet ja vastuut ottaa haltuun, että perehtyy nyt tähän lainsäädäntöön, mitä se tuo tullessaan. Sitten ollaan valpas, koska tässä on nyt murros tapahtumassa, nämä tulee voimaan jo parasta aikaa, niin mitä nämä ympäristössä meidän kumppanit kaikki tekee, niin mitä liikkuja tekee, olla valppana juurikin suhteessa sitten omiin vastuisiin ja oikeuksiin ja seurata tilannetta. Ei tuudittautu, että joku taas tuo tämän valmiina mulle ja mä vaan sitten otan sen käyttöön, niin nyt ei ehkä siihen kannata tuudittautua. Sitten omalla maatilayrityksellä juurikin tämä, että mitä on ne omat data-arvoerät, että mitä mulla on hallinnassa ja mitäs mulle pitäisi siirtyä nyt uuden lain mukaan hallintaan. Vähänkin alkaa varustautua jo. Ja mites millaiset nämä sopimukset mulla tällä hetkellä on, mihin mä oon nyt sitoutunut, kuka tällä hetkellä hyödyntää näitä datoja, mihin tarkoitukseen, onko se mulle selvää? Ja varsinkin kun tekee uusia sopimuksia, niin ottaa näistä sitten puheeksi. Ja onko näistä datoista, kaikki nämä meidän automaatiolaitteetkin, ne tuottaa dataa, puhumattakaan varsinaisista mittalaitteista, niin onko niistä olemassa kuvauksia, että mitä se data on, miten tarkkaa se on, miten laadukasta, onko kalibrointiohjeet sille, että mä saan laadukasta dataa aikaa. Varsinkin silloin, kun uusia sopimuksia tehdään, niin pyytää siihen se datan tuoteselosteen niin kuin mukaan sitten, että tietää, että mitä ostaa, koska enemmän ja enemmän datalla on arvoa, niin samalla kun ostat sen jonkun palvelun siitä, niin sen ostat myös dataa itsellesi. Se on myös datahankinta. Ja sitten näitä työkaluja tässä nyt on tulossa ja meillä jo on erilaisia IoT-palveluja, mutta lisää sitten on tulossa, että miten sitä dataa hyödynnetään, niin just nämä data-avaruuden luottamusympäristöt jakamiseen, mutta sinne se mahdollistaa, että meille tulee lisää erilaisia ketteriä, low-cost data-analytiikkapalveluja, datavarastot, joissa se data tosiaankin sitten on sen datan haltijan, esimerkiksi maatilayrityksen kontrollissa, mutta meillä jatkaa edelleen kirjanpitopalvelut, suunnittelupalvelut, niin kuin me ollaan totuttu, mutta näissä me ehkä nähdään lisää tekoälyavusteisuutta sitten. No sitten on se kysymys, että no jaksaako tätä tehdä yksi. Tämä on ihan järkyttävä muutos, miten jo nyt jo uupunut työtaakan alle, niin miten tässä niin kuin tämän enää voi ottaa vastaan ja miten tämä vielä jaksaisi kääntää niin kuin omaksi edukseen.
Niin kyllä tässä nyt sitten on nämä tällaiset vertaisverkostot, tuottajaorganisaatiot ja tämmöiset dataosuuskunnat, mitä tässä nyt Jussi ja kumppanit tutkii, niin kyllä näitä kannattaa nyt sitten hyödyntää ja miettiä, millaisiin verkostoihin lähtisikään mukaan. Ja sitten hankkii sitä lisäkoulutusta, että kyllä tässä nyt on tämä varsinkin ammattikorkeakoulukenttä niin alkanut tähän opetustakin nyt sitten jo junailemaan ja tuomaan saataville. Ja tietysti viljelijän porukathan voi aina tilata luennoitsijoita ja opetusta. Ja sitten on se kanssa, että olla vaativa asiakas, että jos joku nämä laitteet, palvelut on vähän vaikeita ymmärtää, niin ei tyyty siihen, vaan haastaa sitä, että niiden pitää olla ihmisen ymmärrettäviä, selkeitä. Laki jo sanoo, että datan käyttö pitää olla niin kuin läpinäkyvä, se tulee kertoa, mihin sitä dataa käytetään. Että siellä ei saa olla semmoisia salakavalia juonia siellä paneelin takana. Ja tässä kyllä mä haastan nyt julkisen palvelujen tuottajia, lukee etunenässä, että voitaisiin näyttää sitä esimerkkiä, että miten tehdään käytettävät palvelut. Mutta sitten on toinen, että no miten siitä nyt otetaan sitten siitä datasta hyötyä, että siellä oli tuossa dataosuuskuntahankkeen kyselyssäkin, että se oli vähän, että onko sitä datasta nyt hyötyä. Niin tässä on sitten tämmöisestä IFDEA-hankkeesta, oli ministeriön innovaatiorahoituksella tehty hanke, niin mietittiin tällainen konsepti, missä yhdistetään tämmöistä hankintamenettelyä ja liiketalouskanvasta. Ja tässä yksi näistä haastatteluista, hankkeen haastatteluista viljelijöistä sanoi, että tämä pitää nähdä tämä dataa tämmöisenä sivuelinkeinona, jolla on ihan oma ansaintamalli. On se sitten täsmälannoitukseen, mutta se vaatii tiettyjä panostuksia, mutta siellä on tietty tuotto, mitä sieltä halutaan. Ja sitten tämä hankintaan liittyen se, että testaa ennen sitä hankintaa. Ja siksi tässä on tämmöinen ehdotetaan tässä konseptissa, että aina pitää lähteä sen datan lisäarvosta siinä liiketoiminnassa tai muussa toiminnassa. Että mikä se on ja mitä paremmin se pystyy euromääräiseksi arvioimaan edes haarukkana, mitä se voisi olla, niin siitä lähtee liikenteeseen. Ja sitten, että okei, että mitäs tämä nyt tämä lisäarvon tuottaminen, mitä dataa se tarvii, mitkä palvelut sitä tuottaa ja mitkä näiden väliset tietovirtakytkökset on. Kenen täytyy vaihtaa dataa kenenkin kanssa. Sitten katsotaan, mitä teknologioita mulla jo on ja millaisen saaks niistä tämän kompon rakennettua, mitä mä tarvii investoida lisää. Ja sittenhän se laskenta, kustannus, hyötyvertailu ja sitä parannetaan niin kauan ennen kuin ollaan plussan puolella. Mä näytän tässä hiilijalanjäljestä yhden esimerkin. No tässä on vielä tämä liiketoimintamalli Canvas, eli jos tämä on varmaan monelle tuttu, mutta sitten lähdetään siitä, että keskellä on arvolupaus, että mitä tällä nyt haetaan, mitä arvoa. Ja oikealla puolella on niin kuin asiakkaat, kelle tuotetaan. Se voi olla tilan sisällä omaa prosessin säätöön. Se on itselle, mutta se voi olla myös asiakas tai ruokaketjun toimija. Ja kenen kumppaneiden kanssa, mitä resursseja mä tarviin. Sitten rasketaan kulurakenne, miten mä rahoitan tämän, tuottaako tämä toiminta mulle. Sitä voidaan mittaroida ja sitten hyvä tietää rajoitukset. Ensinnäkin onko se laillista, mitä minä tässä nyt ajattelin tehdä. Ja mulla oli semmoinen ajatus tässä, että nämä 5 eri palikkaa, niin niille löytyy tästä Canvasista nämä tietyt asiat, mihin kysymyksiin vastaamalla aika pitkällä. Esimerkiksi hiilijalanjäljen laskennassa viljaerälle, niin lähdetään sitten arvonlupauksesta. Siinä ajatellaan, että saataisiin 10%, jos minulla on hiilijalanjälki laskettuna, niin mä saan 10% lisää. Ja sitten ketkä on niin kuin asiakkaat ja mitä toimintoja tämä tässä tarvii. Mä käyn nopeasti läpi, tämä löytyy sieltä IFDEAn hankesivuilta sitten paremmin. Ja sitten tulee tämä, mitä datoja tarvii, niin hiilijalanjälki laskenta itse asiassa käyttää aika monenmoista dataa. Että tällaisia tarvitaan, tällaisia palveluja täällä tarvitaan. Tässä on vielä syvempi kuvaus, että siellä tulee traktoreista, puimureista ja niin edelleen, viljavuusanalyyseistä. Ja seuraava on, että no, mitäs minulla jo on, että mitä teknologioita, mitä palveluita minä tähän tarviin. Mitä minulta löytyy, mitä minun tarvii vielä hankkia, että mielimmä tällaista bisnestä teen. Tässä tapauksessa esimerkiksi noin ruskeilla on, että mitä tarvii vielä hankkia niille hinta vuodessa. Ja
tässä on nyt ajateltu niin, että kannattaako tämä tällainen lisäinvestointi tällä tilalla, että lähdetään yksilöllisesti katsomaan tiloja. Kaikki tilat on eri asemassa erilaisilla resursseilla. Ja tässä tapauksessa tässä kävi niin, että tämä kulurakenne ja sitten rahoitus, mitä oli ajateltu, mitä se hiilijalanjälki tuo lisäarvoa, niin tässä jäätiin jo vuodessa 1 300 niin kuin tämmöiselle 200 tonnin erälle niin kuin voitolle. Eli tässä tapauksessa se kannattaisi, mutta voi olla, että toisen tilan kohdalla olla vielä miinuksella, niin sitten täytyy lähteä vähän iteroimaan ja miettiä, että okei, jos mä vaikka sen satokartuttimeen ostan, niin voinko mä jakaa sen kulun vaikka täsmälannoitukseen, jolloin mä saan niin kuin lannoituksen hyödyn tähän, tai pystykö mä myymään sitä dataa. Ja lopulta maatila voi tällä tavalla hahmottaa näitä erilaisia niin kuin hyödyntämisprosesseja datalle, ja tässä samalla hahmottuu ne datalähteet ja palvelut, kumppanit, ketä tarvii, ja on semmoinen niin kuin aika hallittu käsitys siitä, että mitä minä olen tekemässä. Tähän sitten laajenee pikkuhiljaa, niin kuin voi laajentaa kaikki maatilan prosesseihin. No nyt sitten se ennustaja eukko tähän, että miten tämmöinen kehitys tarkoittaisi niin kuin maataloudelle, jos meillä niin kuin maatilat alkaisi tällä tavalla omia datoja ja bisneksiaan datatalouden kautta suorittaa, niin mitä se sitten koko maataloudelle tarkoittaisi. Niin tämä nimenomaan tämä voimatasapaino tässä ruokajärjestelmässä niin olisi yksi, mikä tulee nyt tämän data-itsemääräämisoikeuden kautta, mutta sitten, että on myös nämä data-avaruudet, mitkä antaa ne työkalut siihen, että pystytään tekemään sitä datayhteistyötä ketterämmin ja määräten siitä itse. Sitten tämä mahdollistaa myös näille tuottajaorganisaatiolle tai osuuskunnille, että me voidaan myös näiden data-avaruuksien kautta tehdä keskenään sitä tilannetietoa, esimerkiksi kun myydään yhdessä tuotteita, että paljonko meillä on myynnissä, miten paljon ja neuvotella hintoja. Ja sitten muistaa, että tämä niin kuin tämmöinen vastuullisuus tekijät ruoalle, niin ne hyvin paljon tulee raaka-aineista maatilalta. Ja nämä muutkin pehmeät arvot tälle ruoan raaka-aineelle, niin nämä on nyt asioita ja data on viljelijöiden hallussa, maatilayritysten hallussa. Tätä ei voi sieltä teollisuuden niin kuin seuraavissa ketjuissa enää tämmöistä dataa luoda. Tämä on tällainen yksi voimatekijä tähän. Ja sitten toinen asia tässä on, että niin kuin sanoin, että tehdään tämä eurooppalaista yhteismarkkinaa, niin toisaalta tämä tarkoittaa sitä, että kilpailu kiristyy. Se kiristyy vähän niin kuin kaikilla. Mutta se myös avaa niitä uusia markkinoita. Ja se avaa ehkä meille tulee tarjontaa esimerkiksi teknologioista. Ehkä tulee uudenlaisia kysyntää erilaisille raaka-aineille. Me voidaan monipuolistaa sitä alkutuotantoa. Useimmat meidän tuotantojakeet laittaa hyötykäyttöön niin kiertotaloudessa kuin muussa. Saadaan ehkä monipuolisempi siitä alkutuotannosta ja koko ruokajärjestelmästä. Ja mä näen tässä, että tässä tulee mahdollisuuksia nimenomaan niin alueellisten vahvuuksien niin kuin korostamiseen ja datalla osoittamiseen. Ja sitten toisaalta se pääsy nyt siihen eurooppalaisiin ekosysteemeihin, niin se sitten auttaa sitä, että pystytään ehkä sitä kysyntää ja tarjontaa kohtaamaan myös semmoisilla pienemmillä niismarkkinoilla ja erillä, mikä nyt on aikamoisen ponnistelujen varassa, niin tämä olisi tarjoumana tässä, osataanko me hyödyntää, niin tämä on vähän meistä kiinni, että tämä vaatii vielä innovaatiota ja tekemistä. Eli mikä ei tapahdu itsestään, nyt tarvitaan toimia ja kaikki nyt kyllä kutsunut niin kuin talkoisin mukaan. Kiitos. Kiitoksia Liisa. Onko tuo nopeaa kysymystä heittää kenelläkään Liisalle? Jos ei tähän väliin ole, niin Liisa varmaan sä kerkiät olla täällä, että voi heittää tuonne chattiinkin ja vastailet sinne sitten, eikö niin? Joo, kyllä. Joo, mulla on sellainen nopea, että niin, jos sä oot tuota datasäädöstä kerinyt vähän jo läräämään, että
ottaako se kantaa tällaiseen tilanteeseen, että kun on vaikka urakootsia levittämässä apulantaa tai lietettä pellolle, niin ja sillä on sitten nämä kaikki datankeruulaitteet, niin mikä osa siitä kuuluu viljelijälle? Vai onko se niin, että se sitten urakointihinnan mukana, niin viljelijä saa sen kaiken? Kyllä, ei siis, tuohon ei varsinaisesti mutta periaatteessa jos tässä ajattelee niin, että tämä on sen palvelun käyttäjä nyt tämä viljelijä, niin kyllähän se viljelijän prosessia kuuluva tulee jo siihen viljelijän niin kuin yksityissuojan piiriin, että kyllä se on ainakin viljelijä, mutta nämä on niitä harmaita alueita, mistä pitää nyt osata sitten neuvotella. Ja kyllä en usko, että tämmöisessä tapauksessa niin kuin syntyy mitään hirveät ristiriitaa, mutta että viljelijöiden kannattaa kilpailuttaa urakoitsijoita nyt sillä, että okei, ne datat kuuluu ensisijaisesti hänelle, koska ne että niitä ei jos voi levittää esimerkiksi muualle, ja sitten sopia siitä, että miltä osin se urakoitsija sitä voi käyttää. Mutta esimerkiksi mikä kuuluu sitten tämä, esimerkiksi polttoaineen kulutushan on tässä yksi sellainen, että se viljelijä tarvitsee sen siihen, että se laskee hiilijalanjälkeen, mutta urakoitsijallahan se on myös tärkeä tieto, kun sujuvoittaa prosesseja. Että se on semmoinen yhteismaata siinä. Mä lähtisin tuommoisessa, että se sitä asiakkaan yksityisyyttä ensin suojataan, mutta näistä pitää sitten vaan sopia. Ja kun se laki nyt tietyllä tavalla vähän antaa pohjaa ja edes moraalisesti tuotan asetelman, niin siinä kannattaa sitten käyttää sitä kilpailutuksessa. Ja toivoisinkin, että tämä alettaisiin kilpailla sillä, että kellä on reilummat ehdot, eikä vaan ainoastaan kellä on halvin hinta tai muuta. Mukaan tämä reiluus tähän kilpailutukseen. Joo, hyvä, kiitoksia. Annetaan sitten Lasseikin Markuksella, eli käsi pystys vielä. Joo, kiitoksia sekä Jussin alustuksesta että Liisa alustuksesta. Mun mielestä erinomaisia alustuksia molemmat ja tärkeitä asioita tullut tähänkin mennessä esille, ja varmaan vielä kuullaan lisää. Tähän juuri kysymykseen tuosta niin urakoitsijan tuottamasta tiedosta, että kenelle ne kuuluu, niin se on hyvä, että siihen tulee niin kuin lainsäädäntöä. Tuossa jos otan vertailun tuolta metsäpuolelta, metsäkonepuolella tehtiin kymmenkunta vuotta sitten tämmöinen metsäkonetiedon pelisääntötyöryhmän puitteissa, niin vastaavanlaista niin kuin määrittelyä vapaaehtoispohjalta, jossa siinä mukana siis oli koneyrittäjät, metsäteollisuus, metsäomistajia. Ja siinä niin kuin selkeästi kanssa määriteltiin esimerkiksi juuri se, että ne tiedot siitä puunkorjuun, mitä kerätään tietoa, niin urakan antaja tietenkin tarvitsee sen esimerkiksi, millaisia tukkeja siellä on katkottu ja minkä verran kuitupuuta, mutta ei kenelle tahansa levitettäväksi. Ja taas vastaavasti sitten, kun siellä ajatellaan juuri sitä urakoitsija metsän puolella, niin kyllä se polttoaineen kulutus hänelle on tietenkin ensisijaisen tärkeää tietää ihan kuin kannattavuuslaskelmankin kannalta, mutta sitten taas urakan antaja, jos se niin kuin polttoainekulutusta ajattelee, niin sehän voi olla myös keskeinen semmoinen tieto, missä sitten väärinkäytettynä sillä voidaan vaikuttaa se urakkahintaan, mikä voi olla sitten taas se urakan tekijän niin kuin intressien vastaista. Mutta tuommoisilla. Kiitos. Joo. Kiitoksia. Nyt annetaan Olli-Pekalle puheenvuoro. Joo. Ilmeisimmin näkyy ja kuuluupi. Joo, hyvin näkyy ja kuuluu. Selvä. Kiitoksia kutsusta. Mä koitan nytten, vähän avata viljelijän näkökulmaa tähän asiaan. Ja nämä oli mielenkiintoisia kyllä nämä Jussin sekä Liisan esitykset, koska ne nyt vähän antoi mulle tähän sekä selkänojaa, että sitten toisaalta mä vähän haastankin heitä tässä asiassa.
otsikko oli datan keräys kasvitiloilla ja nimenomaan mä koitan pidättäytyä nyt tässä datan keräyksessä. Lisäsin siihen tuollaisen etulausekkeen kuin datapellon laidalla, joka tulee vähän tuolta yhteistyökumppaneiden kautta tuohon. Tähän datamaailmaan koitin olla pitkään sotkeutumatta, siis siinä mielessä, että kun puhutaan puhtaasti datataloudesta ja datasta, mutta niin siinä nyt on vaan käynyt, että sitten olen tähän agripuolen datatalouteen sitten jotenkin vaan pikkuhiljaa sen neuvontatyöni, mitä mä teen myös, niin sen myötä sitten sotkeutunut. Mä lyhyesti esittelen ensin vähän tilaani, jotta tiedätte, millainen tausta mulla nyt on. Eli tosiaan teen maanviljelijätyötäni täällä Salossa ja siinä on taustakuvana osa mun maatilaani ja tilakeskus näkyy siellä keskivaiheella kuvaa ja mä teen viljelytyön ohella neuvontatyötä suoraan viljelijöille, mutta muun muassa tuon Liisan kanssa tehdään sitten yhdessä töitä välillä ja monen muunkin tahon kanssa ja yhä ehkä enemmän nyt sitten ollaan kallistuttu vähän sinne datatalouden puolellekin. Lähinnä sillä, en sillä mielellä, että mä olisin mikään datatalouden asiantuntija, vaan se, että ne datatalouden asiantuntijat tarvitsevat meitä maanviljelijöiden ääntä siellä, koska heidän ymmärrys on vähäinen taas siitä, mitä tapahtuu maatiloilla. Mutta kiinnostus tuntuu olevan onneksi aika kova. Sitten mä teen maatilan mittakaavan kokeiluviljely olen aika paljon tehnyt vuosien saatossa. Sitten on tosiaan tätä tietotyötä ja sitten paljon yhteistyötä eri näisten hankkeiden, yritysten, organisaatioiden, hallinnon, luonnonvarakeskus ja monta muuta asiakasta ja kasvatien työtä. Ja jos nyt puhutaan ihan datan keräyksestä, niin onko mulla täällä tämä piirtotyökalu, niin tuollahan näkyy jopa tuollainen datan keräyslaitekin ihan tässä kuvassa. Tällainen fyysinen laite, millä maaperän kosteus, lämpötila ja sähköjohtavuustieto on kerätty. Nyt se ei ole tällä hetkellä kyllä toiminnassa, mutta aika monta vuotta se tuolla pyöri. Siinä on vähän historiatietoa mun maatilasta. 34 hehtaaria oli, kun mä aloitin 30 vuotta sitten. Nyt ollaan 94 hehtaarissa. Puolet on suunnilleen omaa ja puolet vuokrattuu. Syysvehnää viljelen pääkasvina, olen aina oikeastaan viljellyt. Ollut jo melkein alkua josta asti mun pääkasvina, niin ne tulee olemaankin tässä jatkossakin. Öljykasveja on viljelty aina meidän tilalla oikeastaan ja siemenviljaa mä viljelin tuossa 90-luvulla 2010-luvulla asti, mutta se on jäänyt nyt pois erinäisistä syistä. Tällä alueella poikkeuksellisesti, eli täällä Haliko-alueella, miltä tuo maisema on myös mun viljelyksiltä, niin täällä näissä maisemissa aika paljon viljellään kevätvehnää, mutta mä en ole sitä ikinä oikeastaan viljellyt hyvin, hyvin vähän. Sokerijuurikas lopetettiin 90-luvulla ja oma viljelystrategiani ei perustu nurmeen, vaan se perustuu sitten, tai nurmikiertoon, vaan se perustuu muihin kasveihin. Ja mitä ne muut kasvit sitten on, niin siinä on vähän viljelyhistoriaa siltä kantilta, että mitä kasveja mä olen milloinkin ottanut viljelyyn. Eli nyt on tullut sitten kohti jo 15 vuotta syyrapsia viljeltyä. Kumina tuli 2015-16. Sitä on ollut ja välillä ei ole ollut. Syysohraa toivottavasti saisi kylvettyä taas tänä syyskesänä. Ruista on ollut vasta vuodesta 2017, siinä on sitten kokonaismäärät noista kasveista, mitä mä olen viljellyt kurallani. Ja sielläkin on tietysti sit yksi tiedonkeruuväline tuo leikkuupuimuri. Monessakin mielessä vanhakin puimuri voi olla tiedonkeruuväline, kun sitä vähän, tai datankeruuväline nimenomaan, kun sitä vähän varustelee
Sitten mitä tulee siihen haastamiseen, niin se Jussin kysely, en kyseenalaista kyselyä, mutta haastan siinä mielessä, että ensinnäkin tämä data on hirveän vaikea asia, ja siksi mä otin tähän tämmöiset peruskäsitteet, mitkä olisi voinut olla Liisankin esityksen alussa, mutta hyvin ne toimii tähänkin kohtaan, eli nimenomaan datan määritelmä on se, että se on digitaalisesta toiminnasta. Missä se on tuolla? Digitaalisesta toiminnasta syntyvä jälki. Eli siinä mielessä ruutupaperi ja kynä eivät ole datan keruuta. Ja se, missä mä maatilalla keskittyisin, niin se on tämä punaisella korostettu. Eli arvoa syntyy, kun dataa jalostetaan tiedoksi ja sen avulla kehitetään toimintaa. Mä olen niin kuin sitä mieltä, että oli se kasvi tai eläintila, niin se datan avulla toiminnan kehittäminen on se pääpainopiste, ei niinkään mikään datan myynti. Ehkä se jonain päivänä voi sitäkin olla. Ja sitten vielä vaikeampi käsite mun mielestä on tämä datatalous. Eli se datatalous on talouden osa-alue, jossa liiketoimintamalli perustuu tiedon hyödyntämiseen ja käyttöön eri tavoin. Eli mulle ainakin tämä datatalous maanviljelijänä on kovin vaikea käsite ymmärtää. Mä olen yrittänyt sitä nyt opetella tässä viime kuukausina, ehkä vuoden verran. No toi reilu datatalous oli, Liisa siitä mainitsikin, mutta se ei ole ehkä ihan mun tämän päivän ytimessä. Sitten on asia, missä mä nyt haastan niin kuin sen kyselyn, että, tai mä en haasta, vaan mä uskallan sanoa, että siinä viljelijät olivat vastanneet väärin, koska tämä ei voi olla nollaa. Siellä oli vastauksia 0-12 ja en keksinyt tilannetta, että voisi olla nykyaikainen kasvinviljelytila, josta ei keräänny digitaalista tietoa. Eli nolla on väärä vastaus. Siinä olen vähän luetellut niitä tiedon niin sanotusti kerääjiä. Se kerääjä voi olla tilan ulkopuolinen taho tai sitten tilan edustaja tavalla tai toisella, mutta se on 100% varmaa, että kaikilta kasvinviljelytilailta kerääntyy dataa. Sitten jos olisi tukijärjestelmän ulkopuolella eikä olisi älypuhelinta eikä pankkitiliä, niin ilmeisesti siinä tilanteessa voisi olla sellainen tilanne, että kasvinviljelytilalta ei kerääntyisi dataa. Sellaista yhdistelmää ei tietääkseni voi olla, koska ilman pankkitiliä ei kai voi pitää maatilaa. Tosiaan niin hallinto, esimerkiksi tukihaku on hyvä esimerkki siitä, että vaikka ne manuaalisesti usein syötetäänkin sinne järjestelmään ne tiedot, mutta se on sitten digitaalista tietoa ja nythän sinne kerääntyy sitten tietysti ihan automaattisestikin sitä tietoa yhä enemmän, varmaankin vuosi vuodelta yhä enemmän. No sitten ei tarvitse olla kummonenkaan traktori, niin se kykenee jo keräämään dataa. Tosin mulla taitaa olla niin vanha-aikaiset traktorit, että ne itsessään oikeastaan kerää juurikaan mitään, mutta kyllä varmaan kerää jotain, jos sinne liitetään joku laite, joka pystyy sen lukemaan. No sitten on nykyaikaiset peltotyökoneet, luonnollisesti viljan kuivaamot ja yleisin varmaan se, mikä kännykästä löytyy, erilaiset mobiilisovellukset. Ja sitten kaikkein tyypillisen on varmaan datankeryssä se, että kännykällä otetaan valokuva kasvustosta tai työvaiheesta tai työkoneesta tai johtosarjasta tai mistä tahansa, kun sitä korjataan. Niin se ei tarvitse olla älypuhelin, niin siinä kerättiin silloin dataa. Ja tietenkin kaikki netin käyttö
kaikki ostokset käytännössä kerää dataa. Kansainväliset satelliittijärjestelmät on se, mitä ei kukaan voi estää. Eli kaikilta meidän peltolohkoiltamme kerätään satelliittikuvia 3 kertaa viikossa, pois lukien sitten tietenkin se, että pilvet voi olla edessä, eli se on kelvotonta se data. Sitten on viljelyohjelmistot, joihin syötetään tietysti usein käsiin se tieto, ei kaikkea tietoa enää nykyään. Et siinä ollaan vähän rajamailla, että onko se viljelyohjelmisto sitten datan keruuta vai onko se ruutupaperi ja kynä. Se on siinä rajalla tavallaan. No sitten kuten mainitsin, oli pankkiohjelmat, taloushallinta, kauppaliikkeet, tietenkin kaikki ostokset, mitä me tehdään hankkijalan, annen, Berner, ties, mitä kerää meistä dataa. Tuotantopanosvalmistajat pystyy keräämään kasvisuolainen, lannote ja muut. Ja sitten luonnollisesti sadon, viljasado-ostajat, öljykasvisado-ostajat keräävät meistä tietoa. Myös antavat meille laatutiedot ja muut. Se on dataa, mitä suuremmissa määrin ihan tärkeääkin. Ja kuten sanottua, niin lähes kaikki toiminta kerryttää dataa. Ja sen kerääntymistä on käytännössä mahdotonta välttää kokonaan, vaikka kuinka haluaisi. Ja kuten mä sanoin, niin se on hyvin vaikea välillä hahmottaa. Me huomattiin siitä kyselystäkin, että monet vastaajat ei ollut huomannut, että heiltä kerätään dataa. Tai että heillä voisi olla jopa tosi hyödyllistäkin dataa. Mutta se on tosi vaikea hahmottaa, koska ei se ole materiaa. Se ei ole silmin nähtävää, eikä käsin kosketeltavaa, eikä haistettavaa, eikä maistettavaa. Mutta viimeisessä on se tärkein asia, eli tämä koneellisesti kerätty maatiladata, niin se on faktaa. Eli se ei ole kenenkään mielipide, se ei ole juoru, se ei ole huhu, se ei ole valhe tai tarina. Ja se on se syy, miksi se on hyödyllistä. Mä nyt ota kantaa siihen, että miten me saadaan se hyödynnettyä, koska mun otsikko oli datan keruu. Mutta tämä on niinku se juttu mun mielestä, eli se on faktaa. Se ei ole sitä naapurin höpinää, että se sanoo, että mä kuulin, että niin tapahtui. Kun se ei osaa se kone valehdella. Tosin tekoäly voi joskus osata tulevaisuudessa valehdellakin ehkä, mutta nyt tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa. Se on faktaa. Ja nyt mä puhun nimenomaan sitä niin sanotusti koneellisesti kerätystä datasta. No sitten, kuten sanottua, niin se datapellosato saadaan hyödyksi vain sitten sitä kerättyä tietoa käyttämällä. Että se on siellä kovalevyllä tai pilvessä, niin siellähän se ei se sinänsä mitään tee, vaan se täytyy käyttää tavalla tai toisella. Ja miten se sitten käytetään, niin toivottavasti tämän päivän aikana siihen saadaan vähän lisää vastauksia. Niitä mun mielestä lisäesityksessä jo tulikin. Itseltäni mä otin tuohon nyt esimerkin, eli tämä nyt sen takia, kun tämä on nyt uusin esimerkki mulle, tämä ei ole vielä ihan käyttökunnossakaan, mutta mulla on kasvustokamera ja se kasvustokamera kerää dataa ja sitten se joko suoraan tai sitten myöhemmin, niin mä sitten hyödynnän käyttämällä sitä dataa sitten lannoitukseen, nestelannoitukseen. Tämä oli vain nyt yksi ainoa esimerkki itseltäni. Siinä mun esitys, ja sitten mä en katsonut nyt kelloa, että oliko meillä enää kysymyksille aikaa, mutta tarkoitus oli niin, että olisi aikaa. Kyllä meillä on. Sä pidit sen verran lyhyen puheenvuoron, että vaikka mulla heti aloituspuheenvuorosta meni yliajalle, niin kyllä tässä on aikaa. No hyvä, tää oli vähän ajatuskin, että mä ajattelin, että jos tulisi niitä kysymyksiä, niin mielelläni kyllä vastailisin kysymyksiin. Onko Olli-Pekalle kysymyksiä? Liisalla on käsi pystyssä. Niin, no mä haluan tietää, että onko sulla nyt, kun sä oot perehtynyt tähän datatalouteen nyt enemmän, niin onko sä
kyennyt hyödyntämään tuota dataa, mitä sä keräät, niin paremmin jo? Tai onko sulla suunnitelmia jo paremmin siihen? Miten sä hyödynnät dataa? En ole vielä perehtynyt, mutta tietysti se aina sitä, mä niin kuin pakostakin joudun sitä koko ajan enemmän perehtyä siihen asiaan, mutta sanoisin nyt niin, että se suunta on varmaan, tai se on se, että kun mun ymmärrys lisääntyy tähän vaikeaan asiaan, niin sitä myötä mä pystyn niin kuin hyödyntämään paremmin sitä kertyvää dataa. Mutta se, mitä alussa niin kuin näkyi siinä kyselyssäkin, että me tarvitaan sitä koulutusta tosi, tosi paljon. Eli siinä heräsi semmoinen ajatus, että ei vaan joudutta siihen tilanteeseen, missä nyt ollaan. Osa maatiloista on laiminlyönyt niin totaalisesti tärkeimmän kehityskohteen, eli tämän maatilan digitalisaation, että me niin kuin vieläkin tukikoulutuksissa joku huutaa aina väliin, että kun ei kaikilla ole sähköpostiosoitetta tai kaikille jotain täysin, mikä on niin kuin mun mielestä niin valtava laiminlyönti maatilan kehitystyössä, että ei vaan jouduttaisi siihen samaan tilanteeseen nyt sitten tämän datahyödyntämisen kanssa. Et 20-30 vuoden päästä vielä joku huutaa, kun ei me osata hyödyntää tätä dataa. Ja mä koen sen niin totaalisena laiminlyöntinä, eli tilan kehittäminen on niin kuin tässä sähköposti esimerkiksi tai älypuhelin esimerkiksi laiminlyöty niin totaalisesti, että tämmöisiä tilanteita ei saisi tulla. En tiedä, miten ne pystytään välttämään, mutta mä koen ne niin kuin semmoisena tietynlaisena uhkana. Oliko muuta? No, sulla oli vissiin kiire kanssa maataloushommiin, että jos on vielä kysyttävää, niin... Joo, mä en malta, kun aurinko paistaa ja nyt lopultakin tämä keli. Tätä on odotettu, kun kuuta nousevaa, niin mä joudun ulkotöihin tästä lähtemään, tai saan lähteä varmaankin. No, kyllä se tässä vaiheessa vuotta taitaa ennemmin olla, että saa lähteä. Joo, on se joo. Joo, jos ei muuta kysyttävää, niin mulla on vähän tai pari kommenttia. Joo, siihen viljelijäkyselyyn oli myös sitellä, että kun sitä laati, niin yritti miettiä sitä, että mitenkä niin kuin sieltä saataisiin se, että kaivettua se, että kaikillahan syntyy sitä dataa, mutta niin ei siinä nyt sitten lopulta onnistuttu siinä, että se olisi kaikilta jotain tullut, että kalskahti kyllä korvaa muun muassa se, että niin viljavuusanalyysiä oli montakin kasviviljelytilaa, jotka ei tehnyt sitä ollenkaan. Siellä oli suuriakin tiloja, jotka ei sitä tehnyt. Että en jotenkin usko, että käsittääkseni se niin on, että sitä ei tarvitse ottaa, jos niin tuo ei lannoita ollenkaan. Mutta jotenkin en usko, että sellaista tilannetta kumminkaan olisi. Niin tuosta varmaan oli just se juttu, että sitä ei niin kuin koeta dataksi. Niin, se justiin. Että mä olen tätä... Monessa näissä meidän dataporukoiden tapaamisissa ja muissa palavereissa joutuu toistamaan yhä enemmän, että se on tosi vaikea asia ymmärtää, että mikä sitä dataa on. Mä huomasin sen ihan samassa kyselyssä, että miten siellä luki vain 88%. Joka ei tietääkseni voi oikeastaan olla mahdollista. Joo, näin mäkin sen olen ajatellut. Ja sitten oli kommentti tuohon siihen datahyödyllisyyteen, että joo, se koneellinen data, kun se on tosiasia, se on kerätty. Tietysti se sitten tarkkuus vähän vaihtelee, mutta kumminkin, että se on faktaa se data siellä. Ja sittenhän se on tosi hyödyllistä ja moninkertaistakin hyötyä siitä saa sitten, kun sitä kerääntyy niitä aikasarjoja, että kun vuosittain sä keräät niitä dataa sieltä pellolta ja konetöistä sun muualta, niin se hyöty moninkertaistuu. Ja ihan vaan siinäkin niin kuin itselläkin, että monta kertaa muistaa, että jonain vuonna oli tällainen keli ja
silloin viljeltiin näin ja näin, että onko siinä yhteyttä. Sitten käytkin katsomassa tietokoneelta, että miten se oikeasti oli, niin sää oli sitten aivan jotain muuta kuin mä olin muistanut. Ja valokuvat ja videoklipit on se, mitä käytän tosi paljon, että neuvontatyössä sekä omallakin maatilalla, niin se on varmaan se tehokkain ja nopein keino katsoa, palata siihen yhden vuoden tai kahden vuoden takaisin hetkeen tai lohkolle, että mikä se oikea, niin kuin, mitä oikeasti tapahtuu. Ja sehän on, mitä mainiointa, kerätyn datan hyötykäyttöä. Kyllä. Joo, kiitoksia Olli-Pekka hyvästä puheenvuorosta. Ja niin päästetään korkeamman Arto seuraavaksi ääneen tästä kotieläinpuolen datan keräämisestä. Onko Arto linjoilla? Näkyy olevan. Noin, terve. Niin. Tosiaan mun puolesta, että mulla nyt annettiin tuosta datankeräys kotieläintilolta sitten aiheeksi, että jatketaan tästä äskeisestä puheenvuorosta sitten tuosta, ja laitetaan tuosta nyt vähän vielä esitystä sitten päälle, niin saatte ihmetellä. No, siitä niin. Mutta tosiaan niin datankeräys kotieläintilolla. Tässä nyt puhuttiin AMP-esityksessä, on nyt tähän mennessä puhuttu aika paljon tämä datan keruusta ja mitä sillä tehdään ja onko se kerääminen vaikeaa ja onko tässä hommassa oikeasti mitään pointtia, kun sen kumminkin kun maatilallakin tehdään liiketoimintaa, niin saadaanko tästä semmoinen hyöty, että sitä oikeasti saadaan euroksikin muutettua tämä koko hässäkkä vai onko tämä vaan sitä kertaa dataa datan takia? Mutta sitten se, että mitä tätä nyt sitten on kotieläintilolla, niin tuotantodata ja talousdata ja sitten vielä laitoin tämän kohdan muu data. Tuotantodata on aika yksioikoisesti selitettävissä, että mitä se on ja samoin talousdata, mutta sitten tähän nykyään kun maailma muuttuu, niin siihen tulee paljon tämmöisiäkin arvoja, mitä ei voida ehkä ihan suoraan tuotannollisesti ja taloudellisesti perustella, vaan liittyy johonkin muuhun. Ja sitten yhtenä isona asiana on sitten tätä, että kun kerätään dataa, niin mikä se reaaliaikaisuuden tarve on? Onko se semmoista dataa, että me tarvitaan heti nyt välittömästi se käyttöön, vai onko sillä mitään merkitystä, että kerätään vaikka vuosiviiveellä, jos sitä asiaa kärjistää? Niin tämähän on yksi iso asia sitä, että miten me voidaan kerätä se data. Jos se riittää tosiaan se vuoden väli siihen datan keräämiseen, niin sehän on oikeastaan ihan sama, vaikka se tuotetaan teillä se tietokirje kyyhkyllä sinne, niin se ehtii kyllä sieltä, mutta se, että jos se data pitää olla välittömästi käytössä, että me voidaan välittömästi esimerkiksi vaikka ruokinnassa puuttua siihen virheeseen, niin se data pitää olla heti käytettävissä, jotta me voidaan vastata sitä. Esimerkiksi lypsykarjatilollakin se, että meillä on ruokinta yhden päivän pielessä, niin riittää pilaamaan pitkän aikavälin tuotoksen jo pelkästään sillä. Että se ei välttämättä ole niinkään, kun ajatellaan sitä, että onko se nyt niin justiinsa, koska se data tulee, mutta sillä voidaan olla, kun kumminkin eläviä eläimeten kanssa touhataan, niin semmoisella lyhyelläkin aikavälin datan puutteella voi olla merkittäviä seuraamuksia tilan sen vuoden talouteen. Ja sitten siinä nyt oli tämmöinen pieni lainaus tähän väliin oikeastaan, mutta tämän on tehnyt tämmöinen kaveri, joka on johtajana tämmöisessä firmassa kuin Raymond James, ja tämähän noita Yhdysvaltojen isoja niin sanottuja sijoituspankkiiriliikkeitä, eli he tuhlaa niin kuin ammatikseen asiakkaaseen rahoja, tai siis anteeksi sijoittaa niitä. Ja tällä oikeastaan ajetaan takaa sillä, että se on oikeastaan ihan sama, vaikka te keräätte kaiken mahdollisen datan, mitä te saatte irti, mutta jos ette voi luottaa siihen dataan, niin sillä datalla ei tee yhtään mitään. Että hyvä esimerkki vaikka tämmöinen, että kun nyt on esimerkiksi karjatilo oli yleistynyt tämmöisen niin sanotut rehun NIR-analysaattorit, jolla mitataan sitä rehuarvoja siitä rehusta. Ja niillähän on tällä hetkellä hyvinkin suuria eroja, kuinka tarkkoja tuloksia ne pystyy tuottamaan. Okei, se näyttää siellä laitteen ruudulta ihan kivalta, että kuivaine on tuo ja valkoine on tuo, mutta se välttämättä siinä voi olla semmoinen 30-40% heitto, jolloin se tulos on niin kuin täysin turha, sillä ei tee yhtään mitään, tai jos tekeekin sillä, niin sillä viimeistään saa tilan talouden kippaamaan, jos sillä alkaa ruokkimaan. Mutta tämähän on, että tähän niin kuin datan keruuseen on olemassa kaiken näköistä hienoa teknistä vempainta ja ohjelmistoa kaikkea tämmöistä,
Mutta niin kuin tässäkin, niin sehän ei saisi olla se varsinainen tekninen lähtökohta, se itseisarvo siinä, vaan se, että me saadaan semmoista dataa, jolla oikeasti voidaan tehdä jotakin, ja se jotain semmoista dataa, millä me voidaan tilan liiketoimintaa kehittää, eli saadaan sinne viivan alle jäämään enemmän euroja, tai sitten saadaan jotakin muuta lisäarvoa tuotettua. Sitten tuotantodatasta oikeastaan tässä sitten. Siellä on tämä tuotanto-ohjausjärjestelmät, anturit, tiedonkeruujärjestelmät ja ulkopuoliset järjestelmät. Nämähän on ne, minkä tilalla, karjatilalla tai ylipäänsä kotieläin tilalla kerätään yleensä sitä dataa. Ja tässä on nyt ehkä ulkopuoliset järjestelmät, jos aloitetaan, niin siellähän monestihan on sitten se, että se on joku se meijeri tai se on se teurastamo, josta me saadaan se lopullinen data, paljonko me tuotettiin ja mistä me saadaan oikeasti tilitys. Tämähän sinänsä eroaa niin kuin esimerkiksi jostakin valmistavasta teollisuudesta siitä, että oikeasti se teidän myytävän lopputuotteen määrä ja se hinta määräytyy vasta sen jälkeen, kun te olette luovuttanut tuotteen tilan ulkopuolelle, eli loppua, niin sanotusti teidän asiakkaalle, ostajalle. Ja se määrää vasta sitten periaatteessa hinnan, eli se käytännössä, jos teurastamoonkin menee lihat, niin sieltä vasta teurastamossa määritellään ja arvostetaan se, että paljonko siitä teidän toimittamasta lihasta saa tilitystä, jolloin te olette kumminkin aika vahvasti sitten sen niin kuin teidän ostajan armoilla siinä, että mitä siitä tulee tilitystä, ja siinä mielessä siitä tilitysdatasta pitää olla hyvinkin kiinnostunut. Ja samaten sitten siinä voi miettiä sitä keinoja sitä, että miten pystyy arvostamaan jo sillä, että tilalla ennen kuin sinulla uutetaan loppua asiakkaalle se niin sanotusti se teidän tuote, että pystytäänkö sitä mitenkään mittaamaan, että pystyttäisiin osoittamaan, että onko tässä niin sanotusti, ollaanko samalla linjalla niin sanotusti asiakkaan kanssa siitä, että miten se hinta määräytyy. Esimerkiksi jos teillä lähtee maitoauton kyytiin vaikka teidän oman tankin mittarin mukaan 5000 litraa ja meiristä tulee tilityslappu 4500 litraa, niin voi herätä kysymys sitten, että minkä 500 litraa jäi välistä. Että onko anturivirhe jommassa kummassa päässä, tai mistä se ero johtuu, vai onko joku määrittelyvika. Että kaikkihan on mahdollista tätä nykyään, mutta se, että jos ette mitenkään esimerkiksi seuraa sitä, että paljonko teillä on tankissa maitoa, ja te vaan luotatte kylmästi siihen meerin lappuun, niin ettei saa ikinä semmoista virhettä kiinni. Ja samaten sehän on, että kun kumminkin maidonhinnoittelu perustuu aika pitkälle siihen, että sitten otetaan näyte, silloin tietty laatu, ja sen laadun mukaan maksetaan se lopullinen hinta siinä. Ja samaten se on teurastamossakin se, että teille tulee kumminkin, että se teidän liha arvostetaan ja sen mukaan se loppuhinta määräytyy. Niin tämä on periaatteessa hyvä esimerkiksi tästä ulkopuolisesta järjestelmästä, mitä kannattaa olla kiinnostunut, ja se data pitäisi jollakin tavalla saada itselle käsiteltäväksi, että tiedetään missä mennään. Ja samaten just sitä, että pystytäänkö sitä hyödyntämään omissa järjestelmissä sitten, että jos tällä kierroksella saatiin lihasta tämmöinen hinta ja näin paljon kiloja, niin mitä me voitaisiin parantaa meidän ruokintaa, että niitä olisi enemmän tai parempi laatuista. Sitten tämä tuotannonjärjestelmät on varsinkin niin kuin lypsykarjapuolella ja robottitiloilla aika pitkälläkin. Kaikilla käytännössä on jonkinmoinen järjestelmä. Ja samaten niin kuin lihapuolellakin on sitten yhtä lailla mahdollista olisi ottaa näitä järjestelmiä käyttöön. Sehän pystyy olemaan päiväkasvun seuraamista, rehonkulutuksen seuraamista, ihan tämmöisiä yksinkertaisia asioita, jolla on selkeä taloudellinen merkitys sille tilalle. Ja samaten se, että kuinka saadaan pidettyä eläimet terveenä. Ja tässähän korostuu tietyllä tapaa, varsinkin just näissä robottiohjelmistoissa sitä, että siellähän on tietyllä tapaa aletaan pikkuhiljaa päästä tähän tiedon avoimuuteen. Eli sielläkin on aika pitkällä tähän mennessä vallassa se, että kun sä oot valinnut tietyn niin sanotusti robottimerkin tai tietyn laitetoimittajan, niin aika pitkälle sä oot sitten siroksiseen datan kanssa siihen kyseiseen firmaan ja ollaan vähän niin kuin sen firman almujen varassa. Mutta nyt ehkä alkaa nämä uusimmat versiot robottiohjelmistoista tulemaan vihdoinkin siihen pisteeseen, että niillä oikeasti voidaan sitä dataa sieltä saada pihalle, että sitä voidaan ulkopuolisella järjestelmällä myös analysoida, koska se on kumminkin se, mitä se data näkyy siellä dashboardissa, vaikka robotin ohjelmistossakin, niin se on aika pitkälle kumminkin se laitetoimittajan määrittelemään, mitä sä näet sieltä. Ja esimerkiksi talous- ja tuotantodatan yhdistäminen vaatii sitä, että data pitää myös sitä robottiohjelmista saada eteenpäin. Sama homma vähän, että jos on ollut vaikka se hieno ja kallis apekärry, niin se, että paljonko te kiloja sinne jaatte, niin esimerkiksi sekin, että se data saataisiin suoraan sieltä vaakaohjelmistosta pihalle ilman, että te pidätte sitä ruutuvihkokirjanpitoa ja syötätte Exceliin itse tietoja, niin sekin on yhdenlainen helpotus siihen, että saataisiin oikeasti pidettyä kirjaa,
mitä siellä tehdään. Ja tämähän korostuu sitten siinä, että kun tilan koko on kasvanut siihen pisteeseen, että siellä on useampi ulkopuolinen työntekijä, niin miten pystytään järkevästi hallinnoimaan sitä, että se data tulee kerättyä samalla tavalla. Sitten tietysti on tämä nimenomaan, että kun puhuttiin ruokinnastakin, niin yhtä lailla muukin tuotantopanokset on semmoista tuotantodataa tilalla, josta pitäisi olla jollakin tasolla tietoinen, paljonko sitä kuluu ja paljonko sitä tarvitaan. Ja tässähän on tietyllä tapaa nyt korostuu sitten se, että miten erotetaan niin kuin hyvin pärjäävä tila ja huonosti pärjäävä tila. Että jos on tila se, sillä tasolla, että se on saanut niin sanotusti tuotantonsa OK-kuntoon, ja eikä ole päässyt ylivelkaantumaan tai tekemään muuta yhtä hazardia liiketoiminnallista harha-askelta, niin sen jälkeen aika paljon kotialan tilalla merkkaa myös se, että osataanko varaston hallinta. Se, että esimerkiksi säilöriho kerätään joka vuosi varoksi 100 000 euroa ylimääräistä varastoon sen takia, kun ei osattu laskea, että paljonko sitä rehua vuoden aikana kuluu, niin siinähän äkkiä aiheutetaan vähän tämmöinen itsellä niin sanottu kassa-ohjelma vähän niin kuin tyhjästä. Että se, että okei, siinä varauduttiin hyvin talveen, mutta toiset oliko sen arvosta, kun ei saa talven tuotannosta ja mehän käteen mitään. Ja kassa on kuiva. Ja samaten tämä ehkä tuotantopanostenkin ostamiseen tulee, koska niin kuin esimerkiksi monessa, kun perataan tuon normiyrityspuolelle, niin puhutaan varastonhallinnasta valmistamassa tuotannossa, niin yllättävän pienellä firmallakin on hienot tuotannonhallintajärjestelmät varastonhallintaan nimenomaan, että miten pystytään tuottamaan oikein määrä tavaraa ja miten pidetään oikein määrä tuotantopanoksia varastossa. Esimerkiksi monelle tilalle, jos kysytään vaikka semmoinen, että paljonko tonneina vuodessa menee täysin läpitte, niin voi olla yllättävän vaikea kysymys, vaikka se on yllättävän iso asia, jos lähdetään esimerkiksi vaikka rehuja kilpailuttamaan tai yritetään pähkäällä sitä, että jos rehuhinta nousee 50 euroa tonni, niin paljonko se tekee vuositasolla, niin välttämättä sitä pohjalukua ei tiedetä, jolloin tässä tietyllä tapaa se varastonhallinnan datakin korostuu siinä, että mitä voidaan hallinnoida siihen, että mihinkä rahat hussataan vuoden aikana siellä tuotannossa, että ollaanko me tuotantopauksiin sijoitettu oikeamman rahaa, että me taataan tuotantovarmuus, mutta kumminkaan ei kassaa vedätä kuiviksi sinne varastoon. Ja sitten yhtenä asiana on sitten vielä tuotantoon liittyen on sitten tämä työaika. Työaikahan isollahan kotieläintilalla, että se ei välttämättä se työvoimakustannus ole silti niin iso osa kuin esimerkiksi nämä rehulaskut niin sanotusti liikevaihdon osalta, mihinkä sitä rahaa hussataan. Mutta sitten toisaalta taas työaikaseuranta on siinä mielessä tärkeää, että varsinkin jos on paljon ulkopuolista työvoimaa ja miksei myös yrittäjän oma jaksamisen osaltakin, että mihinkä se työaika kulutetaan, tehdäänkö sille jotakin järkevää vai tuhlaantuuko sitä aikaa hervottomasti semmoiseen työtehtäviin, jotka olisi helposti niin sanotusti koneellistettavissa, eli saata suora lisäarvo siitä. Vai onko se sitä just sitä, että kun ei asiaa seurata, niin ei tiedetä, että ne työntekijät esimerkiksi tuhoaa terveytensä tiettyyn työtehtäviin ja sitten ollaan niin sanotusti ei tyytyväisiä koko hommaan sen takia, kun sitä työaikaa palaa, niin hervottomasti siihen yhteen ikävään hommaan. Että olisiko siinä mahdollista se. Mutta jos emme tiedetä yhtään, mihinkä se aika menee, niin sitä on mahdotonta seurata. Ja sitten samantien vaikka esimerkiksi robottitilallahan tämä korostuu siinä, että kun esimerkiksi lypsi isona osana on automatisoitu, mutta ollaanko saatu myöskään niitä muita työprosesseja kuntoon, että onko ne kannattavia, jos meillä ei tiedetä, mihinkä niiden työntekijöiden aika tulee, eli meillä ei ole sitä työaikadataa olemassa. Sitten talousdata, se, että kun me ollaan saatu nyt tuotannosta dataa revittyä niin sanotusti irti tuossa, niin sitten se, että se pitäisi monesti se, että me saadaan eurot esiin tästä, että onko tästä kohon datan keruusta yhtään mitään hyötyä, niin meidän pitäisi pystyä yhdistämään se talousdataan. Kirjanpito-ohjelmistohan on siinä mielessä tärkeä työkalu tässä, että kun teille tulee niitä laskuja, teille tulee rahaa jostakin, niin ne saataisiin reaaliaikaisesti ylös siinä, että miten sitä rahaa menee ja tulee. Että me pystyttäisiin yhdistämään tuotantodataan, että me esimerkiksi saataisiin selville, että mikä on esimerkiksi vaikka maidon tai lihan niin kuin oikea kustannus. Että esimerkiksi se, että jos meillä lähtee nyt vaikka tänä päivänä 100 tonnia teuraaksi, niin me pystyttäisiin sitten välittömästi laskemaan sitten, kun teurastamolappu tulee, että mikä se kate siinä tuli olemaan, mentiinkö miinuksella, tienattiinko siinä, vai onko jotakin semmoista, mikä sen datan perusteella pitää pystyä parantamaan. Ja tässähän tietyllä tapaa tullaan sitten siihen, että okei, ne kirjanpito-ohjelmiston verran lätkiä ne kulut menemään sinne,
mutta sitten tässä tulee ehkä korostua tietyllä tapaa tämä budjetointi ja kulujen kohdentaminen, että ollaanko pystytty esimerkiksi meidän kulut ja menot jakamaan niin, että me saadaan sitä järkevästi pelkästään maidon tuotantoon tai esimerkiksi vaikka proskun kasvatukseen kohdistuvat erät erikseen, että meidän tarvitsee niin sanotusti käsipelillä joka kuittia käydä läpi, että mihinkä se kohdistuu, ja ollaanko me pystytty tekemään esimerkiksi yleismenosta järkevät poliittiset linjaukset, että mihinkä ne kohdistuu, että me voidaan järkevästi kehittää sitä tilan tuotantoa. Esimerkiksi se, että jos te laskette vaikka, että paljonko yhden lihakilon tuottamisen niin kuin rehukustannus on, ja sitten te vedätte hatusta siihen budjettiin tuo niin sanotusti säilöerun hinnan, niin siinä mentiin jo pahasti pakkasen puolelle. Tai se, että se on niin kuin sanotaan vain omaan käyttöön oleva luku, jolle mitään reaaliaikaista merkitystä, jos ette se laske sitä alusta alkaen niin, että teillä on oikeat luvut siellä taustalla, eikä vaan tämmöiset, että sitten on puolet vetästy hatusta. Ja sitten se, että kun, jos me saadaan tämä tuotantodata ja talousdata kulkemaan niin sanotusti käsikädessä, me saadaan sieltä järkeviä niin sanotusti tuotantokustannuslukuja pihalle, niin yksi iso asia on sitten, kuinka käyttää tämä ennustamisen ja suunnitteluun hyväksi tämä tietoa, mikä saadaan selville. Ja sieltä tietyllä tapaa on se, että kun, jos tämä tehdään taas perinteisellä maatalousmatikalla, että niin sanotusti kerran vuodessa kerätään luvut ja todetaan, että viime vuosi meni huonosti ja katsotaan sitten vuoden päästä uudestaan, että meneekö yhtä huonosti, niin sillähän ei saada yhtään mitään kehitystä aikaa. Se datan kerääminen on aika lailla turhaa, jos siihen ei reagoida. Ja tällähän tietyllä tapaa, kun sitä dataa kerätään paljon, niin se mahdollistaa myös sen, että sitä pystytään käyttämään oikeasti ennustamiseen. Eli me tiedetään, miten meidän viime sonnierän kanssa kävi, mikä sen kate oli ja mitkä on ne sanotaan kipukohdat, että mihinkä voitaisiin parastaa. Tai just tämän, niin kuin tuossakin, esimerkiksi kasvupuolellahan se on oikeastaan tietyllä tapaa selkeä, että kun me tuotetaan tietty sato, niin mitä me tehtäisiin ensi vuonna eri tavalla, että me ei oltaisi yhtä huonossa tilanteessa, tai se, että jos pärjättiin hyvin, niin mitä me saadaan, että tänä vuonna päästään ainakin samoihin tuloksiin. Sääriskit ja kaikki tämmöiset riskitään siellä on, ja poliittiset riskit ei edes mitä, mutta se, että jos me ei panosteta siihen, mihin me voidaan vaikuttaa, niin me ollaan sitten sanotaan niin kuin konkurssin partaalla siinä kohtaa, kun joku näistä isoista riskeistä eskaloituu, johon me ei voida vaikuttaa mitään. Mutta jos me ollaan näihin riskeihin, mitä me voidaan mitata, mihin voidaan puuttua, panostettu, niin se pienentää sitä riskiä, että me kaadutaan siihen ensimmäiseen ulkopuoliseen ongelmaan. Ja tämähän korostuu perinteisesti maatalousverotuksessa, kun aletaan miettimään sitten vähän, että kun kerätään ne budjetit kerran, niin kuitenkin kerran vuodessa kasaan ja aletaan miettiä, kuinka optimana on verotus. Mutta niin kuin kaikki tietää, niin siinä kohtaa se on vähän niin kuin myöhäistä katua, kun homma on niin sanotusti jo paketissa. Mutta se, että me voidaan suunnitella ennustajalla hyödyntää sitä dataa, niin se on kaikkien kannalta parempi, että me voidaan varautua siihen. Sitten kun puhuttiin vähän, että kun ollaan tuotantodataa ja talousdataa, niin tämähän on siis tämmöistä tiukkaa dataa, jonka löytyy selkeät lukuarvot. Ne on niin sanotusti vakioitua arvoja, jotka niin kuin on yleisesti hyväksyttyjä. Mutta sitten tähän nykyään, kun se, että kun kuluttajille ei enää oikein sanotaan kovat arvot välttämättä ole se homma, millä tätä hommaa saadaan myytyä. Niin sitten on tullut tämmöistä kaiken näköistä muuta, eli kestävän kehityksen luontoarvot, oikeutustuotantoon, eettiset arvot. Eli miten me perustellaan se tuotantoon oikeutus, eli minkä takia me, mitä dataa me voitaisiin tuottaa, millä voidaan todistaa, että se on ihan oikeutettua, että me tuotetaan sitä lihaa tai tuotetaan maitoa. Niin tässä oikeastaan sitten on myös sitten nämä luontoarvot, niin kuin tämä hiilihomma, että miten me todistetaan, että esimerkiksi suomalainen niin kuin lihantuotanto on niin kuin vähän hiilineutraalimpaa kuin esimerkiksi se Yhdysvalloista tuotu avokado, mitä mainostetaan ilmaston pelastajana. Ja sitten, että minkä takia esimerkiksi soija sattuu olemaan kasvissyöjälle syötettynä paljon terveellisempää ja ympäristökestävämpää kuin nauralle syötettynä. Että mitä me voitaisiin sellaista dataa tuottaa, millä todistetaan se tuotannon niin sanottu ympäristöarvo tai sen eettisen arvon lupaus, tai sitten nimenomaan se, että miten tämä auttaa niin kuin kestävässä kehityksessä pelastamaan maailmaa, kun me tuotetaan tällä tavoin. Niin nämä on tiettyjä semmoisia dataan perustuvia asioita, jotka meidän pitäisi jollakin tavalla todistaa.
ettei me jouduta siihen tilanteeseen, että meillä on vain se lipevä myyntimies, joka lupaa kaikkea, mitä loppuasiakas haluaa, mutta sitten tulee loppujen asiakas pettymään, kun ei ole yksikään asia pitänyt paikkaansa. Että meillä on oikeasti jotakin sellaista dataa, mitä voidaan käyttää siihen, että me saadaan meidän bulkkituotteesta oikeasti arvokasta tavaraa, mikä voidaan myydä markkinoilla, että siinä on muutakin kuin hinta, millä sitä myydään eteenpäin. Ja sitten tietysti vielä loppuun tuohon oikeastaan ehkä tuo markkinointi ja loppuasiakasdata, mikä on tietyllä tapaa yksi asia, mikä maataloudessa on laiminlyöty. Eli luotetaan siihen, että ne isot meijerit, isot teurastomat hoitaa sen homman, eli he käyttää sen markkinoita tai loppuasiakasdata hyväksi ja sitten jakaa almuuna loput sitten sinne tilalle. Mutta nämä on tiettyjä asioita, mitä myös tässä nykyään maatilojenkin pitäisi olla kiinnostuneita, että mikä se tuotanto, mikä se tuote on, mitä ne loppuasiakkaat oikeasti kuluttajat haluaa ostaa ja mihinkä tuotantopohjeen suhtautuu kriittisesti. Esimerkiksi tuossakin vaikka nyt Ypskarjan puolella oli tämä systeemi se, että mikä kuluttajamarkkinoissa paljon nousi esille on tämä, että esimerkiksi, että paljonko vasikkaa vieri hoidetaan, kun se syntyy. Se, että siinä antaa vastaus, että juu, ei siinä mitään, että se nakataan heti vaan omaan kettaan, kun se syntyy siinä, niin se on väärä vastaus. Mutta jos se on kuluttaja, se olisi valmiita maksamaan siitä, että se vieri hoidetaan, niin sehän olisi olla tietty data-arvo siinä. Ja sitten oikeastaan vielä sitten se, että kun nyt ollaan puhuttu, mitä data on ja mitä se voisi mahdollisesti hommata, niin tämä, että sillä olisi jotakin järkevää käyttöä, niin se pitäisi pystyä keräämään yhteen osoitteeseen. Se, että sitä käytetään sitä dataa useammalla ohjelmalla, sitä kerätään useammilla ohjelmilla, se hyötykäytetään käytetään useammalla ohjelmalla, se ei varsinaisesti ole se ongelma. Mutta se, että kun sitä lähdetään analysoimaan, että sillä voidaan keksiä uusia tarkoituksia, niin se vaatisi sitä, että meillä pitäisi olla joku yhteinen kerualusta sitten tai ohjelmisto, jolla sitä voidaan hyödyntää. Tai sitten meillä pitää olla tähän datan yhdistämiseen huomattavasti työkaluja olemassa tähän nykyään, mikä on aika lailla kohtuuhinta asia, että mistä ei maatila mene konkkaan. Ja kun tekoäly on tullut mukaan, niin siinä ei tarvitse, niin sanotusti teidän ei tarvitse opetella tekoälyinsinööriksi eikä mitään tämmöistä. Netistä löytyy suoraa toimijoita, jolta tämmöisen voi ostaa valmiina pakettina, tai sitten jos haluatte itse perehtyä aiheeseen, niin tähän löytyy suoraa ohjelmistotempleittejä, että te vaan kerrotte mitä haluatte, ja sen jälkeen tekoäly tuottaa teille sen datan. Jos teillä on se data kerättynä sellaisiin paikkoihin, että se saadaan oikeasti kolmen osapuolen ohjelmilla hyödynnettyä. Ja sitten tämä on nyt, tämä automatisointihan on tietysti aina se kaiken edellytys, mutta toisaalta sitten tässäkin pitää järki pitää mukana, ettei niin sanotusti vaan hommata vaan hienoa ohjelmaa ja katsota, kun se dataa paukuttaa, mutta ei tiedetä, mitä sillä tehdään ja maksopirusti. Monestihan voi silti olla, vaikka sitä ruutuvihkohommaakin nyt vähän dissattiin tässä, niin se voi olla tietyssä tilanteessa yllättävästi se kaikista kustannustehokkain tapa kerätä se data ja kerätä sitä dataa luotettavasti. Ja selkeä, jos esimerkiksi ruutuvihko voidaan kirjoittaa vaikka sinne Excel-alusta, että se on kaikkien käytettävissä, ja esimerkiksi nämä datayhdistämisohjelmat osaa esimerkiksi perus Excelia lukea ihan niin kuin vettä vaan, että se ei ole mikään ongelma, niin se voi olla monesti kustannustehokkaisi järkevin tapa tehdä joku yksittäinen inventaario tai joku datan kerääminen. Että se ennemmin kannattaa panostaa sen datan laatuun kuin siihen, että te ostatte markkinoitte hienomman anturihässäkän ja ohjelmisto siihen kaupan päälle. Ja sitten oikeastaan, että kun data on kerätty sitten tavalla tai toisella, te olette saaneet jonkun lisäarvo, niin se mietintä oikeastaan tässä, että mitä sillä tehdään. Ja tässä pätee se vähän sama totuus niin kaikissa IT-tyyppisissä projekteissa se, että teillä kannattaisi olla itsellä aluksi kirkkaana se, että mitä te haluatte sillä tehdä, ja mielellään pitää se ihan niin kuin maltillisena kokonaisuutena, että siitä saadaan heti joku lisäarvo, että niin sanotusti ei tule se kuuluisa pettymys, ja sen jälkeen vaan heitetään hanskat tiskiin ja todetaan, että tähän ei ikinä enää lähde. Mutta kun te keksitte sen, että vaikka se yksittäisen asian, mihin te kerätte sen tieto, yhdistätte data, niin siitä tulee sitä onnistumista, siitä tulee euroja lisää pankkitilille, ja sillä tällä jollakin saadaan perusteltua, että miksi tämä on järkevää, ja miksi teidän kannattaa olla kiinnostuneita datasta. Kiitoksia. Kiitoksia. Onko yleisöllä kysymyksiä? Ei ainakaan
kenelläkään käsi nouse. Mulla itsellä tuohon puhut sitä NIR-analysaattorista, että tehdään niitä rehuanalyysiä ja ne voi näyttää mitä sattuu, niin joo, näinhän se on. Ja mitä on itse päässyt kokeilemaan, niin että kyllä ne vaatii kaveriksi aina sen ihan kunnon rehuanalyysin, että se lähetetään muualle ja sitten sinne saadaan se. Niin se rehuanalyysin tulos sitten syötettyä siihen analysaattoriin, niin sieltähän saattaa tulla sitten paljon järkevämpiä tuloksia. Että kyllä nämä anturit ja laitteet yleensä sen kalibrooni vaatii ja kyllä se onneksi nykypäivänä rupeaa olemaan, että se on aika suhteellisen helppo tehdä ja nopea. Mutta se vaan pitää tehdä tietyn välein. On kyllä, että näin se menee. Niin. Liisalla taisi olla kysymys. Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Tässä tuli hyviä tämmöisiä tulokulmia, mitä ei välttämättä tuo peltoviljelyn puolelta tule juurikin tämä, että tämä esimerkiksi just lypsykarja, mikä on pitkäikäistä, niin siellä on niitä tuotannon vaiheita ja se on niin jatkuvaa toimintaa ja mitä tarkoittaa, jos jossain kohtaa mokaa, niin millä voi olla pitkäaikaiset vaikutukset. Että tämä samahan tulee tuolla kasvihuonetuotannossa vaikka niin kuin tomaatin viljelyssä, että tomaatti on läpi talven kasvaa ja jos siinä jossain kohtaa vähän mokataan tai pääsee liian kylmäksi kasvihuone tai jotain, niin se notkauttaa sitä koko tuotantoa, mutta et miten näillä datalla ja sillä tilannetiedolla niin kuin pystytään ohjaamaan ja ehkäisemään tämmöiset. Tämä oli niin kuin, kiitos tästä pointista. Ja sitten just tuo niin kuin tietopä tuo ruokinnan suunnittelukin, että kun verrattuna, että mitä me esimerkiksi moni kotieläintila, että minkälaisia summia ne niin sanotusti sijoittaa siihen rehustukseen vuodessa, niin se, että paljonko siihen, kuinka vähän siihen suunnitteluun loppujen lopuksi käytetään aikaa, kun sekin on vielä turhan yleistä se, että otetaan vuoden vanhalla rehunäytteellä vuoden ruokinnan suunnittelu ja sitten ihmetellään, kun eläimet on vähän, ei ole niin terveitä ja sitten minkä takia tuotos ei nouse. Noin, se oli kiva Juha. Joo, terve Arto. Pitkästä aikaa. Sen verran kysymystä, kun sanoit, että alkaa tulla näiltä valmistajilta sellaista dataa, jota voi myös hyödyntää muissa ohjelmissa, niin näetkö, että ne on siirtymässä siihen avoimeen lähdekoodiin, tai onko se sellainen... Tai ehkä ei niinkään avoimen lähdekoodiin, mutta niin, se avautuu, suostuu niin jakamaan rajapinnan. Eli heillä on periaatteessa niin sanotusti julkinen määrittely rajapinnalle. Joo, koska näin niin hallinnon näkökulmasta niin tuo on kiinnostava asia, että sitä dataa saa jostakin sitten myös tulevaisuudessa. Eihän tuntuu, että niitä oikein voi määrätä täältä Suomesta käsin noita kansallisia yrityksiä, että täytyy vaan seurata ne tavat, millä ne sitten tuottaa dataa ja iskeä sinne kiinni sitten niihin väyliin, mitä on saatavilla. On kyllä. Ja kyllä tuossa onkin, mitä tuossa on nyt aika paljon keskustellut, että eurooppalaisten toimijoiden kanssa tuossa, niin varsinkin kotieläinpuolen niin ohjelmistosektorilla, niin kyllä se aika pitkälle nämä firmat, jotka sillä alalla menee eteenpäin, niin tavalla tai toisella heidän ohjelmistossaan on se, että se datan jakaminen on mahdollista ja heidän järjestelmiensä on mahdollista tuoda dataa muista järjestelmistä. Ja sitten on niitä muutamia, jotka vielä yrittää niin sanotusti vastustaa kehitystä. Huhtalan Kari vielä ja sitten siirrytään seuraavaan. Joo, kiitos Kari Huhtala Pellerosta. Joo. Hyvin sanoit tuossa loppupuolella, että on tärkeää, että mitä datalla halutaan tehdä, ikään kuin se tarvelähtöisyys ja sitten nopeita onnistumisia. Niin voitko kertoa vaikka jonkun esimerkin omalta tilalta tai omasta kokemuksesta, että miten olet niin kuin tässä vaikka onnistunut, että ja ihan niin kuin käytännössä, että joo, että tai no tuossa on nyt tietysti paljon käyttänyt oikeastaan tämmöistä, niin kuin sanotaan ehkä tämän valmistavasta teollisuudesta esimerkki niin sanotusti, että kun puhutaan niin kuin se, että on tehdasympäristö ja siellä on niin kuin periaatteessa sitä, että tuotetaan niin kuin sieltä tietyn kokoisia kappaleita ja ne kappaleiden tiedot syötetään käsin koneelle.
ei yhtäkkiä kuulosta pahalta se, että sinne niin kuin sanotaan puolessa minuutissa työntekijä näpyttää ne numerot paperista. Mutta se vitsi oli siinä se, että kun tämä automisoitiin, siinä nyt meni 6 asiantuntijalta viikko siinä, että niin sanotusti homma saatiin klaarin. Ja kaikki no voi vähän varmaan arvata siinä, että se ei nyt ihan ollut sillä 10 tunti, mitä hommia tehtiin siinä. Mutta siitä huolimatta, vaikka tälläkin niin sanotusti saatiin niin kuin työvaiheesta yhden kappaleen valmistuksesta se 10 sekuntia niirattua pois, niin siitä huolimatta hävinkin kautta, niin tämä yrityskäytännössä sitten tämän toimenpiteen niin sanotusti sai 3 kuukaudessa maksuun, vaikka se oli suhteellisen niin kuin tämmöinen haastava ja vähän kallis systeemi tehdä. Mutta se vaan tuli välitön hyöty sillä, että ainoa mikä automatisaatio on se, että niitä numeroita suunnitteluohjelmista ei syötetä enää käsin sille koneelle, vaan ne tulee suoraan, jolloin ja sitten ja tämä ihmisvirhe pois. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten siirrytään seuraavaan. Aution Teemu tulee kertomaan tästä Suonen tiedonratkaisusta datan käsittelyyn. Joo, terve vaan. Toimiiko systeemit heti ensimmäisenä tässä samalla? Eli Aution Teemu ja sovelluskehittäjänä Suonen tiedolla. Semmoisen reilun 14 vuotta nyt ollut ja enemmän ja vähemmän noiden perinteisten työasemaohjelmistojen kanssa tehnyt hommia. Jonkin verran tuonne taloushallintopuolelle, mutta ehkä enemmänkin keskittynyt just tänne agrisektorille, että näkyykö tuo esitys ja vaihtuuko dia? Joo, hyvin näkyy ja vaihtuu. No niin, hyvä homma. Meni putkeen ainakin tämä osio, ja katsotaan miten loput menee. Joo, eli semmoinen pieni alustus tähän, tosiaan mulla ei ole mitään niin kuin agripuolen ammatillista koulutusta asiaa, että siltä kantilta mä ehkä enemmänkin tähän tavallaan teknisempään puoleen itse keskityn sitten, ja erikseen on ne henkilöt, jotka ymmärtää enemmän tuosta agripuolen hommista sitten niin sanotusti, mutta voi kysyä esityksen aikaa, jos tulee kysyttävää. Toki jos saattaa olla, että se on jotain semmoista, mihin tulee jo mahdollisesti vastaus esityksen aikana, niin siinä mielessä voisi ehkä ottaa sinne loppuun asti, plus saahan nähdä, että mitenkä paljon aikaa tähän sitten menee. Mutta datan käyttö, hyödyntäminen, joo. Ehkä mä nyt peilaan tosiaan Suonen tiedon tuotteista näitä ja viljelydatasta, jos suoranaisesti puhutaan, niin silloinhan ne on Agrineuvos ja Agrismart. Eli Agrineuvos on tuo viljelysuunnitteluohjelmisto, millä se koko viljelyn hallinta niin sanotusti voidaan tehdä, ja Agrismart on sitten siihen se mobiilisovellusratkaisu, web-ratkaisu, millä pääsee, saa sen sitten tuonne matkaan mukaan sen saman tiedon ja vähän muutakin. Mutta tuossa on nyt silleen aika karkealla tasolla jaoteltuna, listattuna asioita, mistä erilaista lähteistä ohjelmat hyödyntää saatavaa dataa. Toki täällä on nyt erikseen, en ole listannut sitä, että kuka, totta kai se on yksi datan lähde, jos viljelijä tai suunnittelija tai neuvoja tai esimerkiksi urakoitsija syöttää sitä dataa, mutta siitä tuli jo aika paljon mainintoja tuossa aikaisemmissa esityksissä ja siihen viitattiin, niin mä en ehkä siihen niin tarkemmin mene, paitsi ehkä sitten noissa yksityiskohtaisemmissa esimerkkeissä, mutta Eli lähtökohtaisesti tuolla on tosiaan löytyy paikkoja, mistä saadaan dataa. Toki niitä on vielä siis enemmänkin, tässä on vaan ne pääasiassa, missä meidän tuotteet hyödyntää sitä saatavilla olevaa dataa. Eli Ruokavirastolta tulee tietoa, Maanmittauslaitokselta, Tukesilta. Sitten on eri noita analyysipalveluita, laboratorioita, mitkä tarjoaa dataa. Ja sitten toki on tuo tuoteluettelot, myyjien, välittäjien, valmistajien, maahantuojien listaukset, mistä sitten tietoa silleen saadaan, että jos ei se suoraan meille tule tuoteluettelon muodossa, niin sitten se tieto joko haetaan suoraan tiettyjen valmistajien ja myyjien sivustoilta, tai sitten se tulee välillisesti joko meidän käyttäjien kautta tieto, että joku tuote puuttuu tai jonkun valmistajan tuote esimerkiksi puuttuu, jos puhutaan just esimerkiksi noista teollisista lannoitteista tai
maanparannusaineista tai kasveista ja lajikkeistakin, että se on aika paljon niin kuin sitä tietoa on pirstautuneena ympäri tätäkin niin Suomen maata niin sanotusti. Sitten tosiaan AgriSmartin puolella siellä saadaan säätietoa Ilmatieteen laitokselta, sitten tulee satelliittikuvia ESAlta ja sitten myös Smartin puolella hyödynnetään Ruokavirastosta ja Maanmittauslaitokselta saatavia tietoja, plus sitten tuolla on vielä erikseen Valtra Connectista, Valtralta traktoreista saatava tieto ja Sampo Ruusen Levin satokartat. Jos niin mä käyn vielä sitten vähän tarkemmin tässä läpi, että mitenkä mitenkä se rajoittuu tai mitä tietoa käytetään mistäkin lähteestä. Eli vipupalvelusta tulee, no toki ne kaikki tilan ja viljelijän tiedot tulee, lohkotiedot, kasvulohko, peruslohko, ja tässä nyt on tiivistetty määrä varsinkin peruslohkon tiedoista, koska sieltä tulee vielä muutakin paljon enemmän tietoa liittyen erinäisiin niihin, ehkä että onko se jollain tietyllä karttatasolla, miten se perusvipukäyttäjälle voisi kohdistua se kyseinen peruslohko. Sitten toki nuo nyt on tämmöiset ehkä vähittäistiedot, mitä tuolta ohjelman käytön näkökulmasta tarvitaan. Toki sitten siellä on esimerkiksi kasvillisuuspeitteisyyttä laskettaessa, että tarvii tietää asioita ja muihinkin laskureihin liittyen, varsinkin ehdollisuuden ja ekoon, mutta niistä en ehkä sen syvemmin niihin mene tässä, mutta sitten tavallaan esimerkkien kautta myöskin voi tulla esiin. Sitten tosiaan Maanmittauslaitokselta saadaan nuo taustakartat, mitä hyödynnetään AgriSa, ja toki saadaan nuo vipunoodon kautta välillisesti saadaan myös Maanmittauslaitoksen kautta haettua peruslohkojen ja kasvulohkojen rajat. Ja tuo nyt on tuo shape-tiedosto vielä erikseen mainittuna, että se tulee toki vipupalvelusta, voidaan myös tiedostomuotoisena saada ne samat rajat tällä hetkellä. Kun siinä on pieni viive, kun niitä tietoja päivittyy tuolta vipupalvelusta Maanmittauslaitoksen tietokantaan, niin sitten se tuo on todettu tuo suora tiedostolataus vipupalvelusta noiden rajojen suhteen, että sillä saa nopeammin ajantasalle ne kartat, varsinkin tässä kun uusi kasvukausi ja uusi tukihakemus aukeaa, niin se on yleensä vähän pikkasen viivettä on siinä karttarajojen päivittymisessä. Ja sitten toki taustakartat, eli ilmakuva ja peruskartta on, mitä sinne sitten niiden lohkorajojen lisäksi piirretään näkyviin tai tuuan tuolta Maanmittauslaitokselta. Sitten tämä menee ehkä niin kuin tähän semmoiseen puoleen, mikä nyt osittain näkyy tai ei näy sinne käyttäjälle, että siellä on aika kattava tuo onneksi Tukesilta saadaan tosiaan nuo kasvinsuojeluaineet ja biosidivalmisteiden tiedot suoraan rajapinnan kautta, jolloin niiden ylläpito on huomattavasti helpottunut tässä ainakin vuosien varrella, mitä se on joskus ollut huomattavasti hankalampaa. Mutta siellä tosiaan tulee kaikki ne saatavilla tai ohjelman tarvitsemat tiedot kyseisiin valmisteisiin liittyen. Sitten analyysipalvelut täällä tosiaan, että on vähän niin kuin kahta erilaista, voisi sanoa, että teknologia porrasta tai murrosta, mitenkä se nyt haluaa mainita. Täällä eli löytyy suoraa rajapintaa Eurofinssillä. Aikanaan Suomen ympäristöpalvelullakin oli oma rajapinta, mutta se alkaa olla nyt, että sieltä se taisi mennä Eurofinssille ja siellä on vaan 2017 vuoteen asti ne näytteet, joten käytännössä niin siellä olevia näytteitä ei enää tarvitse kenenkään rajapinnan kautta noutaa. Ja tuossa tosiaan rajapinnan kautta onnistuu tuo viljavuusnäytteiden nouto, lanta-analyysit ja rehuanalyysit. Ja sitten tiedostomuotona, siellä on kahta eri tiedostomuotoa ainakin tällä hetkellä, mitä käytetään tai voi hyödyntää, ja niitä pystyy noista eri palvelujen tarjoamista alustoista sitten lataamaan, ja sitten käsipelillä joutuu sen tiedoston sisään lukemaan ohjelmaa. Toki tieto taitaa olla vähän rajoittuneempaa noissa tiedostoissa, mitä esimerkiksi rajapinnan kautta saadaan. Sitten tosiaan nämä eri tuoteluettelot, myyntikatalogit, mistä tieto tulee, niin muun muassa on nämä, että lannoitteet, kalkitusaineet, maanparannusaineet. Sitten toki kasvit ja lajikkeet on siellä aika suuressa roolissa kanssa. Tuosta en erikseen maininnut tuohon
Vipuun oudolla tosiaan tulee se kasvitieto, lajiketieto, mutta se mitä vipupalvelusta tulee sillä noudolla, niin ne on ne tuossa siis tukihakemusilmoituksessa käytettävät vipukasvi- ja vipulajikekoodit, että se ei ole ihan yhtä kattava se kasvi- ja lajikeluettelo, mikä siellä on, mitä tota, niin esim. Suomessa myynnissä olevat on. Ja sitten toki tuota on laajennettu suonentiedon ohjelmassa sillä, että erikseen on vielä se käyttötarkoitus siinä kasvi- ja lajikkeen lisäksi, mikä voidaan sinne valita sille lohkolle. Sittenpä mennään tänne AgriSmartin puolelle. Täällä tosiaan hyödynnetään sitten näitä säätieto, eli historia ja ennuste tulee Ilmatieteen laitokselta. Säähistoria tulee sille, että se on sen lähimmän havaintoaseman tietoja pystytään käyttämään. Ja sitten sääennuste on sille, että tuo Ilmatieteen laitoksen palvelu laskee sen suoraan arviona sen mukaan, mikä se oma sijainti on. Ja sitten tosiaan tuossa on tuo esimerkki tästä, että sitten tuolla AgriSmartissa otetaan lohkolle, pystytään laskemaan esim. Tuo termisen kasvukauden alku ja sitten sade- ja lämpösummat koko kasvukauden aikana. Yes. Sitten on täältä Euroopan avaruusjärjestöltä tulee tosiaan, no kasvillisuusindeksit tavallaan lasketaan itse, mutta ne satelliitti kuvat, mitä siinä pohjalla käytetään, niin ne tulee tuolta ESAn Sentinel-2-satelliitilta. Ja siinäpä tuota, ei oikeastaan tuossa ole, siinä oli jo vähän OP:n esityksessä näitäkin sivuttiin, jolloin ei ehkä sen enempää tarvitse, että tosiaan se, mitä, koska satelliitti menee yli, niin riippuu siitä, että onko siinä pellon kohdalla tai sen kuvan kohdalla pilviä, miten paljon, niin se voi olla, että sitä kuvaa, se kuva joko saadaan tai ei saada, että se voi huonommassa tapauksessa mennä useampi viikkokin, jos on tosi hyvin sateista tai pilvistä siinä kyseisen lohkon ja niin kuvan ottoalueen kohdalla. Sitten on vielä tässä näitä muita tosiaan vielä erikseen, eli Ruokavirastosta on myös tuo peruslohkorekisteri tuolla pohjalla, eli pystyy noutamaan joko tila- tai peruslohkotunnuksella suoraan rajat, vaikka ne ei niin kuin vipunoudolla tuliskaan. Ja sitten toki vipunoudolla erikseen pystyy vielä peruslohko- ja kasvulohkotiedot ja niillä lohkorajoilla myös saamaan tuonne Smartin puolelle. Sitten on tuo, että maanmittauslaitoksella tosiaan Smartin puolella on peruskartta, ilmakuva ja maastokartta siellä käytettävissä. Ja sitten on noista ajojäljistä, mistä tuossa on kuva, niin tuolla on tosiaan Valtra Connectin kautta saadaan sitä ajojälkeä ja siellä saadaan myös sitä väylämittaustietoa. Esimerkiksi se polttoaineen kulutus on siellä, mistä Liisa jo mainitsi. Ja sitten suonentiedolla on myös vaihtoehtoinen tiedonkeruupurkki ja sieltä saadaan sitten vaan pelkkä ajojälki, että se on käytössä vaan semmoinen GPS-lokkeri. Ja sitten toki Sampo Ruusen Levin satokartat on myös mahdollista saada nähtäväksi. Eli ne on sillä mahdollilla menee, että tiedostona on tallennettu sieltä terminaalista ja sitten pystyy lataamaan sen tuonne ohjelmaan. Sitten tuosta tiedon hyödyntämisestä, miten sitä varsinaisesti ehkä käytetään. Mun mielestä hyvä esimerkki on tässä just tavallaan tuo koko viljelysuunnitteluohjelmiston perusidea, eli viljelyn suunnittelu ja varsinkin, jos mietitään sitä lannoitusta sinne, niin toki tarvitaan ne lähtötiedot, mitkä tulee vipupalvelusta, samoin esikasvi- ja kasvitiedot, molemmat yleensä saadaan suoraan noudolla. Sitten viljavuusnäytteet saadaan tosiaan joko tiedostona rajapinnan kautta tai sitten joutuu niin sanotusti sitä ruutuvihkomallia käyttää, eli syöttää käsiin ne tiedot, jos ei ole muuta kuin joku tuloste jostain palveluntuottajalta vaikka olemassa. Sitten näiden tietojen perusteella tosiaan pystytään laskemaan ravinnetarve, jolle löytyy muutamia vaihtoehtoja. Toki tuossa riippuu vähän, että se on nyt vanha kuva tuossa, että mikä on viime ohjelmakaudelta, mutta sinänsä löytyy muutamia vaihtoehtoja, millä sitä laskentaperustetta voi laskettaa. Ja tuokin on semmoinen tuo se laskentaperuste, niin ne on yleensä lakisäädöksiä, nitraattidirektiivi, ympäristösitoumuksia
ne rajat, mitä siellä on, mihinkä asiat lopulta yleensä pohjautuu. Ja sitten tosiaan tältä pohjalta, kun on saatu ravinnetarve, niin silloin voidaan laskea sinne se lannoitus. Eli ohjelma laskee sen mukaan, mikä on se ravinnetarve. Esimerkiksi vaikka NPK-perusteella, niin sitten sen mukaan, mikä on tarvikerekisteristä löytyvä sopivin lannoite oletettavasti käyttömäärien perusteella, niin se yrittää sitä tarjota. Riippuen tuossa on vähän, että voidaan korostaa sitä, että millä määrällä halutaan täyttää sitä rajoitetta, niin se toki vaikuttaa sitten siihen laskentaan tuossa suhteessa. Sitten kun on valittu se lannoite, niin meillä on siellä se tapahtuma, joka on sitten, jossa on se määrä kiloa per hehtaari, pinta-ala tiedetään, niin siellä on, tulee määrä per ala, plus sitten toki tuo tapahtuma-alahan oletettavasti on lohkoala, vaikka sitten siinä tapauksessa, että käsitellään pienempi ala, niin sitä pystyisi muuttamaan tuossa tapauksessa. Ja tosiaan esim. Siemen tapahtumalla, niin siellä on hyvinkin samanlaista, että sieltä löytyy niin sanottuja taulukkoarvoja tai tietoja noille siemenille, niin silloin sen siemen määrän esimerkiksi voi suoraan laskettaa ohjelmalla. Sitten Smartin puolelta tuossa, että siellä tosiaan, kun saadaan sitä ajojälkeä, GPS-jälkeä niiltä traktoreista tai työkoneista, niin sieltä voidaan ottaa ajoraportteja esim. Millekä nyt tässä yksinkertaisuudessaan lasketaan tosiaan siirtoajo, työajo, määrä ja kohdistetaan ne sitten mahdollisesti joillekin työalueille tai pelloille. Tai siis yleensä ne on, niin kuin Smartissa puhutaan työalueista, mutta monestihan ne on peltoja, mutta ne voi olla käytännössä vaikka tienpätkä tai kiinteistö tai riippuen minkä tyyppistä se työ siellä on ollut. Että voi jopa käsin määritellä ne työalueet, mille halutaan se laskennallinen kesto ja matka esimerkiksi tietää. Ja sitten tuolla Smartin puolella on kaikkien näiden vielä niin tavallaan, mihinkä dataa hyödynnetään, niin pystytään tekemään isopustehtäviä sinne tehtäväohjaimelle, traktoritehtäväohjaimelle, jolloin voidaan piirtää täsmäkartta sen esim. Vaikka satokartan tai tuon kasvillisuusindeksikuvan perusteella pohjakartan päälle. Ja sitten siitä saadaan semmoinen, riippuen, että onko täsmäsäädettäviä työkoneita, niin voi jopa semmoinen ihan täsmäsäätötehtävä tulla, tai sitten vaan semmoinen tehtävä, missä näkyy ne tehtäväkohtaiset nuo säätöarvot samalla tavalla, mitenkä ne on lasketettu esim. Tuolla Agrineuvoksen puolella. Jees, tuossa oli aika lailla tiivis paketti, suurin piirtein pysytty aikataulussa, niin tässä on sitten muutama hetki ilmeisesti kysymyksille, jos niitä on. Täällä on ainakin jo. Joo, Pirttilainen Juholla oli tuolla, että onko teillä kokemuksia datan keräämisestä ja raportoinnista AG Open GPS tukevista laitteista? Ei ole varsinaisesti kokeiluja tehty sen suhteen, että muistaakseni jossain yhteydessä se on tullut vastaan, mutta sitten ehkä kysynnän perusteella niin ei ole vielä sinne ihan ainakaan lähdetty asiaa niin kuin edistämään millään tavalla. Täytyy pistää ylös. Joo, tosiaan. Sulle tuli hyvät syntymäpäiväonnittelukin, että niin. Ai, kiitos vaan. Joo, onneksi olkoon. Kiitos. Joo, tämä tuli tästä AG Open GPS, että teillä tätä Valtra Connectia, Samponnin satokartoituskarttoa ja sun muuta, että voisiko tässä olla tulevaisuudessa mahdollista, että tämä teidänkin nämä agriohjelmat, niin sinne pystyisi luoda sellaisia datapankkia, että sinne saisi tuoda niin kuin omia antureitansa, että siirtää dataa suoraan vaikka pilven kautta sinne tai näin, että ne olisi yhdessä paikkaa sitten. Joo, sanotaanko näin, että siitä on aina välillä ollut keskusteluja ja se ehkä oli edellinen kierros, kun keskusteltiin asiaa, niin tuo markkinoiden teknologia, valmius ei vielä ollut semmoinen, että sitä dataa pystyttäisiin edes niistä, ketkä sitä dataa tuottaa, niin lähettämään.
Niin nyt tosin tässä, kun on hyvin paljon herännyt tätä keskustelua ja paljon enemmän datavalmiumpaa on ohjelmistot ja ihmiset, niin sitten ehkä nyt alkaa olla semmoinen vaihe, että sitä dataa alkaa olemaan tarjolla, niin sitten sitä hyödyntävistä pitäisi enemmän vaan mahdollistaa. Että monestihan se on juurikin näissä, kun varsinkin katsoo vähän niin kuin Euroopan laajuisessa koko luokassa, miten asioita mietitään, niin sehän on just tämä viljelysuunnitteluohjelmisto on se paikka, minnekä ihmiset monesti olettaa, että se tieto kuuluisi kerätä, ja siellähän se olisi, että siellä, missä sitä tietoa tarvitaan, niin se pitää olla käytettävissä. Ei välttämättä tarvitse kerätä yhteen paikkaan, mutta kunhan ne eri tietolähteet on selvillä, että mistä se tieto saadaan, niin se toki helpottaa sitä asiaa, että siinä mielessä, että dataa ei varmaan niin kuin lähtökohtaisesti kannata monistaa ihan vaan sen takia, että se olisi jossain sitten nopeammin saatavilla, mutta toki siinä on se, että aika monessa asioissa pitää arvioida se, että onko se datan hakeminen niin kallista, että se kannattaa itse säilyä. Mutta joo, siis lyhyt vastaus ehkä, että on tuota asiaa harkitaan ja se on kovastikin niin sanotusti tulevaisuuden tapetilla. Ja nyt kun tämä datasäädös tulee 1,5 vuoden päästä kunnolla voimaan, niin kyllä sitä varmaan alkaa sitä dataa tippuakin koko ajan isompia määriä. Joo, se on se, että siihen varmasti herätään niin tuolla sektorilla niin sanotusti, koska se EU-säätely sen jo, sanotaanko, että mahdollistaa. Minä näen sen siinä valossa. Kyllä. Onko vielä kysymyksiä? Chatissa ei ainakaan. Eikä näy käsiäkään nousevan, niin tuo tehdään niin, että mennään lounastauolle nyt, ja niin no ole niin. Hyvä. Ja mä sain tuota varmaankin, niin nyt sieltä myös näkyville tuon näytön, niin päästään sitten lähtemään eteenpäin. Eli aamupäivällä puhuttiin siitä datasta ja datan hyödyntämisestä, siitä mahdollisuuksista, mitä siihen liittyy ja mitä kaikkea pitäisi tehdä, kun tai että mitä kaikkea mahdollisuuksia liittyy siihen dataan ja tiedolla johtamiseen, pahempaan päätöksentekoon. Ja nyt mulla on aiheena oikeastaan kyberturvallisuus, eli tietyllä tavalla sitten se toinen puoli siitä, että koska sitä datasta on paljon hyötyä ja se helpottaa ja tarkentaa meidän päätöksentekoa, niin se toinen puoli siihen liittyen on se, että minkälaisia tiettyjä riskejä liittyy sitten siihen, että me mennään siihen datatalouteen entistä syvemmälle, ja samalla kun mennään syvemmälle siihen datatalouteen, niin me tullaan entistä riippuvaisemmaksi siitä, että onko se data tai onko sitä dataa ylipäänsäkään käytössä, ja toisaalta sitten se, että onko se oikeellista. Me tuossa aamulla, kun kuunneltiin sitä, niin OP puhui hyvin siitä, että otetaan kuvaa, ja kuvasta nähdään minkälainen joku vuosi on ollut, ja siihen pystyy sen kannalta sitten hyvinkin palaamaan niihin, että osataan tehdä asioita paremmin, ja sitten Aito puhui siitä, että se data on kerätty ja data on oikeaa ja oikeellista ja siihen voi luottaa. Mutta samalla kun me mennään tuohon suuntaan, niin meillä tulee vastaan se, että meidän pitäisi miettiä sitä, että mitkä on tuommoiset kyberturvallisuuteen liittyvät reunaehdot ja mistä me oikeastaan puhutaan ja minkälaiset asiat meillä on tärkeitä, kun aletaan miettimään asiaa näkökulmasta, että entäpä jos kaikki ei olekaan ihan niin kuin miltä se näyttää. Mä oon tosiaan Katajan Jyrki ja tulee Jyväskylän ammattikorkeakoulun biotalousinstituutista. Tämä esitys, mitä mä tässä pidän ja oikeastaan mihin kokonaisuuteen tämä pohjaa, niin tämä pohjautuu tuommoiseen elintarviketuotannon ja jakelun kyberharjoittelukyvykkyyden kehittäminen
hankkeeseen ja siinä hankkeessa tehtyyn tämmöiseen harjoitteluympäristöön, mikä oli rakennettu tuonne JYPSEC-TECin tuota alaisuuteen. Tuo JYPSEC-TEC on semmoinen ympäristö, jossa voidaan harjoitella tämmöisten kriittisten toimintojen kyberturvallisuuteen liittyviä asioita. Ja siellä on monennäköistä hienoa järjestelmää olemassa. Se on ihan oma erillinen maailmansa tästä meidän normaalista tietoverkoista erotettu siten, että siellä voi tapahtua myös kaiken näköisiä kauheita asioita ikään kuin harjoitteluympäristössä. Aina kun kyberturvallisuudesta puhutaan, niin minusta olisi hyvä se, että me palataan takaisin ja muistellaan hetki, että mikä se kyberturvallisuuden määritelmä on. Sehän liittyy hyvin voimakkaasti tähän dataosuuskunta-ajatteluun ja siihen, mitä tässä aamupäivän alustuksissakin tuli esille, eli tuohon verkottuneen yhteiskunnan turvallisuuteen. Siihen, että meillä on yhteenliitettyjä järjestelmiä, meillä on yhteisiä datavarastoja ja niistä olevasta datasta niin, tai niihin kertyneestä datasta niin jalostetaan sitten jonkinnäköistä tietoa seuraavien päätöksien pohjaksi. Ja kyberturvallisuudella tarkoitetaan sitä, että miten me tunnistetaan ja ehkäistään niitä asioita, jotka liittyy siihen, että jospa joku yrittäisi jotain tehdä siellä meidän datavarastoissa tai sille datalle, tai sitten miten me varaudutaan siihen, että minkälaiset asiat meillä pitää ottaa huomioon niin, että me ei oltaisi liian riippuvaisia siitä datasta. Tuolla on nostettu datavarastoja, varmuuskopioita ja muita hyvin keskeisiä ja ihan yksinkertaisia peruskäytänteitä, perusasioita jo esille aikaisemminkin. Eli kyberturvallisuus on myös monesti paljon yksinkertaisempaa ja helpompaa, ja varsinkin jos me ajatellaan, että me katsotaan sitä maatalousasiantuntijuuden ja maanviljelijöiden näkökulmasta, niin se on monesti hyvin yksinkertaisia, selkeitä asioita, jotka vaan meillä täytyy tehdä oikein. Tai sitten, kuten laatukäsikirjassa on sanottu, laatujärjestelmissä on sanottu, mihin me on sitouduttu. Se, että tuossa kyberturvallisuudessa yhdistyy niin kuin tietoturvallisuuteen liittyvät asiat, jatkuvuuden hallinta ja tämmöinen kriisivalmiusajattelu, niin ne on niin kuin se tärkeä runko sille. Kyberturvassa oikeastaan tärkeää on se datan ja tiedon olemassaolo, sen siirto, varastointi ja käyttö. Miten nuo järjestelmät ja laitteet, miten ne toimii, miten me saadaan se meidän tieto käytettyä ja siellä kylvökoneessa siten, että sinne menee se määrä lannotetta, kun sinne pitää mennä. Sinne menee oikea määrä siementä ja me saadaan myös sitten sieltä suunnitelman lisäksi, mikä on tehty, niin me saadaan sieltä seurantatieto siitä, että hei, se meni sitten 95% silleen, kun oli suunniteltu. Tietoturva liittyy sitten siihen datan omistajuuteen, saatavuuteen, luottamuksellisuuteen, eheyteen. Ja tietoturvassa on monesti kysymys myös sitä henkilötiedosta, eli miten tietty asia identifioidaan. Miten se identifioidaan henkilökohtaisesti juuri siihen ihmiseen, siihen yritykseen, siihen maatilaan, missä se on kysymys. Mutta ne on niin kuin tietoturva ja kyberturva, niin ne menee aina turvallisuuskysymyksinäkin, niin ne menee aina tietyllä tavalla käsi kädessä. Kyberturvassa yleensä siellä on mukana se laitteiden järjestelmien toimivuus ja siitä liittyvät sitten vaikutukset siihen. Tietoturvassa enemmän on kysymys siitä, että se data on. Kuka sen datan omistaa, meneekö se oikein se omistajuus ja onko se ehyttä, eli käytännössä sitä, että se on sellaista kuin sen pitäisi olla. Eli tärkeää on se, että mitä tieto on kriittistä. Arto nosti hyvin esille tuossa sen, että datalla on arvo ja, sen, ja tietyllä tavalla sillä on vaikutus ja sillä pystytään niin kuin saamaan selville tiettyjä asioita
esimerkiksi vaikka oman rehun tuotannon kustannusrakenteesta. Kyberturvallisuudessakin voitaisiin lähteä liikkeelle siitä, että ainoastaan se tieto, joka on arvokasta, niin se kiinnostaa myös muita. Mutta parempi ainakin minun mielestäni on lähestymistapa se, että se tieto, joka on kriittistä ennen kaikkea maatilan kannalta, niin se on se, mikä on olennaista. Koska me tarvitaan sitä tietoa päätöksenteon pohjana. Mehän ratkaistaan siihen tietoon perustuen, että valitaanko me vaihtoehto A vai B, viljelläänkö me kevätvehnää vai ohraa. Ja mitä sitten kaikkia muita päätöksiä meillä onkaan, niin tämä kriittisyys on tärkeää. Koska se tieto, mikä on kriittistä, niin jos joku haluaa käyttää sitä tietoa hyväkseen toisin kuin me halutaan, tai se haluaa meiltä vaikka rahaa sen eteen, että se antaa meille käyttöoikeuden siihen tietoon tai sitten johonkin muuhun, mikä meille on tärkeää, niin silloinhan se kohdistaa ne toimenpiteet siihen kriittiseen tietoon. Sillä muulla tiedolla, muulla datalla, sillä ei ole väliä, koska okei, me selvitään sitä ilman, mutta jos päästään käsiksi siihen, mikä on meille kriittistä, päätöksenteon pohjaksi tai jonkun toiminnon onnistumiseksi, niin silloinhan me ollaan siinä tilanteessa, että me joudutaan tekemään jonkinnäköisiä toimenpiteitä, jotta me saadaan se tieto taas itselle käytettäväksi. Meillä on se itsellä jossain, se on jollain meidän yhteistyökumppanilla, tai sitten me luovutetaan vaikka bitcoineja jollekin datalla meitä kiristävälle taholle. Eli kriittinen tieto, se on se olennainen kysymys kyberturvan kannalta. Tuossa elintarvikeketjun kyberturvallisuushankkeessa, niin siinä mallinnettiin tämä koko elintarvikeketjun kokonaisuus ja tuo, mikä on tuossa tuollaisella sinertävällä osalla, niin se liittyy tähän maatalousasiantuntijuuteen. Ja siitä oikeastaan tänä päivänä ajattelin teille muutaman sanan seuraavana vielä sanoa. Olennaista kyberuhkien ja riskien hallinnan kannalta on se, että me tiedostetaan ne uhat. Mihin ne liittyy, minkä tyyppisiä ne on. Ja maataloudelle on tiettyjä tämmöisiä tunnusomaisia piirteitä, jotka liittyy tuohon kriittiseen tietoon. Ja oikeastaan ensimmäinen on aikakriittisyys. Tätäkin on tänä aamuna monta kertaa sivuttu. Eli meillä on eläimiä, lypsylehmiä, kanoja, broilereita. Niihin liittyvät toiminnot on hyvin aikakriittisiä. Jos me pyritään vaikka vaikuttamaan lypsyrobotin toimintaan, niin, ja lypsyrobotin toiminta esitystyy lypsykarjatilalla, niin siinä vaiheessahan sitten tilan väki joutuu ottaa käyttöön välittömästi menetelmät, joilla se pyrkii lypsemään lehmiä niin, että sitä lypsyn viivästymisestä ei tulisi vaikeuksia eläinten terveydelle. Meillä on periaatteessa niin kuin vuorokausi aikaa ehkä siihen, että se lypsyrobotti täytyisi toimia, jotta sieltä ei alkaisi olemaan merkittäviä vaikutuksia maidon tuotantoon. Kanaloissa, broilerikasvattamoissa, kesähelteellä, varmasti ilmastointilaitteiden tai joidenkin tuotanto vedenjakelun tai muun kanssa, niin se kysymys saattaa olla kymmenistä minuuteista. Eli meillä on aika kriittisiä kohteita. Ne ovat hyvin kiinnostavia kyberturvallisuusuhkien näkökulmasta ja riskien hallinnan näkökulmasta. Niin meille turvajärjestelmien esimerkiksi vakuutusten kannalta kuin myös sen kannalta, että minkälaisia laitteita ohjelmistoja meillä on käytettävissä ja miten ne kohdistuu sitten niihin laitevalmistajiin esimerkiksi ne kyberturvauhat. Eli jos me ajatellaan, että meillä on tahallaan tehty kyberuhka, joka liittyy jonkinnäköiseen palvelunestohyökkäykseen tai kiristyshaittaohjelmaan, niin kysymys kuuluu, että kumpaa kannattaa kiristää 10-100 lypsykarjatilaa
vai yhtä vaikka sitten jotain laitevalmistajaa, joka toimii vaikka maailmanlaajuisesti tai Euroopan laajuisesti. Eli tämä on niin kuin hyvin mielenkiintoinen lähestymistapa, joka meillä pitää ottaa huomioon, että maatilan kautta voidaan mennä myös sellaiseen tilanteeseen, että se varsinainen kohde tälle kyberturvallisuudelle onkin joku järjestelmätoimittaja, laitevalmistaja esimerkiksi. No, tuossa on aika kriittisiä lueteltu muutama muukin. Kasvinsuojelutoimenpiteet kasvihuoneissa, erikoiskasvituotannossa. Niihin liittyvä data on ensimmäinen. Se, että tunnistetaan koko tuo datan keräys, mistä tässä puhuttiin. Niin onko se datan keräys niin hyvin organisoitu ja suojattu, että me voidaan luottaa siihen, että tietyt asiat tapahtuvat. Se ilmoitus meille tulee siitä, että hei, nyt tarvitsisi tehdä joku kasvinsuojelutoimenpide tai mahdollisesti lannoitustoiminpide. Laatuominaisuudet, ne on nyt tuossa sulussa, se on vähän semmoinen, voisi miettiä sitä, että liittyy aika paljonkin siihen, mistä tuossa Arton esimerkissäkin oli puhetta siitä, että kuinka paljon kotieläintiloilla, nautakarjatiloilla on varastossa säilörehua, mikä se säilörehun arvo on ja kuinka tarkkaan sitten on nimenomaan sinne sitten se ylimääräinen rehumäärä mitoitettu, mikä on pantu sitten sinne tai otetaan sinne varastoon tulevaa ruokintakautta varten. Yksi aika kriittinen taho on viranomaistoiminnot. Tällaiset asiat, joille on joku takaraja, jolloin ne täytyy justiinsa suorittaa. Ja sen takarajan läheisyydessä on hyvin mielenkiintoista se, että entä jos siellä saadaan lukittua esimerkiksi tilojen puolelta niin tiettyjä asioita niin, että ne eivät näyttää siltä, että ne eivät voikaan tehdä jotakin toimenpidettä, joka niillä pitäisi pystyä tekemään. Eli aikakriittisyys on yksi meillä tärkeä tekijä. No, aina pitää muistaa se, että tähän maatalouteen liittyy se, että meillä on viljelijät. Viljelijät ovat ihan periaatteessa monessa asiassa aivan samassa tilanteessa kuin kuluttajat tai palkansaajat. Heillä on normaalit omaan yritystoimintaansa liittyvät pankki- ja luottokorttikäytänteet, henkilötunnukset ja tietyllä tavalla miten se kaikki se, mikä liittyy sitten normaaleihin sähköposti- ynnä muihin huijausyrityksiin, mitä on käytössä, niin ne on totta kai koskee sitten myös maatiloja. Se, mikä tuossa oli mielenkiintoista aamupäivällä, niin mitä puhuttiin tekoälystä ja tästä tiedon hyväksikäytöstä, niin tälleen kyberuhkien ja ennen kaikkea riskien näkökulmasta, niin on hyvin mielenkiintoista se, että tekoäly todennäköisesti johtaa siihen, että se voimistaa tietynlaisia mielipiteitä. Me saamme tekoälyn avulla semmoista informaatiota, joka vahvistaa sitä meidän vallitsevaa käytännettä tai sitä, mitä me toivomme, että miten tämä pitäisi mennä. Ja toisaalta se myös vahvistaa niitä asioita, joista muut ovat kiinnostuneet. Tämä liittyy hyvin pitkälle myös sitten siihen tämmöisen datayhteisön dataan käyttöön ja siihen liittyviin tämmöisiin perusperiaatteisiin, mitkä meillä tulee huomata, että ainakin meillä pitää keskustella ja miettiä siitä, että onko sillä meille merkitystä. Tietokriittisyys. Eli tämä eroaa tuosta aikakriittisyydestä oikeastaan siinä, että meillä on niin kuin operatiivisia päätöksiä. Ja niihin operatiivisiin päätöksiin liittyen, niin meidän datamme voi olla jollain tavalla vinoutunut. Se data voi vinoutua helpoiten sillä tavalla, tai sitä voi vinouttaa helpoiten sillä tavalla, että meillä tietoisesti jää keräämättä. Me ei saada kerättyä tiettyä dataa, tietynlaista dataa, tiettyyn aikaan sitä dataa, jolloin sitten, kun tilastomatematiikkaa
tai tilastomatematiikan keino ajatella, että mitä siellä tapahtuu, niin se meidän data on jotenkin, se käyhä, mikä siitä tulee, niin se on jotenkin pinoutunut. Ja se ohjaa silloin sitä meidän operatiivisia päätöksiä johonkin toiseen suuntaan. Toisaalta se voi olla myös pitkäjännitteistä, eli se voi vaikuttaa investointipäätöksiin, strategisiin päätöksiin, koska näyttää siltä, että tietynlainen tuotantosuunta ei kannata tai tietynlaiset toimenpiteet, tietynlainen tuotantotapa ei osoittaudu kannattavaksi. Ja tämä on myös hyvin tämmöinen tärkeä meille datan yhteiskäytön kannalta se, että sen tietyllä tavalla sen datan käytön ja sen datan keräämisen ja ennen kaikkea siellä tekoälysovelluksissa, niin se opetusdatan avoimuus on hyvin tärkeä, jotta se päätöksentekijä pystyy arvioimaan sitä, että kuinka luotettavaa se on. Ja kun mennään tämmöisiin, voin sanoa, että liiketoimintamallien kilpailukykytekijöihin, oman liiketoimintasuunnitelman kilpailukykytekijöihin, niin siinä vaiheessahan pitää nimenomaan pystyä arvioimaan sitä siihen dataan, datan oikeellisuuteen ja eheyteen liittyviä asioita. No, tuossa on sitten tuo markkinamanipulointi. Eli se liittyy, siitä on niin kuin tyypillisesti se, että jos markkinoitten vaikka viljasadon määrä Etelä-Amerikassa, Australiassa perustuu tiettyihin sää- ja satodatoihin, niin entä jos sieltä puuttuu jotain merkittävää siinä vaiheessa, kun me ollaan tekemässä päätöksiä? No, epäluottamus, epävarmuus. Se on sitten monesti semmoinen, joka kohdistuu noihin laite- ja ohjelmistovalmistajiin, yhteistyökumppaneihin, ja sitä halutaan myös. Se on niin kuin riski, uhka on se, että joku pyrkii vaikuttamaan siihen, että tuo epäluottamus jotain kohtaan syntyy. Te voitte hyvin arvata se, että tämä vanha suomalainen sanonta, että luottamuksen voi menettää vain kerran, niin se on vähän semmoinen, että siihen on helppo vaihtua, mutta ei tänään mennä siihen tämän aikataulun puitteissa, niin tuon enempää. Eikä mennä tuonne huoltovarmuuden kannaltakaan kriittisiin näkökulmiin. Siellä kysymys on hyvin pitkälle nimenomaan vähän samasta kuin noissa operatiivisissa päätöksissä, eli siinä, että miten tuotantopotentiaalista, varastotilanteesta, logistisen ketjun toimivuudesta ja jakeluteistä meille kaikille kuluttajille, niin minkälainen tilannekuva siitä on olemassa. Kuinka paljon meillä on vehnää varastossa ja kuinka kauan meidän joku polttoainevarannot riittää siihen, että reaktorit pyörii. Mutta nämä on kaikki se, että nämä on hyvin erityyppisiä. Nämä aikakriittiset uhat, kun ajatellaan kyberturvallisuuden kannalta, niin nämä aikakriittiset uhat kohdistuu hyvin tämmöiseen spesifiin tiettyyn hetkeen liittyvään asiaan. Ja nämä tietokriittiset, nämä on tämmöistä pitkäjännitteisempää vaikuttamista siihen, että millä tavalla tietyt asiat voivat muuttua. Näissä on tärkeää oikeastaan se, ei nämä yksittäiset esimerkit, vaan se, että näiden uhkarakenteiden kannalta niin tunnistetaan näitä erilaisia lähestymistapoja. Tässä on sitten muutama muukin lähestymistapa vielä. Oikeastaan kysymys siitä, että onko tekniikka, niin onko se kriittistä. Eli pyritään saamaan perusprosessiin poikkeama. Esimerkiksi jännitepilkkisähköverkko. Tuossa seuraavalla dialla on muutama juttu siitä, että sähkö on kriittinen tekijä. Mutta se, että me saadaan silloin hetkellisesti esimerkiksi se tiedon keruu poikki. Sillä voi olla hyvinkin merkittävä juttu, kun se osataan
ajoittaa oikeaan kohtaan. Laitteen rikkoutuminen tai toiminnan estyminen, eli joku komponentti ei toimi tiettyyn aikaan. Meillä oli tuossa kyberharjoituksessa, mikä oli viime vuoden keväällä, niin meillä oli siinä esimerkkinä lypsyrobotti maatila ja lypsyrobotti maatilalla se, että sieltä oli yksi tietty komponentin toiminta estetty siten, että se lypsyrobotti ei voinut toimia. Ja se edellytti sen, että jokaisella sen valmistajan lypsyrobottitilalla kävi erikseen huoltomies korjaamassa sen vian. Suurin ongelmahan oli se, että missä ajassa ehti käydä kaikki nämä lypsykarjatilat läpi ne huoltomiehet. Siinä meni aika kauan sitten, kun se loppulaskelma oli selvillä, että milloin se tehtiin sitten se, sille viimeiselle tilalle se huoltomies siellä tulemaan. Meillä on tahattomasti aiheutettuja tilanteita, jotka liittyy osaamattomuuteen, väsymykseen. Maatilojen oikeastaan niin kuin yksi merkittävä asia on se, että tuohon aikakriittisyyteen liittyen on tämä, että meillä on hetkiä, jolloin meillä on todella kiirettä. Niihin kiireaikoihin liittyy paljon riskejä. Sitten on se tahallaan aiheutettu tilanne. Olette huomannut, että olen puhunut paljon hyötymistarkoituksista erinäköisistä. Ja tämä on tämä toinen puoli, eli se, että suurin osa näistä kyberturvauhkista, jotka realisoituu, niin ne on, tai ne ei ole näitä hyötymistarkoituksessa olevia riskejä, mutta nämä on yleensä semmoisia, että ne on tarkkaan suunniteltu ja toteutettu tiettyä asiaa varten. Niillä voi olla hyvin kauaskantoisia vaikutuksia. Ja maatilat voi olla portti sisään siihen järjestelmään. Seuraavaksi puhutaan ihmisistä, hieman antureista ja datavarastoista, varmuuskopioista. Nämä on niin kuin lähestymistapoja, miten me vaikutetaan ihmisiin, itseemme ja meillä töissä oleviin ihmisiin. Miten me tehdään ja tunnistetaan se, että mitä dataa me kerätään, mikä siitä on sitä kriittistä ja se, että miten ne tuotantoa tekevät laitteet reagoi siihen, jos meillä onkin sellainen tilanne, että meillä on jotakin sinne päin olevaa dataa olemassa. Varmuuskopiot. Se on jo muutaman kerran aikaisemmissakin esitelmissä mainittu. Se on se meidän tärkeä juttu, josta me pääsemme palauttamaan asioita siihen tilanteeseen, mikä meillä oli joskus. Yksi tärkeä asia tähän liittyen on maatilan sisäinen johtamisjärjestelmä, investointisykli ja se, että millä tavalla siihen investointisykliin liittyy riskejä. Nostan sen monta kertaa vielä tässä seuraavan 5 minuutin aikana esille, että tuo investointisykli voi olla sellainen, että se on askel, jossa meillä pitää ottaa tarkasti huomioon tulevaisuudessa, että tuohon kyberuhkien ja riskien tämmöinen realisoituminen ei pääse syntymään sitä kautta. Maatilojen tuotantodatasta. Siitä voi olla kiinnostuneita kilpailijat. Sitten se voi olla, että se on hyvin mielenkiintoista dataa meidän tuotteiden ostajille. Siellä sentti voi olla hyvin merkittävä sentti sinne, sentti tänne, niin se voi olla hyvin merkittävä asia, samaten kuin tuotantopanoksien toimittajalle. Siinä kun käydään kauppaa siitä, että millä hinnalla myydään, millä hinnalla ostetaan. Siksi se datasta ei pitäisi luopua muuten kuin tietoisesti. Ja pyritään vaikuttamaan siihen tiedon käytettävyyteen.
Eli se, että meillä on sitä tietoa käytettävissä, se on hyvä. Meillä hyvin käytettävissä ja se on luotettavaa. Kun tehdään seuraavia niin kuin ajatuksia siitä, että mihin mä kohdistaisin sen seuraavana sen tarkastelun, jos mä haluaisin tehdä jotakin kyberturvallisuuteen liittyviä haitallisia toimenpiteitä maatilojen suuntaan, niin sitten olisi käytettävyyden lisäksi, sen päätöksenteon lisäksi, niin se datan saatavuus, datan omistajuus. Eli pystyykö vaikuttamaan siihen, että sellaista dataa, mikä on markkinoille muille tärkeää, niin se menisi ulkopuolelle. Datan eheys, eli se, että se data on luotettavaa. Ja sitten tiedon oikeellisuus, eli kun data on olemassa siitä, kun jalostetaan tieto tuonne päätöksenteon pohjaksi, niin viimeisenä sitten tänne tiedon oikeellisuuteen, eli siihen prosessiin, että siinä tiedon jalostamisessa tehtäisiin jotain. No tästä mä jo sanoin. Sähkö on avainasemassa. Siitä ei oikeastaan se tärkeä juttu on se, että meillä täytyy varautua siihen, että meillä on sitä sähköä saatavissa. Meillä on varavoimaloissa riittävä kapasiteetti. Me saadaan kaikkiin kolmeen vaiheeseen sitä varavirtaa sieltä syötettyä riittävän kauan. Ne vaiheet pysyy vielä tasapainossa. Investointien yhteydessä, no siihen palataan vielä, mutta se, että siellä kiinnittää huomiota myös siihen, että kun investointeja tehdään, niin vanhat ja uudet tilat, että ne pysyy tasapainossa. Semmoinen, mitä me monesti ei ajatella, niin helppo tapa vaikuttaa nykyaikaisten maatilojen toimintaan, niin on se, että me vaikutetaan jännitteeseen. Eli taajuusmuuntaja ohjattuja järjestelmiä, niin niitä pystytään ja ennen kaikkea niitä pystyy rikkomaan aika helposti siten, että siellä aiheutetaan jännitteen alenemia tai jännitepiikkejä. Ja niiden toteuttaminen ei ole sähköammattilaisille kovin vaikea asia. Maatilojen erityispiirteistä oikeastaan se, että meillä tulee muistaa aina se, että niin kuin suurimmat ja tärkeimmät syyt on ensiksi tilojen aiheuttamat häiriöt, ukkosmyrskyt ynnä muut. Toinen on tiloilla työskentelevien ihmisten virheet. Ja sitten tulee vasta ne tahalliset tai tarkoitukselliset häiriötilanteet. Ne on toki vakavia, koska ne on yleensä suunniteltu johonkin. Tuossa jo investoinnin yhteydessä oli puhetta siitä, että tietotekniikkaa uusitaan useammin kuin koneita ja rakennuksia. Eli meillä on sellainen tilanne, että me uusitaan vanhoihin rakennuksiin, vanhoille tietoliikenneyhteyksille, niin uusia laitteita. Ja siellä tulee sitten ongelmia siinä vaiheessa, kun me joudutaan niin kuin sovittamaan niitä toisiinsa. Toi sähkö oli esimerkki siitä, mitä on olemassa. Siksipä on hyvä aina piirtää tietoverkkokartta sieltä tilalta. Ja yksi tärkeä juttu on hahmottaa se, että kuinka monesta pisteestä oikeasti ollaan sitten yhteydessä ulospäin. Kun on kännykkää, kun on wifi-verkkoa, kun on kaikkea muuta, niin maatila onkin yllättävän useasta suunnasta niin mahdollisesti yhteydessä tuonne ulospäin tietoverkkoihin ja sieltä löytyy aina kaiken näköistä tärkeää päivitettävää, muistaa, että onko päivittää kaikki jutut. Ja huomaatte, mä en ole puhunut palomurheista enkä viruksen torjuntaohjelmista vielä yhtään, enkä aikunut tänä päivänä niistä tuon enempää puhuakaan. Avainasemassa on tiedot. Tuosta puhuttiinkin jo, eli varmuus kopiointi. Kaikki lähtee siitä, että tiedot on varmuus kopioitu. Milloin ne on varmuuskopioitu? Se on yleinen käytänne meille. Pitäisi olla maatiloillakin, että ne varmuuskopioidaan siinä aikataulussa, mikä niiden tämmöinen päivitettävyys on. Sitten se, että missä ne varmuuskopiot fyysisesti sijaitsevat. Onko ne pilvessä? Onko pilvi käytettävissä? Onko ne
tietokoneen kovalevyn muistilla, onko ne jollain tikulla, missä se tikku sijaitsee. Eli tämän tyyppiset yksinkertaiset asiat. Mutta se, että ne on tehty siten, että ne saataisiin käyttöön aina. Toinen tärkeä juttu, mitä harjoitellaan tänä päivänä jo aika paljon, ainakin osassa meidän oppilaitoksia, niin on se, että miten se tieto oikeasti palautetaan. Miten me palautetaan kännykkään, tietokoneeseen, tablettiin, niin ohjelmistot ja kaikki ne tiedot, mitä siellä on, tarvitaan siellä. Ja miten se tehdään riittävän nopeasti. Harjoitellaan sitä tietojen palauttamista. Ja tietojen käytettävyys verkkoyhteysongelmien aikana, niin tuohon pyyhitään monesti se, että jos meillä on pilvipalvelussa tietoja, niin onko sitten se tilanne, että me saadaan ne sieltä käytettyä. Mikä on vähän todellinen käyttöaika, jos meillä on sähkökatkos tai vastaava, jolla pyyhitään johonkin, niin entä sitten, jos se enää ei olekaan kännykkävastotoiminnassa. Akku loppui. Viimeistä kalvoa viedään aikaanikin, olen kohta käyttänyt, eli ihmiset on avainasemassa. Tämä on tätä peruskäytänteitä, jotka meillä pitäisi olla voimassa. Eli jokaisella käyttäjällä on käyttäjätunnus salasana ja sitten sinne perustetaan myös noihin salasanoihin liittyen niin tarvittavat oikeudet ohjelmiin ja palveluihin. Tuossa oli tuossa kyselyssä puhetta siitä, että on aika hyvin varauduttu nimenomaan siihen kyberuhkiin. Meillä pitäisi kysyä oikeastaan ensimmäisenä se, että miten siellä on hoidettu käyttäjä, niin kuin käyttäjien tunnistautuminen ja käyttöoikeudet. Ja miten ne on tehty? No, pääkäyttäjätili, se on tietenkin, se on vain ohjelmia asentamiseen, päivittämiseen, huoltotoimenpiteitä varten ja käyttäjätilien luontia varten. Ja kaikki toimenpiteet tehdään sitten noiden käyttäjätilien, ei pääkäyttäjätilin, kuin käyttäjätilien kautta. Vahva salasana, se on pitkä ja se on todella pitkä. Siinä saa olla vaikka 13 äätä, niin se on hankala sen jälkeen murtaa. Ja aina pitää muistaa se, että sähköpostiosoite on avain moniin palveluihin. Eli helppo tie maatilallakin eteenpäin sinne maatilan tietojen syöveihin on se, että jos se sähköpostitili ja sähköpostitileihin liittyvät salasanat on löydettävissä, niin sitä kautta saa sieltä tilalta aika paljonkin tietoa. Ja suositeltavaa tietenkin se, että kaksivaiheinen tunnistus ainakin pääkäyttäjätilin tasoisissa toiminnoissa. Se helpottaa huomattavasti. Siksi, että meillä on vakituinen henkilöstötilalla yrittäjät, kausityöntekijät. Ja sitten meillä on vielä kausityöntekijöissä kotimaiset ja ulkomaiset. Ja mitä kaikkea nuo varsinkin kausityöntekijät, mitä kaikkea ne voi viedä mukana tai minkälaisia tietoja niiden kaverit voi viedä mukanaan tai tarvita. VPN-yhteys eli suojattu yhteys, se on kätevä, sillä suojataan nimenomaan yhteys meiltä siihen palveluntarjoajaan, joka on jossakin, josta se lähtee sitten asiat eteenpäin. Kukaan muu ei pääse kiinni siihen. Kulun valvonta. Kuka saa kulkea missäkin tilanteessa? Kuka tiloissa? Kuka pääsee tietokonehuoneisiin? Saako siellä käydä kuka tahansa katsomassa tietokoneen pohjasta, että mikä se salasana ja käyttäjätunnus nyt olikaan?
Jos meillä on investointi menossa, niin mikä on esimerkiksi väliaikaisen verkon juttu? Olisiko meillä järkevää rakentaa väliaikainen verkko sitä varten, että navetan rakennusaikana niin kaikki ulkopuoliset toimijat, niin okei, niillä on käytettävissä täällä myös verkko, mutta se on sitten erillinen tilanverkosta siten, että sieltä ei pääse vaikuttamaan siihen meidän tuotantoon ja tuotantoon liittyviin asioihin. Tuossa muutama nosto. Lopuksi aina kannattaa ottaa yhteyttä kyberturvallisuuskeskukseen, kun tietoturvaloukkauksia sattuu. Etukäteen varaudutaan, jälkikäteen selvitellään sotkuja ja etsitään syyllisiä. Siinä vaiheessa manataan muutama kerta, tai noiden välissä niin manataan muutama kerta, että miten näin pääsi käymään. Mutta jos me on varauduttu, niin me selvitään siitä kyllä. Kiitos ajastanne. Me ollaan osa elintarvikeketjun kriittistä toimintoa siellä alkupäässä. Ja tuota alkupäästä tuolta vasemmalta maatilan kautta, niin sieltä voi vaikuttaa myös siihen koko yhteiskunnan yhteen kriittiseen asiaan siihen, että miten tuo ruoanjakelu toimii, varsinkin jos on kriisitilanne. Mutta tässä minun. Kiitos Jyrki hyvästä esityksestä. Tuo oli kyllä hyvä nosto tuo sähköverkokki, että sekin tosiaan kuuluu tuohon kyberiin, että varsinkin jos mediassa seuraa juttuja, että nyt on kyberhyökkäys sinne toinen tänne, niin kyllä se siitä saa sen mielikuva, että se koskee vain tuota tietoverkkoa pelkästään. Kaikkihan toimii nykyään sähköllä ja jos sinne joku kajoaa, niin se on kyllä sitten kaput. Kaikki saman tien. Joo, ja esimerkiksi niin kuin semmoinen, mitä tai ne teistä, joilla on sikaloita, ja voi, teille tämä voi olla tuttukin, mutta meillä on Suomessa aika monta semmoista sikalaa, jossa on taajuusohjatut ilmanvaihtopuhaltimet. Ja nähän on semmoisia, että ne taajuusohjattuja ilmanvaihtopuhaltimen niitä taajuusmuuntimia, niin nämä tilat joutuu vaihtamaan aika usein. Ja se johtuu siitä, että sähköverkko ikään kuin heilahtelee aina välillä. Ja se, mä en nyt muista ulkoa enää, vaikka pitäisi muistaa, mutta en muista, että kuinka monta volttia se sai se verkon taajuus heilahtaa, niin sen jälkeen on semmoinen, että se rikkoo niitä taajuusmuuntimia, niin mä muistan sen, kun yksi isäntä sanoi, että hänelle se on maksanut tuommoisen 4000 euroa niin tänä vuonna, kun hän on vaihtanut niitä. Oli muutama paha ukkosalue sattunut siihen, niin se sanoi, että se ei paljon naurattanut. Eli meillä tulee niin kuin tämmöistä myös sen digitalisaation ja niin kuin IoT-järjestelmiä ja muiden mukana, niin meille tulee niin kuin sähköverkkoonkin liittyen tämmöistä, että meillä täytyy olla myös riittävän hyvä sähkön laatu, jotta tämä meidän järjestelmä pysyisi ylhäällä. Näinhän se on. Mulla oli sellainen kysymys, että mikä sulla on ehdotus, että mikä on ehdoton minimivaatimus kyberturvan osalta viljelijöille? Ehdoton minimivaatimus. No, mä en osaa oikeastaan sanoa sitä, että mikä on ehdoton minimivaatimus, mutta jos mä muotoilen näin, että jos mä olisin niin kuin mukana jossakin yhteenliittymässä, esimerkiksi tekemässä tuotantosopimusta jostakin kasvituotteesta tai vaikka osuusmeijärin toiminnassa, niin kyllä mä sieltä lähtisin niin kuin rakentamaan sieltä sen sopimuksen kautta niin semmoista, että sinne liittyy tämmöisiä ehdottomia vaatimuksia. Ja niistä nyt ensimmäinen on se, että nimenomaan toimiin lopetin, että on nämä käyttäjätiliin liittyvät asiat. Eli se, että meillä on niin kuin tilalle on tehty ihan selvästi niin kuin se tiedonhallinnan ja tiedon käyttöoikeuksien ohjelmistokäyttöoikeuksien suunnitelma,
Ja siellä on määritelty tuota ne kategoriat, miten ja minkälaisia oikeuksia kenellekin annetaan. Sitten toinen, mikä liittyy oikeastaan sitten siihen kyberturvallisuuteen, niin on se, että siellä on niin kuin myös tämmöinen ohjelmistojen päivityssuunnitelma ja siihen liittyen tämmöinen, voisi sanoa, että joku tsekkauslista, mikä käydään niin kuin läpi, että hei, nämä on käyty läpi. Ja tämä sama liittyy minusta tietyllä tavalla siihen kaikkeen tämmöiseen yhteiseen datan siirtämiseen ja datan tuottamiseen. Ja sitten se kolmas vaihe olisi se, että jos sitä dataa jalostetaan, niin kuin tuossa aamupäivällä oli puhetta, niin merkittävästi tulevien päätöksenteon pohjaksi. Ja sitten mä alkaisin miettimään siihen, että millä tavalla niin kuin oikeastaan raportoidaan se, että se, miten se data on kerätty ja minkälaisia puutteita siihen datan keräämiseen liittyy, minkälaisia reunaehtoja on ollut vallinnut, kun sitä dataa on kerätty, jotta se datan oikeellisuus tulisi näkyville. Mutta kuten pienestä kysymyksestä Jussi huomasit, niin tämä on semmoinen, että tätäkään elefanttia ei pidä syödä kerralla, vaan pitää lähteä aina liikkeelle siitä, että otetaan se tärkein palanne ensin, eli ne käyttäjäoikeudet ja käyttöoikeudet ennen kaikkea. Kyllä, ja jos nyt tulkitsi oikein, niin nämähän kaikki nyt liittyy sitten siihen ennaltaehkäisyyn ja siihen, että saadaan, jos se tulee sitten se joku kybertapaturma tai hyökkäys, niin se vahinko rajoittuu mahdollisimman pienelle alueelle. Joo, se helpottaa omaa elämää ja sillä lailla, että se todennäköisyys sille, että joku pääsee siihen järjestelmään kiinni, on pieni. Ja sitten se helpottaa niin kuin sekä kaikkien yhteistyökumppaneiden elämää. Se on luotettava toimija, että siellä niin kuin uskaltaa ottaa vähän sitä riskiä sitten enemmän myös siinä, että sitä dataa jaetaan. Ja totta kai nyt sitten se, että meistä varmaan kaikki olemme menettäneet joskus jotakin, mitä olemme tehneet verkossa, kirjoittaneet esseitä tai tehneet Excel-laskentataulukkoja tai keränneet jotain muuta dataa sinne ja olemme menettäneet jotakin, mitä olemme tehneet, niin se varmuuskopiointi on aina se yksi juttu. Kyllä. Liisalla on käsi pystyssä. Joo, kiitos Jyrki hyvästä esityksestä. Oli vähän niin kuin pelottavaakin, että kun tässä nyt koitetaan houkutella kaikkia hyödyntämään dataa, ja niin hirveiset uhkakuvat niin kuin piirtyi ja semmoinen aika hengästyttävääkin, että miten tämän kaiken, että miten sä näet sitten nämä, kun tämä on data-osuuskuntahankkeen niin kuin järjestelmä, mikä rooli tämmöisillä yhteisöillä sitten olisi siinä, että ei tarvitsisi yksin niin kuin tätä tavallaan uutta toimintatapaa tai toimintakulttuuria, että onko siitä apua, että jollakin tasolla vaikka vertaisten kanssa sitten vähän sparraisi toisiaan ja muistuttelisi asioista, vai onko tämä niin toisaalta niin kuin yksityinen asia ja salassakin pidettävä asia, miten se kyberturvallisuuteesi hoidat, että tämä on parempi itse hanskata yksin, ei kerto kellekään. No oikeastaan mä näen sen silleen, että tämä on vähän niin kuin semmoinen, että tämä on vähän niin kuin autolla ajaminen. Että kun me tiedetään, mitkä on ne yleiset säännöt, niin me selvitään niin kuin ihan hyvin tuolla liikenteessä. Koska me kaikki tiedetään, että ajetaan Suomessa oikealla puolella ja Brittein-saarilla niin vasemmalla puolella, niin ei sekään ole hirveän iso ongelma se, että me vaihdetaan autossa niin, tai niin kuin se... No, se kummalla puolen tietä ajetaan, niin se muuttuu, koska me tiedetään ne yleiset säännöt. Niin tässä on niin kuin se, että tuolla puhuttiin siitä koulutuksesta ja tiedoista ja tämmöisistä, niin se vaan täytyy niin kuin lähteä sille, että ei näitä kannata pelätä eikä pitää piilossa, vaan se on niin kuin se, että ne pitää avoimesti tehdä samalla tavalla.
Se on mahdollista. Eli yhdessä tekemällä olisi varmaan niin kuin helpompaa ja kivempaakin. Kyllä, ja se on niin kuin välttämätöntä, koska meillähän on niin kuin siis se suuri ongelmahan on se, että meillä ei ole dataa riittävästi. Jotta me osataan tehdä entistä parempia päätöksiä, niin meillä täytyy niin kuin kerätä useilta maatiloilta sitä dataa ja tietyllä tavalla yhdistää myös niiden datoja, jotta me saadaan niin kuin parempia päätöksiä. Siihen perustuu esimerkiksi tämä lypsyrobottitilojen, sanotaan näin, että lypsyrobottivalmistajat hän keräävät itse omista malleistaan dataa ja ne jakavat niitä siellä oman merkin sisällä, niin sehän perustuu siihen, että kaikki, joilla on samanlainen lypsyrobotti, niin sieltä, kun sitä dataa kertyy enemmän, niin siitä voi oppia niistä muiden datoista hirvittävän paljon enemmän, eli yhdessä tekemällä. Ja silloinhan siinä on niin kuin ne pelisäännöt olemassa. Ja se, että mä en usko, mä olen jotenkin niin vanhakantainen, että mä en usko siihen tietyllä tavalla niin kuin kaikkien yhteiseen hyvään, mutta mä uskon siihen, että niin kuin esimerkiksi dataosuuskunnassa, niin ne, jotka liittyy dataosuuskuntaan ja on dataosuuskunnassa toiminnassa mukana ja aktiivisesti ja näkevät siitä niitä hyötyjä, niin ne myös löytää ne pelisäännöt siitä, että miten ne pääsee niin kuin sekä sen datan määrässä, laadussa, että sen turvallisessa ja oikeudenmukaisessa käytössä niin parempiin paremmille tai kehittyvämmälle uralle koko ajan eteenpäin. Eli yhdessä tekemällä se tulee. Eikä näitä kyberuhkiakin, niin nehän löydetään yleensä aina sillä tavalla, että ne löydetään yhdessä ja pohditaan, että mikä on realismia. Kiitos. Hyvä. Jos niin tuon lisää kysymyksiä, niin laittakaa niitä chattiin tai jätetään ne tuonne webinaarin loppuun, vaihdetaan sitten seuraavaan puhujaan, eli Esa Similä tulee kertomaan tuosta datan arvosta. Ole hyvä. No niin, kiitoksia oikein paljon. No niin, nyt kuuluu. Nyt kuuluu jo, aukasit mikrofonin, niin tässä on niin kuin maalari rakennustyömaalla takottaa viimeisenä aikataulu kiinni, mutta koitan olla erittäin ripiä. Tosiaan, mulle annettiin ajeeksi datan armo maatilalla ja lyhyesti, mä oon täältä Laihialta, Similän Esa, mä oon ollut MTK:n peltokasvivaliokunnan puheenjohtajana 10 vuotta ja me ollaan jo tehty peltokasvistrategiaa vuodelle 40, johon on mun mielestä aika vahvasti otetaan kantaa siihen, jotta miten tällä digitaalisella saatiolla ja datalla saadaan lisäarvoa tulevaisuudessa. Ja, mutta lyhyesti. Meidän tilalla viljellään kauraa, ohraa, ruista, vehnää, kaikki maltaaksi. Eli pyritään jo saamaan sillä lisäarvoa, kun tuotetaan niitä korkea-arvoisempia tuotteita. Myös herneet menee ruokaherneeksi ja jos ei mene, niin ne menee sitten tuohon lähelle A-rehulle rehuksi. Mutta tosiaan niin tilalla jo pyritään siihen, että mentäisiin niin kuin sillä tavalla, että olisi mahdollista saada jo perusmaataloudella lisäarvoa. Mutta kuitenkin, hetkinen, nyt tässä saada tätä vielä kuva vaan. Nyt näkyy varmaan seuraava kuva. Näkyy. Nyt hyväs katos kokonaan. Ainakin mulle. Ja hän mulle. Joo, niin katos. Yppi sovi. Tämä on tätä digitekniikkaa, jostain katosi ilmeisesti sähköt hetkeksi. Hetkinen. Tämä on tätä joo. Ensimmäinen käytännön esimerkki, tuohon Jyrki puheenvuoro. Käy hyvä käytännön esimerkki, joo. Hetkinen. Tämä on tätä digitalisaatiota. Siirrän tuon tuonne. Noin. Jokohan nyt näkyisi jotain? Ei vielä. Ei näy. Nyt näkyy. No joo, nyt on vielä jotain tapahtumaa. Mutta näkyy. No nyt se katos. Joo. Nyt pitäisi näkyä. Nyt näkyy esitys. Hyvä, jatkavaa. Hyvä. Joo, tosiaan
Mä otin tämmöisen vähän laajemman kuvan, tämä oikeastaan kuvaa koko tätä systeemiä, mutta kaikkihan lähtee siitä, että mitä kuluttaja vaatii. Eli sehän on se loppuviimeinen se maksaja, joka sen kaiken meidän lisäarvon tuottamisen maksaa, niin meidän pitää tuottaa niitä tuotteita, mitä kuluttaja haluaa, mistä se haluaa maksaa enemmän. Mun mielestä mä näen sen niin kuin tämän asian ytimenä näin. Ja nyt kun mennään koko EU:ta ajatellen, niin tämä kappihan jo tehtiin niin, että EU pyrkii, että digitalisaatio lisääntyisi maataloudessa, ja siellä on myös sitten momenttia esimerkiksi meilläkin, että täsmäviljelyllä voi saada ympäristötuen lisää tukia ja joku Green Dealikin, missä pitää niin kuin lannoitteita, kasvinsuojeluaineita vähentää, niin täsmäviljelyllä siihen varmasti tullaan niin kuin pääsemään. Ja tähän täsmähän liittyy nyt sitten varmasti tämä jäljitettävyys, ja mun mielestä tämän sitten tämä, mikä tässä oikeassa laidassa on tämä Agri-Food Data Space, niin tämän mä näen niin kuin siinä tulevaisuuden alustana, joka antaa sitten kaikille näille mahdollisuuden. Mutta jo niin kuin Karhinenkin, kun se teki Suomen maataloudesta selvityksen, niin sielläkin jo huomattiin, että ei me nyt vielä ihan olla huippuja, mutta tarkoitus on, että suomalainen maatalous on nostettava edelläkävijäksi maailmasta. Ja kyllä meillä on siihen mahdollisuuksia, mutta siihen on vielä pitkä tie. Ja niin kuin mä sanoin, että jos me ollaan tässä normaalissa maatalouden kehityksessä, että sukupolven vaihdoksessa tulee nuori isäntä ja se ottaa niin kuin ojat haltuun ja on enemmän niin kuin digitaalisuus mukana, niin se on liian pitkä tie. Niin onneksi meillä on tämmöisiä jo agrihubia, eli maatalousyritysten osaamisverkkoja esimerkiksi, jolla me voidaan tätä sitä kehittää, tätä tilojen dataosaamista. Tuossa aluksi unohtui sanoa, niin minä en ole enää aktiiviviljelijä, että meillä tehtiin sukupolvenvaihdos kuukausi sitten, että meillä jo niin kuin nuoria on ottanut niin kuin homman haltuun ja tuntuu, että meillä on vielä mennyt digitalisaatio huomattavasti eteenpäin. Mutta kuitenkin lainaan tätä Sari Forsman Hubin yhtä kalvoa esityksestä, niin kyllä mä allekirjoitan tämän saman vision, eli kyllä niin kuin meidän kannattava maatalous ja kilpailukyky perustuu tälle huippuosaamiselle ja näille älymaatalouden ratkaisuille. Ja se vain on niin. Se lisää myös sitten sitä vetovoimaa ja brändiä ynnä muuta. Mutta oikeastaan varmaan miksi minua pyydettiin tänne puhumaan, niin on tämä Value Grain Chain-hanke. Eli se on tämmöisen Smart Axi Hubsin projekti. Ja tässähän oli niin kuin Wageningen yliopisto päävetäjänä ja Pesosen Liisa, joka täällä oli aamulla jo esitelmässä datataloudesta, niin kiitos Liisalle, että pääsin tämmöiseen hankkeeseen mukaan opetuslapseksi ja koitettiin saada tälle lisäarvoa Viljalle, tämmöinen muutama vuosi sitten perustettu hanke, ja mä tästä aion kertoa niin kuin muutaman sanan, että mitä kaikkea tässä tehtiin ja mitenkä tätä digitalisaatiota kehitettiin. Mulla on tässä muutama englanninkielinen kalvo. Täällä nyt varmasti on jos datasta ja digitalisaatiosta on kiinnostunut, niin varmasti täytyy olla jonkun verran kielitaitoa, niin mun kielitaidolla minä en lähtenyt näitä tarkasti suomentamaan, olisi mennyt päin honkia, niin mä suoraan otin nämä englanninkieliset kalvot, ja tässä on niin kuin tämän hankkeen tarkoituksena, että mitenkä voidaan dataa hyödyntää, jotta saadaan niin kuin siitä viljanviljelystä lisää tuottoa. Ja esimerkiksi tämä kohta, että voidaanko niin kuin sieltä identifioida tätä satoa ennen harvennusta, puintia ja mitä sieltä niin kuin mitataan, niin tässäkin on niin kuin hyviä esimerkkejä mulla, että mitä me niin kuin ollaan tässä hankkeessa tehty. Ja hyviä esimerkkejä tältä niin kuin esimerkiksi, että mikä sitä arvoa lisää ja mistä markkinat maksaa, niin mun mielestä niin kuin näin mallasohraviljelijänä joku proteiinipitoisuushan on niin kuin erittäin tärkeä, ja koska sehän vaikuttaa suoraan, että mallasohdassa on tiukat kriteerit, mitä valkuainen saa olla esimerkiksi. Ja varmaan niin kuin tulevaisuudessa sitten on nämäkin, että mitkä on nämä turvallisuus ja terveys ja
sosiaaliset vaikuttaa, niin puhutaan paljon kierrätyslannoitteista. Niin tällä hetkellähän vientiin menevissä mallasohdissa niin, ja yleensä mallasohdissa, niin siellä ei saa käyttää kierrätyslannoitetta, eli pyritään siihen vientimarkkinoille mahdollisimman huipputuotteihin, mihin ne niin kuin ei ole sitten mitään mahdollisia lisäaineita. Ja tähän tarkoitus on koko, että näillä niin kuin pyritään näillä digitaalisilla välineillä tätä maatalousteknologiaa, millä me sitten niin kuin todennetaan se laatu ja mitä kaikkia sieltä pellosta niin kuin voidaan niin kuin dokumentoida. Milloin ja sitten tietoa kerättiin niin kuin ympäri kokoskauden ja sitten niin kuin sanoinkin, että tässä on tämä selective harvesting, niin siitä meillä oli jo heti juttu, että kun mulla on 100 eri peltoa ja niin, että otetaanko sieltä jotain lohkon osia vai kun mullakin kuivaa ja menee 3-4 pellon jyvät yhteen kuivaajalliseen, että ollaanko niin kuin miltä pellolta puidaan ja mitkä pellot yhdistetään. Ja tämän tehtiin niin kuin tämmöinen logistiikkasuunnitelma puinnille ja kaikki ID:t, joka kuivaaja erälle tehtiin ID ja mihin siiloon ne laitettiin ja tehtiin niistä sitten myyntieriä ja pantiin sitten sähköiselle kauppapaikalle, joka silloin oli Viljatori, mutta sitähän nyt ei enää ole. Ja näillä sitten niin kun nämä kaikki datat kerätään, mitä tilalta tulee, niin silloinhan me tiedetään tuotantokustannus ja markkinatilanteen mukaan, niin katsotaan, että milloin se on oikea hetki markkinoida ja minkä hinnan siitä voi saada. Eli yksinkertaisesti, no tässä sitten pistetään data töihin ja sitähän siinä tässä hankkeessa sitten tehtiin. Ja tässä hankkeessa oli mukana Suomesta Knehtilän tila, Eerola Markuksen luomutila ja meidän tila ja sitten oli Datave Head Oker Seteri Ruotsista, eli tässä on niin kuin kolme viljatilaa, jotka oli mukana, keräsi sitten näitä pelloilta dataa ja niitä sitten yhdisteltiin ja katsottiin, minkälaiseen tulokseen päästään. Tanskasta oli AgroIntel, joka suunnitteli sitten tämän puinnin nämä ohjelmat. Mutta tässä oikeastaan tämä kuva kertoo aika paljon siitä, että kuinka paljon ja minkälaisen datan kanssa me ollaan niin kuin joka päivä tekemisissä. Sieltä oli ruokavirastoa ja on kaiken näköistä appia ja sääasemaa ja on traktoreissa isopussaa ja polttoainemittausta ja kaikkia mahdollista. Tämä on aika big dataa, kun kerätään näistä kaikista ja mitenkä näitä osataan niin kuin hyödyntää. Mutta tässä oli oikeastaan lyhyesti se, että tässä oli niin kuin meidän tilan tämmöinen suunnitelmakartta, että mitenkä sitä tietoa kerätään. Eli meillähän on Junkkarin isopussi kylvykone, johon sitten saadaan suonentiedon ohjelmasta suoraan syöttää joka lohkolle oikean määrän lannoitukset. Ja ruisku on sitten Amazonin isopussi ohjelma ruisku, jolla sitten saadaan niin kuin täsmäruiskutettua. Tässä pitää oikein niin kuin mainita vielä, että niin kuin yhtäkkiä tuntuu, että nämä voi olla kalliita järjestelmää, mutta meilläkin on pikkusen vanhat traktorit, niin niihin jäljistä päin asennettiin Valtra Connectit polttoaineen mittausta varten. Ja isobussitkin on laitettu johtosarjana myöhemmin. Eli niin kuin, nämä niin kuin, ja ihan niin kuin meillä on viimeisessä tuolla, kun on Topconin Yieldtrack, satokartoitusjärjestelmä puimuriin, niin sekin on niin kuin jälkiasenteinen, että kyllä näihin niin kuin yllättävän edullisestikin per tila näihin pystyy, kun ei vaan heti, niin kuin, se ei tarkoita sitä, että joka ikinen kone pitää ostaa uutena, vaan vanhoihinkin kyllä pystyy laittamaan nämä järjestelmät. Tässä oli, niin kuin mulla oli tässä kohtaa tässä hankkeessa mukana 94 peltoa 200 hehtaaria, josta oli sitten niin fokuksen mallasohria 100 hehtaaria ja katsottiin, että mihinkä sillä niin kuin pystytään. Niin kuin, sitten, että minkälaista satoa pystytään tuottamaan. Ja sitten sitä tehtiin vielä tämmöinen Excel-kartta. Ja tosiaan täältä näkee, että polttoainekulutuksia mitattiin joka ikisestä toimenpiteestä. Ja tässä nähdään niin kuin hyvä esimerkki sitten siitä, että kun oli tarkoitus myös sitten puimuristakin ottaa polttoainetieto per hehtaari ja per kartta. Eli tämmöisellä samalla systeemillä, mikä Valtra Connecti, niin valitettavasti, vaikka minulla on vanha puimuri, niin moottorin
moottorivalmistaja kieltäytyy antamasta sieltä meille mitään tietoa, eli tässä kun puhutaan siitä, että kenen dataa on missäkin, niin jos olet rahalla ostanut oman puimurin, niin et sä saa sieltä polttoainetietoa, ja valmistaja haluaa antaa sulle semmoista mahdollisuutta, eli kyllä tässäkin niin kuin haasteita tuli tämän projektin myötä sitten, ja niin kuin täällä sitten on, niin kuin näkee, Crane Sense oli mukana, eli sillä mitattiin niitä valkuaispitoisuuksia, ja tästä niin kuin näkee, mitä kaikkia nyt sitten niin kuin siellä oli tässä. Mutta tässä on varmaan sen verran vähän aikaa, että mennään tällä lailla vähän nopeasti näitä, niin tämä varmaan tulee tämä esitys jakoon, niin voitte sitten syvällisesti tutustua, että mitä kaikkia mistäkin on kerätty, ja täällähän nämä lannoitekartat ja kasvinsuojelukartat ynnä muuta, ja otin sitten muutaman kuvan vaan tähän näin, että mitä kaikkia me niinku kerättiin. Se on oikein hyvä esimerkki. Tässä on puimurisatokartta. Ja kyllähän tämä nyt näkyy jo siellä satelliittikuvastakin jo ennen puintia, jotta kyllä siinä on eroja. Hyvä esimerkki näkee, tässä alhaalla oli herneen esikasvina ja ylempänä oli ihan perusvilja, niin tässä näkee, kuinka paljon siitä herneestä tulee esikasvina typpiä per hehtaari, vaikka täällä näyttää, että 4 tonnia hehtaari, niin kuitenkin sitten kun se laskettiin keskisadoksi koko lohkolle, niin sitä tuli 5555 kiloa. Tämä on nyt vehnästä, vaikka me oltiin tässä Mallasohra-hankkeessa mukana, mutta tästä mä otin sen takia, että nähdään, kuinka suuri merkitys sillä satokartalla on, että kyllä siitä oikeasti on hyötyä, kun sitä osaa oikein käyttää, niin mitä sitten on tehtävissä lohkolla, että onko siellä jotain suurempia perustoimenpiteitä vai onko se justi esikasvista, niin nämä on semmoista hyvää faktatietoa, jota pystyy niin kuin sitten normaali viljelys datan hyödyntämisessä keräämään. Tässä meillä on nämä suonentiedon boksitraktoreissa, niin meillä nähdään niin kuin, ja meillä on puimuri samanlainen, eli nähdään koko ajan, missä niin kuin traktorit liikkuu ja pystytään sitten tekemään tätä työseurantaa tarkasti, ja siitä olisi ihan hyvä, jotta kun puimurikuskikin näkee, missä traktorit liikkuu, ja nyt kun nähdään, niin nämä meidän pellot on niin kuin tilkkutäkki tässä ympäristössä, niin näitä on tosiaan niin paljon näitä peltoja, jotta ei välttämättä tarvitse yhdellä lohkolla tehdä täsmäviljelyä, vaan kun joka lohkolle kohdistaa lannoitteen ynnä muut toimenpiteet oikein, niin siinä on jo niin kuin riittävästi työtä. Ja sitten tässä näkee, niin kun, tässä on nyt 25.6. Valtran ruiskutusjälki, eli siitä nyt just tästä näkee hyvin, että näkee sen työtuntia per hehtaari. Niin näin laihialaisen ajateltuna, niin tämän koko hankkeen merkitys oli ainakin meidän tilalle suuri, jotta nyt kun joka vehkeestä ja kaikista mitattiin polttoainekulutuksia, niin työtavan muutoksilla, ihan niin kuin autollakin taloudellisuus ajos, niin yllättävän suuria eroja tulee polttoaineen kulutuksessa. Jos ajattelee, että meidän tilan kalustolla ajetaan 400 hehtaaria, lasketaan urantokointikohteet, ja jos sä pystyt jossain polttoainekulutuksessa säästämään 10% hehtaarilta, niin tilatasolla säästövuodessa jo, vaikka sadon arvo ei lisääntyisi, mutta kuluja saadaan pienennettyä niin kuin huomattavasti. Ja sitten niin kuin tämä on niin kuin automaattisesti, tämä tulee sinne lohkokirjanpitoon, niin sulla on kaikki työt ylhäällä ja näet, että missä olet seikkaillut minäkin päivänä. Niin tämä on sitä tärkeää dataa, mitä niin kuin tilalla kerätään. Ja tässä on esimerkki, mitä me tässä projektissa käytettiin, Crane Sensen mittaria, jolla voidaan mitata kosteuksia ja valkuaistasoa. Niin kun ennen puintia kierrettiin peltoja ja katsellaan, että millä pellolla on minkäkin laatuista ohraa, niin huomataan tässäkin, niin proteiinitasot vaihtelee melkein 13-11.39. Niin tällä pystyttiin saada niistä mallansohraeristä ne paremmat oikeaan siiloon, ja ne missä oli valkuainen korkia, niin jossain kaksitahoisellakin, kun se on 11.75 se raja, ja se pitäisi olla sen alle, että se kelpaa mallansohraksi,
niin voidaan jo tässä niin kuin valikoivalla puinnilla valittamaan ne kuivaajaerät niistä pelloista, että me pystytään saada sitten se mallasohra maksimaalisesti hyödynnettyä, ettei sitten sitä korkeavalkuaista yhtä peltoa puida sinne samaan, joka pilaa sitten koko erä. Eli tämä oli niin kuin varmaan semmoisista yksi tärkeimmistä kohteista, mitä me tässä hyödynnettiin tässä hankkeessa. Ja tämä on kyllä ollut nyt sitten jatkuvasti meillä käytössä, ja kyllä tällä niin kuin pystytään sitten pääsemään siihen tasalaatuihin hyvihin mallasohraeriin, millä saadaan niin kuin mahdollisimman hyvä hinta. Sitten meillä oli kuivaajallakin tämmöinen kuivaajanetti, eli tämä laski koko ajan öljynkulutusta, sähkönkulutusta. Tästä näkee, kuinka kauan on ollut tunnit päällä, ja pystyttiin eräkohtaisesti seuraamaan, kuinka paljon meni millekin pelloille polttoainetta, ja sitten saatiin tällä ID-systeemillä, että missä siilos on minkäkin laatuista tavaraa. Niin tämä oli niin kuin tämäkin tuli silloin hommattua. Tämä on tämä paikallinen Pittiparrat, joka on tehnyt tällaisen hyvän ohjelmiston ja tuntuu toimivan. Mutta ihan niin kuin nytkin tässä näin, niin tämmöinen, että mitenkä nämä kaikki saadaan niin kuin toimimaan. Niin tämä oikeastaan tämä, mikä tuossa oli minulla ensimmäisellä sivulla, se Data Space Finland. Niin että me saataisiin nämä kaikki ohjelmat tulevaisuudessa ja kaikki nämä järjestelmät toimimaan, niin me tarvittaisiin tämmöinen. Eli silloin Sinian teki tämmöisen paikan, mihinkä tuli salattu tieto ja se, ja kenellä oli sopimus, niin se tietoa saatiin jaettua. Eli tämmöinen, eli niin kuin Data Space Finlandilla on nyt tämmöinen hanke Tritomi, joka sitten yhdistäisi tämmöisen palvelualustan, että me saataisiin tämä tieto niin kuin jaettua kaikkien ohjelmien kesken, eli tulisi sellaista turhaa päällekkäisyystoimintoa, niin tämän mä näen niin kuin tulevaisuudessa viljelijän kannalta myös tärkeänä. Ja tässä niin kuin kehitettiin tässä hankkeessa tätä, ja toivottavasti tästä tulee meille sitten semmoinen tulevaisuudessa sellainen mahdollisuus, että me pystytään niin kuin kaikkia ohjelmistoja parhaiten hyödynnettyä. Mutta tosiaan sitten, kun me nämä kaikki datat ja kaikki kerättiin, niin pantiin Viljatoriin tämä erä sitten myyntiin. Tässä ei ollut kun tämmöinen pieni erä, 35 tonnia RGT-planeettia, joka laitettiin niin myyntiin, ja täällä oli sitten nämä kaikki tiedot löytyy, mitä siihen oli, ja mulla oli perushinta pyynti 190, tämän päivän hinnalla se tuntuu aivan olemattomalta. Silloin oli rehuoraa hinta 150, paljon pyynniksi niin tarpeeksi kovan hinnan, ja että no kyllä tästä, kun tämä on vielä mallasohralaatua, niin varmaan nousee. Mutta tästä vielä näkee lisätiedot, että eräkohtainen hiilijalanjälki laskettelu, eli tälle tehtiin sitten niin kuin joka toimenpiteestä, mitä milläkin pellolla tehtiin, niin laskettiin kaikille lannoitemäärälle, kasvinsuojeluaineille, kaikille laskettiin hiilijalanjälki. Ja niin kuin tämä eräkohtainen hiilipäästö, 0,46 kiloa hiiliekvalenttia kiloa kohde, satoa kohde, niin tämä niin kuin luke laski, niin tämähän on niin kuin ihan mielenkiintoista tietoa, mutta sitten niin ajattelee, että kuluttajaa, että no, mitä se hyötyy tästä? Tämä on se, niin kuin muista se pointti. Niin jos ajatellaan, niin Ruotsissa päästään varmaan tuosta 10-20 pinnan alle. Siellä puidaan kuivempana. Sato on per hehtaari kovempi. Mihin tätä niin kuin verrataan? Ja niin kuin mekin tehtiin tässä silloin tässä projektissa esimerkiksi kysely, siihen Helsingin kartat vastasi. No sitä tosi hienoa, kun se lasketaan, mutta mitä he tällä tiedolla tekee, että mikä on niin kuin missä päin yleensä, niin nämähän on varmaan niitä niin kuin haastetta, että tämä on hyvä, kun on, että ehkä tässä hankkeessakin mä näkisin, että se jäljitettävyys oli se tärkeämpi kuin tämä, mikä tämä lopullinen luku oli. Jos ajatellaan luomu, niin luomuhan menee lannoitteista, tulee aika kovat päästöt, jos käytät vaikka Jaran tavaraa, niin luomulla päästään niin kuin kevyesti kyllä tässä hiilitaseessa niin kuin alle. Mutta tosiaan tämmöinen erä me pantiin myyntiin, ja mun mielestä niin, koska tämä hiilijalanjälki ja jäljitettävyys oli laskettu, niin kiinnostus oli kova ja
ihan niin kuin alkoholiteollisuus ja mallasteollisuus oli kiinnostuneita tästä erästä. Ja oikeastaan hintahan ei noussut tarjousten perusteella, jos lasketaan, ei noussut oikeastaan kuin 10. Mutta sitten jos lasketaan, että silloinen sillä selektiivisellä puinnilla, niin mä sain ne parhaat erät oikeaan siiloihin ja ne täytti mallasohran kriteerit, niin silloin mallasohran lisähinta oli 35 euroa tonnille. Eli silloin ihan perus niin kuin rehuoraan verrattuna, niin hyöty oli 45 euroa tonne. Mutta jos laskee, että sitten mä sain niin kuin mallasohdan päälle sen kympin, plus sitten tietenkin vielä laaduista tuli toinen kymppi, niin kuin Liisa alussa sanoi, niin me tällä projektilla päästiin 10%, mutta jos niin kuin nyt laskee, että me ollaan tehty tätä samaa systeemiä jo 4-5 vuotta ja pyritty siihen, että me pystytään tilalla saamaan huippumallasohraeriä. Ja niin kuin tälläkin hetkellä, niin mulla on mallasohra kiinnitettynä 300 ja rehuoraa hinta 200, niin saa laskea niin kuin viime vuonna puiduista mallasohrista tuli 100 euroa tonni lisää rehuoraa verrattuna. Ja jos laskee, että meillä on vaikka 500 000 kiloa mallasohria, niin sitä saa äkkiä laskettuna, että paljonko on ollut tilalla hyöty. Ja vielä niin kuin tämä hiilijalanjälkeen ja kaikki varmaan vaikuttaa, että laihian mallas on meiltä 700 metrin päässä, eli siinä vaiheessa vielä, kun se tilalta ajetaan teollisuuteen, niin siitä ei kyllä tosiaan tule enää lisää kuluja, että tässä laskettaisiin, mutta tässä ajaa kaikki Seinäjoelle ja Koskenkorvalle ja näille rehuteollisuudelle, niin siitä olisi vielä 10 pois hinnasta, mutta nyt näin lähelle toimitettuna, niin se tulee vielä niin kuin kaikki hyödyksi. Mutta kuitenkin niin kuin siinä puhuttiin, että onko tämä hiilijalanjälki oikeasti se, mikä se on se pointti. Tällä hetkellä se vielä oli ja se koettiin niin kuin tärkeäksi, mutta se jäljitettävyys ja se tuotteen turvallisuus, niin se koettiin jotenkin niin kuin vielä tärkeämmäksi. Mutta sitten kun mennään tähän näin, että mikä on sitten se tulevaisuuden lisäarvotuote, mitä ne kuluttajat oikeasti haluaa, koska ne kuitenkin viimeiseksi maksaa. Meillä on jo niin kuin hyviä esimerkiksi tällä hetkellä hankkijalla on tämä Agreena, tämä ilmasto-ohjelma. Lantmännenillä on ilmastoruis. Altialla on regeohra, eli regeneratiivisesti viljelty ohra. Ja tähän oikeastaan niin kuin muistan, kun tästä ohrasta mäkin olin siellä koulutustilaisuudessa, että mitä meidän tilalla pitää tehdä. Niin muistan, kun mä tulin kotiin ja poika oli kotona ja mä esittelin sille, niin sanoin, että no meillähän on tehty jo 10 vuotta näin. Eli kun oikeasti on tehty niin kuin kaikki oikein, niin nämä lisäarvotuotteet pystytään niin kuin tuottamaan aika helpolla. Ja joku rekeohrallakin on 25 euroa tonni lisähintaa, eli sillä pystytään jo pääsemään 125 euroon lisätuottoon hehtaarille, ja tämähän oikeastaan se sitten regeohrakin vaatii sen hiilijalanjälkilaskelman, eli se datatalous tulee tässä kohtaa erittäin tärkeäksi, eli sulla on niin kuin kaikki työt dokumentoituna ja löytyy, ja sä oot niin kuin käytännössä täsmäviljelijä. Ja kyllä näissä ilmastoruissa ja akreenaissa ja kaikissa, niin tämä hinnoittelustuu tähän datatalouteen, ja sieltä kyllä niin kuin äkkiä saa 100 hehtaarille lisähintaa. Tähän aluksikin puhuttiin tästä urakoinnista. Meillä tehdään tilalla semmoinen 100-150 hehtaaria kylvyä ynnä muita ruiskutuksia, töitä. Ja tähän nämä tarjottavat palvelut, niin tämä on just mistä tästä puhuttiin. Eli mulla kun mä lähden nyt urakoimaan, niin mulla on tarjota huimurista isännälle satokartat. Mä ruiskutan täsmäruiskutuksena. Mä kylvän niin kylvöstä tulee dataa, mitä on mennyt niin kuin minkäkin kohtaa, kuinka paljon kiloja, ja pystyy tekemään niin kuin täsmäviljelynä nämä kaikki työt, niin kyllä mä näen, että tämä on asiakkaille, tämä on esimerkiksi se ympäristö tuo lisätoimenpiteenä, että tukieurojahan tulee silloin sille, joka ottaa mut töihin, niin lisää verrattuna siihen, että kenellä ei ole tarjota tätä mahdollisuutta, että kyllä tässä niin kuin urakoinnissa, niin
tai ihan selvästi lisää tuloja ja mahdollisuutta, ja mitenkä tämä sitten nämä tarjottavat palvelut hinnoitellaan, niin se on oikeastaan se urakoitteesta itsestä kiinni, paljonko sä sitä pyydät, ja siinähän sitten se katsotaankin, että paljonko on se tilaa ja halukas maksamaan, mutta markkinathan tämän oikeastaan määrää. Ja kun tämä hyöty tulee nyt siellä vielä viljelijänä, hän ovat tosi paljon tukien perähän, niin kyllä se tuntuu olevan, että kyllä tukieurot monta kertaa kiinnostaa enemmän kuin tämä viljan markkinointi. Kun ajattelet, että oikeastaan tällä datalla, niin tämähän on koko viljan markkinatkin nykypäivänä, kun sitä tehdään pörssissä ja sä voit toimijoiden kanssa kiinnittää hintaa tai tehdä futuurikauppaa, niin tämä kaikki oikeastaan perustuu myös datatalouteen, mutta korostaisin kuitenkin viljelijöille, että vaikka sä kuinka harrasta täsmäviljelyä ja mitä tahansa, jos ei tilalla ole markkinointiasiat kunnossa ja se olla niin kuin joka päivä siinä viljamarkkinassa, niin sitä datan lisäystä ei saa euroakaan, jos ei niin kuin ensimmäiseksi perehdy tähän viljan markkinointiin. Ja siihen kuuluu oikeastaan se kaikista eniten se, että tuota sitä, mitä teollisuus ja kuluttajat tarvitsee, niin silloin sulla on mahdollisuus siihen viljelijän data lisää. Mutta näin, niin kuin omalla tilalla tosiaan, niin mä sanon, että paljonko me ollaan oikein säästetty polttoainekulutusta työtavan muutoksella. Toki sitten, kun oikein laskettiin koko vuoden kulutuksia auki, niin todettiin, että tehdään hakelaitos ja siirretään kuivaa ja hakeelle, ja siihen tehtiin kannattavuuslaskelma, niin todettiin, että näillä hinnoilla se on muuten äkkiä maksus, ja tuo äästyksen, kynnön ja kevytmuokkaukseen siirtymisen ynnä muuhun, niin siltä nyt äkkiä, jos laskee 10 litraa hehtaarille, niin 4000 litraa, niin aikamoinen säästö tulee siellä ihan näillä työtavan muutoksilla, ja silloin kun se on seurannassa, niin sä näet sen, miten kaikki vaikuttaa siihen, niin uskomatonta se on vaan, kuinka paljon sitä saatiin pienen. Mutta tämä käyttötarkoitus ja viljan laatu, niin ne oikeastaan tällä täsmäviljelyllä saatiin niin kuin sitten nämä vielä erät kohdille, niin saadaan se oikeanlaatuiset erät oikeaan siiloon ja sit, mitä parhaampaa, niin sitä parempi hinta. Ja kyllähän sitten tämä data, niin tällähän saadaan sitten nämä kasvilajikohtaiset tuotantokustannukset. Me lasketaan meillä tilalla joka ikisestä viljalajista, joka vuosi alataan, niin kyllähän se myös sitten painottaa, että niitä viljellään, mitkä on niin kuin kannattavampia, niin sieltäkin tulee se 10% lisää hintaa. Mutta tämä oikeastaan, niin kuin mistä tässä nyt puhuttiin täällä karjapuolella, kotieläinpuolellakin tässä aamupäivällä tästä pulkkituotteesta, vai mä laitoin sertifioidun. Globaalit kauppajätit, toimijat, suuret toimijat haluaa sertifioituja tuotteita. Meillä ei tällä hetkellä ole Suomessa montaakaan tilaa, jotka on sertifioitu. Niin onko tämä oikeasti se, mikä niin kuin on sitten se seuraavaksi, mitä me tällä niin kuin, ja mä näkisin tämän datatalouden äärettömän tärkeänä, että me pystytään silloin tehdä tämä sertifioprosessikin paljon helpommin valmiiksi, kun meillä on olemassa niin kuin tilalta tämä datajärjestelmät ja kaikki ohjelmat ja kaikki kunnos, niin tämä on niin kuin aika helppo tehdä tämä sertifiointi, ja mä näen sen niin kuin tulevaisuudessa entistä tärkeämmäksi, että me pystytään tuottamaan sitä laatua, jollekin me voisi saada lisähintaa tai yleensä päästä sinne vientimarkkinoille. Mutta niin kuin yksi irlantilainen kauppias sanoikin, tämä on niin kuin kilpajuoksua kaikkien kesken. Tämän päivän lisäarvotuote on huomisen normi. Eli mitä kehitystä niin kuin meidän on niin kuin tehtävä, että me pysytään siinä koko ajan niin kuin kehityksen kärjessä. Ja mitä lisäarvotuotteita me tehdään. Ja niin kuin jossain tässä niin kuin näissä kaikissa kaura- ja kaikkien näissä homemäärityksessä, niin koko ajan rajat tiukkenee ja tiukkenee. Että onko se niin, että jos meiltä niin kuin entistä enemmän tarkastetaan ja pystytään sitten toimittamaan sitä puhdasta huippusertifioitua tavaraa, niin saadaanko sille sitten oikeasti maailmalta parempi hinta, ettei vain viedä sitä pulkkituotetta, mitä meiltä koko ajan tällä hetkellä viedään. Mutta mun mielestä tästä niin kuin vielä
näistä kyberuhista puhuttiin ja tänään justiin tuli vakuutusyhtiöltä kirja, että oletko varautunut kyberuhkiin. Eli kyllä niin kuin nyt sen niin kuin näkee vakuutusyhtiökin on todennut, että hei, joutuvatko he maksamaan tuota viljelijöiden jutuista. Eli kyllä tämä kyberuhat on varmasti niin kuin se tulevaisuudessa, mikä tulee niin kuin olemaan aikamoinen uhka. Ja jos ei näihin varaudu, niin kyllä sieltäkin sitä arvoa tippuu. Ja tähän niin kuin tämä satovahinkovakuutus, mä otin niin kuin tämän siksi, kun eihän meillä ole niin kuin satovahinkoja, jos tulee se raesade tai tulvat tai joku, niin minkälaisia vakuutuksia viljelijöillä on, niin ei oikeastaan niistä satoa jo vakuutettu, vaikka sen arvo voi olla per tila monta 100 000 euroa. Ja tässä mä näkisin niin kuin siitä esimerkiksi, että miksi hommata tilalle sääasema. Niin tämä voi olla se, että sulla on sääasema, mistä sä voit todenne suuret sateet, jotka sitten oikeuttaa sut niin kuin vahingon korvauksiin. Niin nämä niin kuin kaikki toimia sulla on näyttää. Mulla nimittäin just jäi puimatta 10 hehtaaria rypsiä viime syksynä ja nyt just meni. Mulla oli toimittaa aika tarkat datat, mitä mun on ollut keskisadot ja nyt ne laskee siellä sen mukaan, paljonko mä oon, niin kuin, minkälaiseen korvaukseen mä oon niin kuin oikeutettu. Mutta näin joku mallasohrateollisuus, Viking Maltti, eli varmaan puheesta kuuluu, niin mä oon aika paljon mallasohrin kanssa tekemisissä, niin tanskalaiset viljelijät on jo mallasohrapuolella tässä SAI-sertifiointijärjestelmässä, eli koska tanskalaisesta maltaasta menee suurin osa vientiin, niin siellä on jouduttu tilatkin jo sertifioimaan, ja kyllä Viking Maltti on ottanut ohjelmaksi, että he kyllä pyrkii siihen, että täältäkin tiloja lähtisi tähän sertifiointitoimenpiteihin. Ja tämä SAI on vähän pikkusen yksinkertaisempi kuin joku ihan raskas yksittäiselle tehtävä sertifiointi, että tässä voisi varmaan, kun metsänhoitoyhdistyksillä on tämä PEFC, kun sä kuulut metsänhoitoyhdistyksen, niin silloin sun metsät on automaattisesti sertifioitu. Niin tässä vähän pyrittäisiin tällaiseen kevempään sertifiointiin kuin ihan joka tilalliselle omansa. Ja sitten niin kuin tästä vielä, että siitä tulevaisuuden datan arvosta, että esimerkiksi tämä ensimmäinen retraktor on Iso-Britanniassa hyväksytty laatujärjestelmä. Sen hyväksyy kaikki toimijat. 95% brittiläisistä tiloista on sertifioitu. Ja koska niiden tuotteet menee maailmalle, niin niiden on ollut pakko mennä siihen, että koska muuten ei sitä tavaraa osteta. Norjassa on oma merkkinsä ja onhan meillekin hyvää Suomesta merkki, mutta se ei ole mikään välttämättä vielä mikään semmoinen, mikä tuottaako se lisäarvoa, muuta kuin meillä kaupassa, omassa kaupassa. Ja tämä Svensikil, niin tämähän on kasvihuoneiden käyttäjä, niin tässä käyttämä sertifikaatti, niin mun mielestä mä oon käsittänyt, että Suomessa nämä kasvihuonetilat, niin on joutunut menemään tähän ruotsalaisen sertifikaatin alle, että pystyvät toimittamaan vihanneksia esimerkiksi Lidlille, joka on kansainvälinen jätti, joka haluaa sertifioida tuotteen. Mutta tällä lailla lyhyesti pääsin ennen 4 maaliin, niin kiitoksia, että sain esittää tällaisen. Onko kysymyksiä? Markuksella on käsi pystyssä, sitten on Liisa. No, kiitoksia Esa ja silläkin uhalla, että vappuaatto niin uhkaa pidentyä, niin kuin pääsette sille siman makuun, mutta kysymyksenä tai ensinnäkin kommenttina, että tosi hyvä tämmöinen käytännön lähinnä esimerkki, että miten sitä niin kuin hyödyttää ja tärkeä muun muassa Esa, että toit esille senkin, että paitsi että mahdollisesti jotain lisähintaa näistä ominaisuuksista, niin myös se, että te olette pystyneet tehostamaan sitä omaa toimintaa, käyttämään niitä omaa työtä ja kun tuotantopanoksia tehokkaammalla tavalla sitä kautta saanut kustannushyötyä myös siihen omaan toimintaan, niin se on oikein hyvä. Kysymykseni oikeastaan on se, että
Miten nyt on hankkeen jälkeen, ja nyt kun olet tehnyt sukupolven vaihdoksen siellä, niin onko tämä nuori isäntä, niin onko hän katsellut, kun sä peräänkuulutit, että kun on ollut tämmöinen Tritomi-palvelu, onko sinä siirtynyt semmoisen palvelun käyttöön, näkeekö, että mitä siinä on? Siinähän on tämmöinen Dataspace Europe-niminen yritys tarjoaa sellaista palvelua. Olen ollut siellä projektikäyttäjänä. Okei. Okay. Kyllähän on kiinnostunut, ja myös, että hän on koulutukseltaan se koneinsinööri, niin kyllähän on niin tietotekniikasta, että että hän on mahdollistanut tämän minun osallistumisen kaikkeen hankkeen, että hän on sitten ollut nämä sähköjen ja isobussijärjestelmän asentaja kodeihin, että kyllä niin kuin meillä on niin kuin siinä mielessä homma hallus, ja käytetään kyllä kaikkia laskentapalveluja, että kyllä meillä on otettu kyllä mun mielestä. Nytkö sä jäätyy, ei kyllä se. Palas linjoille näköjä. Hetkeksi naama jääty kameran kuvas, mutta. Sitten oli tuo Liisalla kysymys. Joo, hei Esa, ja hieno nähdä, että olette päässeet kiitolaukkaan oikeasti tuolla. Ja aika hyvä esimerkki siitä, että jostain tämmöisestä teoreettisesta aloitettiin, mitä voisi olla, ja aika hyvin olette niin kuin taklannut ja ottanut sen, mikä teidän tilan kannalta siellä on niin kuin merkityksellistä, että näyttäisi siltä näin, että rohkea rokansi, kun dyykkaa jostain kulmasta sisään, niin sieltä sitten se avautuu niin kuin se oma reitti. Mutta sitten vielä tuo, onko sä jo törmännyt suoraan tähän, kun tosiaan siinä oli semmoinen ajatus, että tämä hiilijalanjälki olisi sitten kuin raaka-aine hiilijalanjälki, että se olisi kuluttajille jotenkin oleellinen, ja niin kuin sä oot aina pointannut, että me hävitään aina 6-0 jo ruotsalaisille viljalle suoraan. Ja mutta sitten nythän on tullut sitten tämä varsinkin näille isoille yrityksille just tämä tällainen, että vastuullisuus pitää osoittaa datalla, niin tämähän on nyt kääntynyt, että tämä on niin jännä, että tapahtuu tässä ympäristössä niin äkkiä tämmöisiä muutoksia. Mutta nythän tässä edelleen on relevantti, mutta sehän on se hiilijalanjälkilaskenta nyt sitten tälle ostavalle, viljaa ostavalle yritykselle tai ruokateollisuudelle nyt niin kuin tärkeä, tai rehuteollisuudelle, tai ainakin isoille toimijoille. Niin onko sä huomannut tässä nyt sitten mitään keskustelua niin kuin tämän, sitä kautta kiinnostuksesta, vai onko se nyt niin kuin sisäänleivottu tuolla noissa ohjelmissa, mitä sä mainitsit, niin kuin se Regeohra ja nämä, vai onko sitten suoraan ollut pelkästään hiilijalanjäljestä tässä suhteen kysymys? Nyt ei Esa meinaa kuulu. Vieläkään ei meinaa kuulua. Kuuluu tosi hiljaa sillä ääni. Ota Esa se mikrofonisetti siihen, niin siinä on se mikrofoni varmaan sulla auki. Halo, nyt kuuluu. No niin, nyt kuuluu. No niin, nyt se joo. Niin. Jo tämähän on niin kuin varmaan suomalaisille kuluttajille tarkoittaa, jotta nämä regekossut ynnä muut menisivät niin kuin parkaupaksi suomalaisille kuluttajille. Mutta jos ajatellaan sitten, niin kuin yksikin teollisuuden toimija sanoi, että kun he olivat laskenut tehtaansa hiilijalanjäljen, niin eurooppalainen ostaja sanoi, että mitä se tällä tekee, että paljonko teidän viljelijöiden tuottaman viljan hiilitase on. Eli kyllä se, niin kuin siellä, se tulee niin kuin sieltä vielä tarkemmin sieltä, että ne halusi se eurooppalainen teollisuus. Ja nyt tuli vielä konkreettisemmin, eli nyt vielä täältä tulee semmoisia tila-auditointia niin kuin kotieläinpuolella, niin monet ulkolaiset ostajat hyväksyy vielä, kun he tulevat tekemään sen tila-auditoinnin. Mutta entistä enemmän on tullut tuolta Euroopastakin päin, että nyt haluttaisiin, että se ihan niin kuin puuteollisuudessa, niin osa tavarasta pitää olla sertifioitua, niin sen mä näkisin, että se tulee tässä muutamassa vuodessa olemaan, että viljastakin se vientiin menevästä osa pitää olla sertifioitua.
samalla tavalla kuin puuteollisuudessa. Mulla on tähän vielä... Kiitos tiedosta. Mulla on tähän vielä jatkaa, niin että siinä on tietysti sekin riski, että missä vaiheessa pankit alkaa vaatia elintarvikeyrityksiltä, joiden kanssa viljelijät ja sopimustuottajia, niin vaatimaan hiilijalanjälkilaskelmia, että saa investointilaina. Tässä voi tulla sellaisia, ja on kuullut jo ensimmäisiä ennakkovaroituksia, että näin saattaa aika pian käydäkin. Niin millä sitten todistetaan se, että se viljely on, niin mikä se viljely hiilijalanjälki on, niin sehän on tämä rata. Joo, tällä hetkellä siihen ei varmaan voi auttaa kuin joku neuvontajärjestö, joka tekee sen sulle sitten suurpiirteisittäin, jotta sulle ei varmasti ole vielä siinä kohtaa mitään ihan tarkkaa dataa tilalta, mutta se niin kuin suurin piirtein ja ehkä se varmaan riittää tässä kohtaa. En tiedä. Mutta joo. Mutta sitten mennään siihen, että tämä on niin kuin mielenkiintoista, kun satovahinkovakuutus, niin kun muutamalla prosentilla tiloista on semmoinen, ja jos ei sitä ole, ja sadon arvo on, niin kuin, ja sitten tulee täys kato, niin se on kumman, että siihen ei ole kukaan vielä puhuttu. Joo, mä kysyn vielä nopea siitä satovahinkovakuutuksesta, niin mä en käsittääkseni Suomessa ei ole muita tällä hetkellä kuin LähiTapiola, jotka sellaista niin tarjoaa, ja niin tuo... Mä oon käsittänyt niin, että heille ei kelepaa kuin Ilmatieteen laitoksen sääasema, niin onko sä saanut niin sovittua, että se kelepaa se oma sääasema? No sanotaan, että sitä ei ole vielä kysytty, että ne, viime syksynä täällä tuli niin paljon vettä, että niille riitti se jo varmaan se. Ja uskovat vaikka sanoakin vaan, että ei tarjoa mitään todisteita. Niin, ei tarvitse tarkempaa, kun koko maakunta tullut. Joo, kyllä. Jyrkillä oli käsi pystyssä. Oikeastaan tästä samasta vielä jatkan. Miten sä näet, Esa, sen, että onko niin kuin tämmöinen dataosuuskunta ja tämmöinen ajattelu, niin onko se mitä kautta se menee eteenpäin, vai onko se enemmän niin kuin yksittäisen tilan näkökulmasta niin hoidettava itse ja ostettava ikään kuin se palvelu jostain muualta? Mä näkisin tämän näin, että viljelijän oikeusturvan kannalta tällainen osuuskunta olisi niin kuin paras vaihtoehto, että sä voit mennä, voiko tässä mitään merkkiä sanoa, mutta jonnekin konevalmistajien uskohon, että sulla on jonkun konevalmistajan koko kirjo ja se on niiden järjestelmässä sille uskovaisena, mutta tuolta tämmöinen osuuskunta, että pystyisi niin kuin sitten olemaan sitten se, että siihen viljelijät liittyisi, niin se olisi se niin sanottu turva, että mikä on minun dataa ja mikä on jaettua dataa ja mikä on big dataa, niin se olisi osuuskunnalla hallus, että tällä hetkellä mun mielestä viljelijöiden keskuudessa niin ei ihan vielä tiedetä, mitä tehdään, että on olemassa yhtiöitä, jotka kerää pelloilta hiilidataa, sä saat ihan mennä ilmaiseksi sinne täyttämään kaikki tiedot, ja sitten kun siellä on 10 000 peltoa, niin sitten myydään jollekin teolliselle toimijalle tiedot oikeina, ja viljelijä ei hyödy sitä penniäkään, mutta tämmöinen osuuskunta-ajattelu ehkä voisi olla sitten semmoinen, että hyödyttää sitä koko ketjuka, että sillä tavalla se jokainen viljelijä olisi vahvempi, kun ne liittyisi yhteen. Joukossa on voimaa, ja se on kyllä, että sitten siellä ei tarvitse siellä osuuskunnan sisälläkään välttää, että kaikkien tarvitaan osata sitä datasta, että kun siellä on ne muutamat, jotka saa sitten tietokoneella velhoilla sulle ne, mitä vaaditaan. Just näin, että kyllä se niin kuin kaikki viljelijäosuuskuntiin sitten perustuu siihen, että sehän riippuu ihan sitten vetäjistä, mitenkä se osuuskunta lähtee toimimaan ja hyötyä sieltä, että ne esimerkit pitäisi lähteä sieltä ihan yksinkertaiselta tasolta ja hakea sitten sieltä sitä joukkovoimaa, mutta kyllä mä näen sen erittäin tärkeäksi. Ihan niin kuin varmaan nämä tuottajaorganisaatiot ja kaikki osuuskunnat, jotka sitten tekevät näitä kauppaa, niin nähdään, että meillä on aika vahva kotieläintalous ja sehän tuo aika pitkälle osuuskuntiin, niin viljapuolella ei vielä varsinaisesti sellaisia ole, että ehkä sielläkin näkisin sen tulevaisuudessa joukkovoiman. Ja sitten just näissä, että olisiko se niin kaikki
osuuskunnat, niin sitten tämä osuuskunta voisi hakea sitä sertifiointiakin ja tulisiko sitä kautta sitten lisäarvoa. Mutta mahdollisuuksiahan on rajattomasti. Mutta kun meidän pitää olla joka päivä hereillä, kun joka päivä tulee uusia systeemejä, että missä ollaan mukana. Räihämatilta tuli chattiin kommentti, että osuuskunta pystyisi jakamaan mahdollisesti sitä vertailudataa tietyiltä osin. Varmaan tarkoittaa viljelijöiden keskenkin, niin tuo. Se on kyllä ihan tosi, että sitten kun saisi vähän vertailtua, että tai ei pelkästään sen naapurin kanssa kuulopuheiden perusteella, että näin mä taisin tehdä. Ja sitten pystyisi sitä dataa vertailla, että miten isompi joukko viljelijöitä tehdä, että mikä näistä olisi ehkä mahdollisesti mulle sopivin menetelmä. Niin, kyllähän ne on eurot kuitenkin, jotka ratkaisee, niin kuin täällä Osmokin kirjoittaa, ja kyllä se vaan niin on, ja niin kuin mä näkin, että sitä mukaan, kun ollaan digitalisaatiota kehitetty, niin nuori polvi on ollut sitä enemmän innolla mukana, että kyllä se on ollut ainakin meillä niin kuin se viimeinen takuu siihen, että on mahdollista tehdä tilakauppa, kun on niin kuin satsattu tulevaisuuteen. Kyllä. Tuleeko vielä kysymyksiä, kommentteja? Jos ei, niin tuo kiitos, Esa. Oli hyvä kiitos. Esitys kyllä ja avasi silmiä itsellekin, että oli havainnollistavia kuvia, että miten tämä systeemi oikeasti toimii. Siihen muuten itse asiassa liittyenkin, että tämä on tällainen vähän klassinenkin kysymys, että, niin, että koitko tämän datan keräämisen, tai sulla oli tosi paljon sellaistakin keräystä, mikä tapahtuu automaattisesti, mutta koitko tämä datan kanssa touhaamisessa keräämisen ja käsittelyn niin tuo työllistävän? Kyllähän se on silloin, kun se on helppoa, kun se menee esimerkiksi jonkun yhden ohjelmiston kautta, mutta sitten kun sun pitää niin kuin hakea sitä dataa, niin kuin tällä neuvontajärjestelläkin, kun kerätään satolaskentaa varten, jotta lasketaan se kannattavuus, niin sitä dataa, niin lähetät kaikki tiedot sinne ja siellä neuvoja 2-3 päivää näpyttelee niistä sun luvuista sinne omaan ohjelmistoonsa, kun ei ole järjestelmää alustaa, jonka kautta se tieto kulkisi niin kuin toiselle, menisi täyttää suoraan ja olisi niin kuin, että se datan kerääminen monesta eri lähteestä ja on niistä joku yksi, niin se on varmaan se, mikä tällä hetkellä tekee niin kuin eniten työtä, että jonnekin kuivaajanetissä on ne kuivaajadatat ja niin kuin, että kun on, ja Crainsensus on Crainsensus-datat, ja että ne pitää olla se palvelualusta tulevaisuudessa, joka yhdistää nämä kaikki, niin silloin tavallaan tämä, niin kuin mistä Liisakin puhui näistä, että pienet toimijat, kun ne pystyisi mennä tämmöiseen palvelualustaan, niin nekin pystyisi tässä kilpailussa niin kuin olemaan mukana, että ei kaikki vain toimi ja kaikkien isojen jättien kautta, että pystyisi niin kuin kaikki pienetkin toimijat olemaan mukana, niin kun, ettei sun tarvitse niin kun ostaa sitten joka paikkaa oikeuksia, vaan sitä tehtää semmoinen hieno, vähän niin kuin Tritom suunnittelee tai Data Space Finland, niin semmoinen palvelualusta mä tarvitsisin tulevaisuudessa. Näkisin. Hyvä, ja tämä olikin hyvä alustus, että seuraava tällainen webinaaria järjestetään sitten marraskuussa, ja sehän liittyy sitten tähän, kun data siirtyy tilan ulkopuolelle, niin katsotaan sitten, että saataisiko Data Space Europesta niin joku puhumaan tästä ja kertomaan vaikka Tritomista, että käsittääkseni, ja se on nyt jonkinnäköisessä koekäyttövaiheessa. Sinipuro Jaana täällä kävikin linjoilla mun mielestä jossain vaiheessa, mutta ei taida olla enää. Mutta joo, minä Esa kiitän ja kiitos muillekin puhujille, kiitos yleisölle ja toivota oikein hyvää vappua ja oikein hyviä kylmäkeliä. Mäkin lähden ensi viikolla. Joo, ei mitään. Päätetään tilaisuus tähän, niin ei mitään. Tavataan jossakin. Moro. Kiitos ja hei.